Good morning, dear friends. We're starting, so please be seated. My name is Sabina Storbacka, and I work at Technology Center Merinova. I am very delighted to have you join us for this seminar on ecosystem and leading companies. The leading companies have agreed on solving future challenges and increased the RDI with more than 1.5 billion euros in total. They have also agreed on boosting RDI investments and cooperation with research organizations and SMEs. I am very excited to see that we have 4 of these ecosystems working here in Vaasa region. If we take the opportunity, we have a great chance to promote growth, innovation, and economic benefits. Today, we will hear presentations from all the 4 leading companies, Danfoss, Mirka, Wärtsilä, and ABB. They are all here to find partners to help them solve the challenges set up in the roadmaps. The representatives of the companies have all agreed on staying here after the actual seminar, so please take the opportunity to talk with them about future cooperation. But before we dig deeper into the world of ecosystems, we will start off with Ulf-Erik Widd from Business Finland, who will tell us more about the program and of the finance of these co-creation projects. We have also representatives from Business Finland, I can find them now, telling about a developing markets platform, and you can meet them on the stand over there, so please take the chance to talk with them also. I hope you have a rewarding event and that there will be a lively discussion. If you have any questions, there will be a chance to do that after each presentation. But without further ado, please welcome Mr. Ulf-Erik Widd. Good morning, everybody. Ulf-Erik Widd, Business Finland. My role is account manager for the focus customers in energy process infra industries. And today I will give you a short introduction about these financing instruments, these veturi concepts, and you will hear excellent roadmaps from the companies, as Sabina mentioned. So, funding for leading companies and ecosystems. This is the idea to leverage the focus, and Business Finland is challenging and willing and able companies that operate globally to serve as leaders for ecosystems formed by companies of different sizes and operators. And the goal is that the companies increase their research and development impact in operations significantly in Finland and create new jobs and ecosystems for new business operations worth billions of euros. And we have a lot of information in our website, so please look into the websites. You can see the addresses in the presentation. So what is a leading company that we then use the Finnish name veturi? Se on meidän käsite suomeksi. Hyvä käsite. No, kun tämä alkoi, niin se tilanne oli, että according to studies, there is a competition going on between innovation systems, and R&D investments of big companies are not growing in Finland but abroad. That was the situation. Se oli tilanne, kun tämä konsepti rakennettiin. Ja tarkoitus oli, että saadaan nimenomaan nämä tuotekehityssatsaukset nousemaan Suomessa, ja me tiedetään tätä tavoite, mikä meillä on, eli 4% bruttokansantuotteesta on tavoite. Ja tämä ei voida saavuttaa ilman, että nämä isot yritykset panostavat tähän. So the process started with workshops with these companies, and solution to tackle the challenge became these competition rounds for the veturi, and the first one started in 2020.
And there has been 2 since that, and we then continue also this year. So competition and selection criteria. It's the commitment to increase the RDE expenditure in Finland and the ecosystem impact. These are the 2 most important factors. So, the leading company Veturi, it's a well-known company operating in the global market, capable and willing to increase significantly its R&D investments and act as a leader of a relevant ecosystem. Maximum amount of financing from Business Finland is 20 million for the leading company, and then 50 million euro for ecosystem partners in the ecosystem. So when we make a decision for a Veturi, that means that we reserve 70 million euro financing for this roadmap projects. So here we have a little bit about the results so far. Impacts, we see that the first challenge competition 2020, there were 6 Veturis. So the total cumulative impact in R&D in Finland is calculated to 525 million euro. 2021, same, 6 full Veturi, and RDE increase commitments cumulative 568 million, and out of this, about 80% was financed from this RRF, Recovery and Resilience Foundation instrument, eli elpymispaketti, josta puhuttiin Suomessa. Eli näin iso osuus meni näihin veturirahoituksiin. 2022 oli sekä tämmöinen full veturi and challenge veturi. So 3 of the companies was full veturi and 3 was challenge veturis, and impact about 375 million euros. The important thing is that when these companies do their roadmaps and go on with these ecosystem projects, it usually leads to big investments in Finland. It increases the business from Finland and positive things with new jobs, tax income, and so far. So it's very important. Here you see a quick picture of all the companies and that have so far been admitted the Veturi status. And then finally, shortly about how does the work in the Veturis continue, what happens in the Veturi. So it's usually about a 5-year roadmap. You will hear excellent examples presented here. And when we see that the work is divided into several parts of the roadmaps, like working packages, usually the Veturi company themselves, they do more of the work in the beginning, and then they initiate and start a different ecosystem project. And the way is to network in the companies coming into the ecosystems, and this usually happens through the co-innovation projects, co-research projects, different company projects, and also EU-financed projects. So it's a lot of different projects within the ecosystem. The leading company run these through the roadmap, and the results is for everybody involved. When you go to our website, you see more information about these financing instrument. The backbone of Business Finland financing is the R&D instrument. Suomeksi se on tutkimus-, kehitys-, innovaatiorahoitusinstrumentti. Forskningsutveckling, innovationsfinansiering som är det vanligaste instrumentet. Och vi har jättemycket information att läsa hur det här fungerar. Men det är det vanligaste instrumentet som används inne i det här Veturi-projekten. Co-creation, especially for research institutions to commonly make more planning work and go into what should be research, what should we look into, then you can start a co-creation project. And co-innovation is perhaps the most used project within the Veturis, meaning usually that it's a research institution running the co-innovation project, but there is a demand that it's several
companies involved and solving a joint issue. So we will hear from 4 excellent roadmaps here, so therefore I use the Borealis Polymers Spirit program as an example here quickly in the introduction. And as already mentioned, it's 50 million plus 20 million, the financing, and perhaps this picture is the one that I wanted to show to you to give the understanding about how the program works, how the Veturi works. And there is a roadmap, clearly defined roadmap with the target. And as you see, so far there is 11 approved partnerships project that has started. We talk about the Veturi and the wagons. So if you mention the partnerships project as wagon projects, you see them there up to the right. 2 partnerships projects for that part of the program, 1 and 2 there, and 6 co-innovation and co-research projects. So this is pretty impactful thing, meaning that it happens a lot in this plastics and packaging industry through this leading ecosystem partnership program. So finally, I will mention that this year also, 2023, we have started a challenge competition for more Veturis to apply. And you can find more information about this on our websites. And still the selection criteria is increase the RDE investments in company in Finland and building ecosystem impacts. And it's the same amount of financing. There is both the full Veturi with 50 or 20 plus 50 million euro and the challenger Veturi with 10 plus 20 million euros. So if you are not prepared to go for the full Veturi, you can apply for the challenge Veturi financing. And here you see a little bit timetable. Deadline for the first application round is beginning of September. So those that will apply is probably pretty active already. And it's like this pitching section. First round is pitching, and then based on how well these roadmaps are pitched, then a couple of the companies are invited for further discussions. That is the way it works. And then if it starts now in the summer, the decision is beginning of January usually, according to our time schedule. So this was a quick introduction. You will have nice slides to look further into. And I'm very delighted to give over to the nice Veturis that will present themselves and their roadmaps here in the session. So thank you. Thank you, Ulf-Erik. Are there any questions from the audience? If not, I have one. If an SME decides that he wants to get or it wants to get involved in this Veturi ecosystems, so what would be the first step? And how does the process proceed from that? You mean a company that is interested in being a partner to an existing roadmap? Yes. They should take contact to the ecosystem leader or the roadmap leader in the company. Or they can also take contact to us, but the best way, because the companies that are the Veturis, they have their organization to handle the interested companies, because they all the time search for these companies. So it's a pretty active process. But you can also take contact to Business Finland and the person mentioned from Business Finland side, because we work very intensively together with the companies. Then a follow-up question. You told that there would be 50 million euros reserved for the ecosystem in total, or 70 in total, but 50 for the ecosystem. So is it easier for an SME to get involved in Business Finland financing via these leading companies and ecosystems than just starting from scratch? In theory, no, but in practice, yes. Okay. Because usually, if there is a Veturi and there is a roadmap and there is a focus, that's a very hot topic and something that we want to go further with in Finland. So it's
it's of course a good issue in your projects, and then there is also already organizations and partners and help around the development. So it's in that way pretty much easier. And then of course if the veterinary recommends that this is a good project, that we see that this is a suitable partnership project, that is of course a very strong thing. So yeah, that's great to hear. Yes, we have a question there. Yes, it can be, of course, international partners. So it's not you can, as a Swedish company, join as partner to the veterinary investigation. So, but we can only finance companies in Finland. So it needs to be through a subsidiary then or something like that. I just bring you the mic so they will hear the question online too. How do you search? How does this veterinary companies search for partners in Sweden? Do you have any information in Sweden or so on? Yeah, I think the companies will present this perhaps better themselves later on. But of course, there is several networks. So through research institution and all kind of networks. So I would say it's many ways. But I think the companies, they have active actions for searching for partners. So. Yes. Thank you. If there are any more questions, we'll go. Thank you, Ulf-Erik. Thank you. Start off with our first ecosystem, Danfoss fossil-free fuel, presented by Laura Frisk. Warmly welcome. Good morning, everyone, on my behalf too, and thank you, Sabina, for the introduction and the opportunity to come here and talk a bit more about our new veterinary program, Fossil Free Future. My name is Laura Frisk. I work as a research manager at Danfoss, and I'm one of the several people working actively for our veterinary program. And as already discussed, we are also looking for partners, so we are relatively new veterinary. We started this April, and we are definitely actively looking for partners. So our veterinary is called Fossil Free Future, and our ecosystem is called Intelligent Power Electronics Ecosystem. And I will start with very short introduction to Danfoss. So we are a family and foundation-based company. We are a global company based, our headquarters are based in Denmark. And we have factories in more than 20 countries, one of them here in Vaasa. And then we have sales in more than 100 countries. So we are really working globally, and we have been growing quite fast, so we have more than 42,000 employees worldwide. And what we want to do is to be the leading technology partner for our customers who are looking for solutions to decarbonize their own products, own solutions. So we can offer, for example, energy efficiency, improved machine productivity, ways to lower emissions, and also solutions for different electrification processes. And we have 3 segments: power solutions, climate solutions, and power electronics and drives. So our power solutions unit is working with mobile and industrial performance and optimization, for example, with hydraulics and electric powertrains. Our climate solutions is looking for solutions, as the name says, sustainable solutions for heating, cooling for industry, buildings, infrastructure, and so on. And power electronics and drives unit provides power electronics component modules, drive units for both industry and transportation. And we also offer solutions for reduced energy consumption
for digital services and lifecycle services. And sustainability, as I already mentioned, is very important to us, so we are aiming to become carbon neutral in 2030. So then to our actual veterinary program called Fossil Free Future. So what we aim to do here, or what we want to concentrate on, is on technologies enabling fossil-free transportation and smart management of energy in different applications, using different solutions with our ecosystem partners. Our vision is that tomorrow's transportation is intelligent, sustainable, and efficient due to the solutions we can develop together. And our mission as Danfoss is to support our ecosystem, in which we see as power electronic as a basis for developing these fossil-free solutions and for transportation and smart energy. So why power electronics? I mentioned that as a base for our ecosystem. And what we see is that if we look at how energy is developing, what's happening is that our system is becoming more and more complex. We have lots of renewable energy sources. We have lots of people who are using energy. They may be actually energy providers and users at the same time, for example, electric vehicles and so on. So we are having a system which is extremely complex and requires optimization so that it will work as we hope, so it will be as efficient as possible. And this clearly also needs lots of collaboration from different partners to really find the best solutions and ensure that we optimize solutions which benefit the whole system, not just this single part. And current power electronics are already very smart. They offer lots of possibilities to look for novel optimization solutions, to gather data. We can gather more data. We can use that to optimize both the energy provision and also use and find solutions. And that's why we see that power electronics is in the core and really enables the novel solutions we can develop, really enable us to do lots of new things. But as I said, collaboration is the key. We need everyone involved and working together to find the best solutions. So then if we look at our Fossil Free Future program and what we are concentrating on, so we have 3 areas which we have recognized where our focus will be. The first one is more of a basic kind, forming a support for everything, every application we are developing. So we have smart power electronics, digitalization, and sustainability. Then the next 2 are a bit more applied, so they offer us ways to really reach our goal for this fossil-free transportation and energy. So the first one is off-highway vehicle electrification, smart energy storage solutions, and charging infrastructure. And the second area is efficient and cost-competitive green hydrogen production. And I will say a few more words about all of these areas and kind of give you examples what they contain next. So starting with power electronics. First of all, as I said, we do have lots of new materials, components, and so on under development. And this gives us possibilities to really look into new solutions, new ways of doing things, improving things, optimizing things. Also, if we look at, as I was talking about, our energy system, which is becoming very complex, at the same time, we need to be able to work in very demanding environments, outdoor, for example, energy islands, and so on. So this means that we need to understand what are the requirements, what this means for reliability, maintenance, safety, and so on. So there are lots of things we need to look into, develop, find new, better solutions. Of course, we need high power. We also need to look at the grid side, considering the flexibility and fluctuation and everything we will have.
with our energy systems, we really need to understand how to work with electric grid, what is going on with that, and how to go forward. So we see all these areas giving support to reaching the goals of our fossil-free future program. Then we had digitalization and sustainability, which also give support and of course are extremely important. We already have lots of digital services, but there is definitely a lot more we can do in this area. And we do have modeling tools and digital twins already available, but it is very likely that we can do a lot more. We can use better system, we can develop more, and here again collaboration is the key. We are developing things for different things. Artificial intelligence, machine learning and so on gives us so many possibilities. And also, as I mentioned, we can already collect lots of data. How are we going to use the data in the future? Will give us lots of new opportunities and possibilities to really solve many issues. And sustainability, considering the environmental impact of everything we develop, is of course critically important. So we need to consider how can we reach the circularity targets we are having? How do we ensure that what we produce actually is recyclable, and what can we recycle and what makes sense? What is the best way to go forward? So these are definitely very, very important topics for our program. Then I will continue to the off-highway vehicle electrification topic. Now this is an area where, again, we can reach a lot of benefits. As said, we can save in fossil-based fuels, we can reduce their use. This is of course very important, but in addition we can reduce noise and pollution, for example in urban areas, which will give us lots of benefits, and personally I think in the future that will also be a requirement, not just something which would be nice. So it is definitely a way to go forward. We are looking in our program novel solutions for powertrain and hydraulics, looking for increased power density, and of course when you go to increased power density you need to consider thermal management, how are you going to do that, and so on. And important point is trying to find solutions which would be easy to use and easy to adapt, so that doing collaboration so that everyone can easily take benefit from the developed solutions and make sure that we can fastly, whether it's hybrid solutions or fully electric solutions, we can easily take them into actual use. And here, of course, are lots of possibilities also to look for these sustainability topics. For example, rare earth materials is one example where we really have an issue with sustainability, also the availability, and looking for novel solution to replace these such materials is of course very important. And for example in the EU of course there are also programs to look into such topics, but these are important part too of this development. Then I will jump into the energy storages and charging infrastructure. Again, of course, here we are looking into solution to get rid of the fossil-based fuels. So we need novel charging solutions. Of course, we also need electrification solutions. And especially we are looking into heavy and off-road vehicles and marine applications. So not so much for personal vehicles and their charging solutions. What we are looking for is high power and fast charging applications. Again, we are also very interested in grid services and understanding that side. And then energy storages are a critical part of this, and understanding what is required and what we are needing. And as a part of this, new battery technologies and materials gives us lots of opportunities to actually go forward in this area. Then as the final topic, I have the green hydrogen production. And here especially we are looking for the actual production of the green hydrogen.
improving technical solutions, trying to improve the cost competitiveness of this technology, the durability, and so on. And the aim is to reach such a target that makes green hydrogen actually competitive towards fossil-based hydrogen solutions. Of course, green hydrogen is something where we see lots of happening at the same time. It is actually, it's been quite wild how much there is ongoing and how universities are developing or researching same things as the companies are developing. So here I definitely think collaboration is the key. We need to understand where to go and which technologies to develop first and how to go forward and what are the most important things. At the moment it seems like we are most likely going to green fuels here from the hydrogen, but in the future probably also for energy. So, and I think we are going to hear about it in the next presentations. Again, here we are dealing with developing something. We are talking about gigawatt-sized units and how they are developed and how do we connect them to grid, or do we connect them to grid? There are lots of considerations of building energy islands, going into totally different considerations, using private grids, so on. So there is lots of things we need to develop here. And definitely, as I said, lots of possibilities for collaboration between different partners. And finally, of course, we need to consider how do we storage, how we do the transportation, what are the safety issues, and so on. So there is lots of things we need to develop in this area. And of course, there is lots of development ongoing. Then if we consider how we are building this ecosystem, as I said, we have started quite recently, so in this April. We are, of course, already negotiating for several projects, but we are really actively looking for partners. Our main focus at the moment is in Business Finland Go Innovation project, and we are also actively looking for partners for EU projects. In all areas I was talking about, so we can go into the basic technologies and also for more applied areas. But we are, as said, we are interested also in other types of projects, in collaboration processes, so definitely going forward in all areas, and as I said, in all application areas we have. So, thank you for your attention. If you are interested to discuss with us further, you can contact Pia Karma, who is our program lead, and she is available here. So you can discuss to Pia, you can discuss to me, and there are also lots of other people from Danfoss. You can typically recognize them from their red shirts, and they are very happy to tell you more. So we have people from different areas, so they are very happy to tell you more about our fossil-free future program, and I'm looking forward to having good discussions with everyone. Thank you. Thank you, Laura. Do we have any comments or questions from the audience? No comments. But Laura, I have a question for you, because I heard that you would be having a kickoff in October for this ecosystem. Thank you. Could you tell us a bit more about that? Yeah, thank you for reminding me. So yes, it should be 5th of October in Helsinki. We are going to have a launch event for our Veturi or our fossil-free future program, and we will in very short while make the first announcement of the event, and we are really hoping to see lots of companies and research partners taking, and of course lots of people taking part in the event. Thank you.
Thank you. Yes. Next up, we have Viktor Sundholm from Mirka, telling us about shaping the green transition with net carbon negative surfaces. Please welcome Viktor. Perfect. So, hi everyone. I'm Viktor Sundholm. I work as a project manager within the Mirka Shape ecosystem. Here with the honor to present you our ecosystem today. And we also here have present Mika Adler as a work package leader on our work package on intelligence throughout the value chains. I'll start the presentation with a bit basing who we are as a basis to the Shape Veturi ecosystem, and then move on to the Veturi, and then some example of projects we have up and running and aiming to gain. Most probably know us for our abrasives, our sandpapers, Mirka, family-owned company. That's where we started, but later on it's been expanding towards polishing compounds and power tools also, and robotics now later. We're the only company that goes this broadly among our competitors on the abrasive side. That enables us in turn to focus our research or our innovations around surface finishing technology, having all these components involved. That's sort of more the background, more day-to-day stuff that we aim to innovate and develop, which we have brought in now also from the Shape. Other really important parts also that as part of the abrasives and the power tools and the surface finishing technology is the health sides. Dust-free sanding has been a very important part for us during the recent years. And then also the ergonomic part. Our machines, if you picture when you're sanding something is vibrating in your hand all day, then it's quite exhausting for a person. The ergonomic side of one of the tools is a very important part. And then of course, the very interesting part here is how to best gain a good surface. We all know, for example, these wooden parts in here, you want to gain a nice surface, you want to sand first a bit with the 80 coarse, and then you later move on to a bit finer. This, when you broaden this to understanding more around other materials, introducing the polishing compounds, and now also with the robotic heads involved, it's not just about the courses, it's also about the rotational speeds, the pressure you apply when you do, and that's a really big thing to understand. It's a very fascinating thing actually when you start looking closer into it. So, offering, as said, towards surface finishing technology, not just the abrasives, polishing compounds, also the tools, robotic heads that can be applied in industries and factories. We also now have flex mill that we purchased some while back that does entire robotic cells around surface finishing. Very interesting things. Biggest business around collision repair. Basically anytime you need to fix a surface, you probably need to sand it and at least polish. Also, of course, construction industry, wood industries, transport, that's probably a boat you see up there. And then also, of course, the industry and more precise parts to take. For example, already just to sharpen a drill bit could be seen, but then when you go towards gearboxes and stuff to fine-tune them, then it's quite fine things to look into. Global presence, mainly of course around Europe, but also North America and other parts of the globe. And production locations are mainly here in Ostrobotnia. Also have in Kaaris our textile factory, and then Italy the diamond and
CBM wheels and tools and some activities in Belgium also. As said, much development around us has been actually towards the ergonomy understanding surfaces, which we also now want to deepen in, but then of course the entire broader view on sustainability, the environmental factors are a very important part for us also. And that actually has led quite the basis to the shape ecosystem that has now started up. This started around the year shift. We had the funding decision towards end of December 22, and so we've been quite focusing this year on to getting up and running. Have first co-innovation project started and other applications in also, and working on this all the time. And as said, our theme is the net carbon negative surfaces, and or net carbon negative surface finishing solutions. This actually, when you start thinking of this topic, what it involves, it's a lot of big research teams that we need to align ourselves into, because there's much to look at and much collaboration, cooperation, things for us to understand. It's something that we can't do alone. And then when you start thinking of what net carbon negative surface finishing solutions involve, what all themes are included, it's actually quite broad that you get to go. We have 4 work packages. 2 first ones, I would say, more around enabling that the products that you use support in gaining the net carbon negative solutions. I mean, circularity is definitely an important part of this, and we need to align ourselves into research topics and teams around this to get this up and going for ourselves. When you think around circularity, for example, just on abrasives, it's not just like basic recycling projects that we need to understand. When you already look into how to start recycling a sandpaper, you have paper, sure, but then you have some quite hard bonding adhesives that you attach the grains to it, which are aluminum oxide, so it's actually quite advanced things. And then the entire logistical challenges around this, it's quite light stuff, it's quite commonly changed, and so it's a big thing for us to understand. And I mean, it's not just paper that we have there, it's also a large part of our abrasives are textile based. Sustainable materials, there's actually quite much to look into on this side too. As said, it can be paper, it can be textiles on the bottom, but then we have all the adhesives that attach the grains and then the coatings on the grains. There's a lot of bio-based materials that could start replacing these, so it's much research seems about that's interesting in this veturi. Also towards, for example, the grains, there are ceramics, quite advanced shapes that can be on these ones. 3D printing topics such as this can be interesting around it. Plastics there. And then of course, a very interesting part in this, which is a key towards the net carbon negative solutions, is when you sand or grind something, it always produces dust, which in turn is quite commonly looked at as waste nowadays. But these are also things that actually have dust has quite much potential for these to be converted towards more sustainable materials, because there's more surface present, the more finer the particles are, but also challenges around that also in the logistics, etc. So that's the 2 first one. Then we have the 3rd point, the repair, refurbish and remanufacturing. As said, quite commonly when you need to fix something, you likely need to sand or polish it. And we see that there's a big market coming in this in Europe. We already saw it, or we were present, for example, at Rematic now in Amsterdam towards the end of June. Bunch of car parts that you can already buy that are remanufactured. We see a big market coming in this, and very important for us to be a part of. And anything you want to research on this one, we are very welcome to discuss.
And then of course we have the intelligence throughout value chains. We need this in order to enable the other packages to work. So yeah, we see a big market coming up in the remanufacturing. It's really a topic we are eager to discuss. So I'd really like to invite anyone now, if you haven't signed up to the speed dating session, then please come and discuss this one with us now. We are very open to ideas and are curious around this topic. Ecosystem, how it works, we have co-innovation projects have been the main basis now, also EU projects coming up. We have 3 also central activities that have been started around the shape. A startup incubator, a center of excellence, this is towards the collaboration with research institutions, a virtual one. We really aim to gain up a process to be more present and get a more systematic process, I would say, in how we work with research organizations via this. And then also the surface lab, basically the research I was talking about in how to best understand surfaces and how to get them as good as possible. It's a bit more broadening things that we have a good focus on already. So I said some examples of projects we're looking into from the different work packages around the circularity. Very interesting parts about recycling technologies, how to separate materials, get them into the loop, and then of course the logistical challenges around this. Quite typical projects that we build around the sustainable materials. It's much about evaluating and understanding value chains in order to gain the sustainable materials. So this is one that is already in application. It was about wood dust. How you could get wood dust into, for example, bio-based plastics, use it as a feedstock to get out the hemicellulose and lignin for other applications. Could be used in adhesives, in other words, glues, or other coating components. But this, of course, is a project, and also it's not just on the dust; it's on the entire broadness of side streams. I said the remanufacturing. It's also, of course, about refurbish, repair. Basically, where we see that we can be a big part. And then the intelligence. We have one. This actually is the first project. It's about data-driven sustainability management. People ask us, is it an LCA? Is it a digital twin? It's quite much a broader area. We're open to discuss this. This one goes more, actually, we started more from how to gather the data, but now we're moving more towards hybrid modeling. This is a project we right now have under construction that Mika Adler very much is eager to discuss here today if anyone wants. Basically about machine learning. And of course, any other topics, if you recognize anything here on the themes, these are also out on our webpage, shapeecosystem.com. So Mika and I are present here today and welcome to discuss any interesting ideas, then always more than welcome. Thank you for this. Thank you, Victor. Are there any questions or comments from the audience? There we have a question. Just out of ignorance, dust, wood dust, can you give some idea about the magnitude of that problem? It's quite a big health issue, first of all. You don't want to be exposed around it. Then again, the wood dust itself, it's quite commonly now. It's more, it comes in volumes. It can either be pure, it can have mixes, so there's things around that to think in order to get it into circulation. Right now it's mainly disposed of into landfills or burned into energy. So, but it's more about getting more opportunities out of the dust in the end.
Thank you. Any other questions? I would like to know more about the data-driven value creation, if possible. Sure. What specifically? Data-driven? Yeah. Is this only for your company, or it's No. overall It's a for project the industry? we have 4 or 5 different companies from fully different industries involved in this project that all have the aim to be a leader in sustainability, but all are looking at their model. And in the end, this is more a knowledge sharing project to find similar logics, etc., or if there are specific parts that several different companies in different industries can apply. Thank you. So in the beginning you mentioned something about robotics. Could you open it up, since it didn't really come that much in the presentation? Robotics is not that much a part of this vettori. It's a different research front that we have. But we have robotics. I mean, we have robotic heads do the sanding, and then we have that are applied onto arms, cobots, etc. And then we have the cells there, the robotic cells in Nurmijärvi. It's Flexmill, the daughter company. But more, the projects that might be able to relate towards them can be around maybe around the intelligence throughout the value chains, where there can be, if there's a connection, of course, but it's not the focus in the SHAPE ecosystem. Thank you, Victor. I hope you continue the discussions after the seminar. But we're running out of time, and next up we will have Mr. Kenneth Widell from Wärtsilä telling us about zero emission marine. Welcome. Thank you very much, Sabina. Thank you. So good afternoon, ladies and gentlemen. Kenneth Widell is my name. Senior Project Manager, Sustainable Fuels and Decarbonization, working in R&D in Wärtsilä. And I'm here to give you a brief sort of taste of what ZEM is, Zero Emission Marine, and also what we have accomplished in the ecosystem, just briefly. And please visit our website to get more information, or then... Oh, I have it in auto, have I? All right, then I need to speed up. Or then reach out. So ZEM, what is it? Zero Emission Marine, target to reach fundamentally Zero Emission Marine, but it's not only about technology, because there are technologies out there already today. So it's how do we find the value in actually reaching the target? Again, not only the technology. We have 4 work packages, so technologies enabling the introduction of green fuels. Green fuels, obviously we're not making green fuels ourselves, but still it's very important part of the equation of making the maritime renewable, green. Optimized operations, clearly reducing the use of energy by optimizing it. And then of course, business models, as I said, it's not only technology. How do we find this to be a good value for money, so sense? So naturally, the vision is to have a zero marine future. The mission, as I say, the most important one here is creating models where actually going green is good business. So how do we identify those? How do we support that? We know, may it be then energy or may it be marine, the green transition will not happen overnight. So identify those leads where are the first movers, support them, get the ecosystem a taste of that this could actually be good business. I think this is very, very important. Goes for everything when it comes to transition. So it's not only about technology. Of course, the technology is the enabling thing, but also to get our minds around it and find those drivers who support the transition. Now, the objective, of course, having technologies out there by 2030, enabling 60% reduction of greenhouse gases, and then, of course, by 2050, having a portfolio which is completely enabling carbon neutral activity. And this, I have to say, happy to tell, also IMO this summer, International Maritime Organization under the UN,
made similar kind of targets. So speeding up towards zero emission marine. A taste of our roadmap, and the pie chart here indicates whether this is our core or is the ecosystem part. So the blue one, it's more sort of Wärtsilä core, and then if it's orange, then this is something where we look towards the ecosystem to get more support. And as mentioned, clearly you can see the green fuel. We are not in the fuel making business, but of course our customers and our equipment will then rely upon these green fuels. Roadmap, in brief, this is also found on the internet, on our web pages, on Business Finland pages, so please reach out. But fundamentally, this is about engine technology, introduction green fuels, work package 1, and related. Not only, of course, engine, you can also see there is energy storage system. It can be batteries, it can be something else, and here we are looking to the ecosystem. If there's some new concepts out there, then we can support together with Business Finland to get these concepts further away. And also please note that it's not, again, 100% operation on renewables. We also need to take into consideration the transition. So how do we do blending fossil and renewable? It will not happen overnight, I said. And also after treatment. Even though they are renewable fuels, there are no flowers coming out of the stack. So, for example, using hydrogen with air burning, you get more NOx, nitrogen oxides, and these, of course, then can be, for example, treated. Or ammonia might produce some laughing gases, which is even worse greenhouse gas emission than methane. So there's something to be done there still as well. Yep, green fuel, also carbon capture, otherwise ammonia, methanol, now on the marine side methanol, also hydrogen, although we don't see that hydrogen will be on the long term anyway, anything for deep sea shipping, for ferries going short, yes maybe, but for deep sea, not hydrogen as such yet. Methanol seems to be closest, already quite a few methanol engines sold. And then ammonia is also coming up, and ammonia, of course, also as a energy carrier, a very big possibility. And here we see the global market quite interesting. Some countries or continents looking to a certain fuel and some others to another one. And that, of course, puts our customers in an interesting position that depending on which continent they are, they may need to source different fuels. However, of course, that is our core to have multi-fuel capabilities. So again, we can offer our customers something. And even though we now sort of with green fuels may think of renewable as in hydrogen-based, we should not forget, especially in the beginning here of the transition, the blending of biofuels and the capacity of the biofuels. For example, Aurora Botnia here, Vaasa, Umeå, it could run on synthetic methane, which would be produced from renewable hydrogen today without doing anything to the engines as such. So technology in some fuels already out there. Question is, as always, what is the cost? Optimized operation, increased level of autonomy. So here we look into different kinds of platforms, as there is a lot of consumers on board a ship. So how do we actually then optimize the operation, optimize the consumers in order to reduce the energy consumption and hence also then of course reduce emissions. What we are looking into here as well as a big vessel is clearly a mix of many suppliers and many softwares. It's really this kind of very much around the communication and the black box thinking that we have different kinds of providers. We are sometimes putting in and out our stuff, and we are being put in and out of vessels. So we need to have sort of fair rules of the game here. And then outcome-based business models. Again,
Just as an example, I think very importantly, sometimes it can be new technology, sometimes it can be existing technology, but there is a new business case. It could be an energy saving device, an inverter for a pump, for example. Payback time in the past was 8 years. Let's not do it. If the fuel prices go 4 times up, payback time is 2 years. Hey, let's do it. Where can I sign? So I think we need to also look into what is already existing and how we find these new business models in the sense of shortening the payback time, hence making it more attractive for the customer. Briefly about our funding, yes. So we are putting in this 4-year program 80 million, and there is 50 million available for the ecosystem. And we have today, well, has also information of the co-research, co-innovation for companies, universities, percentages. These are all available, of course, on the Business Finland homepage as well. But here I want to stop a bit regarding the ecosystem projects that we have started together with players. The first one on the top left, Mascot together with VTT. So this is looking into materials. Clearly when handling ammonia, hydrogen, different kinds of new fuels, there will be challenges on the material, the piping, the tanks, etc., etc. And here we're not alone, of course. There are also other Finnish companies who have different or similar kind of challenges when looking into these new fuels. So this kicked off early 22, and it's almost halfway. Then the further down, Casemate by Oulu University and other companies as well, looking into how does the different optimization tools, CFD, CAD, CAM, all these discuss with each other, and how do they interface, and how can we make the best out of the results here. So that's really interesting, also a co-research program. Silent Engine, Vaasa University, Akko, Kone, Meyer, and others. Clearly, again, emissions, noise is also emission. So how do we take down the vibration? How do we take down the noise? And those of you who have fundamentals in chemistry understand that hydrogen is somewhat sensitive or reactive. Then one would imagine that if it burns, then it produces even more noise than conventional fuel. Hence, in this sense, going green is making more noise. So that's something to be compensated. The next one here, Green Engine CFD. So also a project by VTT, and this is where we're looking into producing open source data combustion models of how does the different fuels actually combust and what can we learn from that. So this is by simulating, so not only testing but by simulating. Then we have another set of projects here. Hennes looking into pure hydrogen combustion, driven by Aalto and other partners. DAYS, a new one from this spring, data analytics for zero emission marine, looking into all the information, the data on board a vessel, and how can we utilize that to reduce the energy consumption, hence the emissions, and that's led by Åbo Academy. Then the recent one from this spring, FUSE, Future Shipping Electrified, that's driven by Rauma, RMC, and they're looking in together with Viking Line to certain routes that Viking Line operating, and what would the business case be to make that fully electrified RoPax vessel? What would be the speed, what would be the distance, etc., etc., etc. And that's of course very interesting as such, because we also provide clearly batteries, but we also need to find the break-even point. When does the battery technology need to be in terms of weight, size, power, in order to enable, let's for argument's sake, say Vaasa Umeå
fully electrified? What would need be the speed? What if the requirements on the infrastructure, shore, etc., etc., etc. So that's a really interesting project as such, looking very much into the future, of course. And then the last one here, Green Connect, driven by Turku School of Economics, and also SSAB, UPM, CMCGM, Finland's shipping, etc., etc. How do we split cargo today, for example, going from A to B? And how do we identify the amount of energy that specific cargo piece is using? Hence, can we do a model, can we do a certification if somebody wants to have carbon neutral shipping for a container, for a lorry, for a passenger even? And then can you put that premium on the price tag? And in return, you get actually then a certificate or some sort of stating that cargo from A to B has been taken with this conventional ship, carbon neutrally. And of course, what the ship operator in return needs to do, they need to compensate by putting in equal amount of renewable fuel into the tank. So again, a key or an enabler of the transition. And I think this, I can't stress enough, that this is a transition, and hopefully it will be done on sort of sustainable, also business-wise sustainable terms. And I do believe that this will be interesting. And actually, I don't know if you saw it, but just before midsummer, Viking Line announced that for passengers between Turku and Stockholm, if you put in €5, you will get your trip compensated. And they have stated, and I do believe them, not just because I was born on the Åland Islands, but they have stated that they will put in similar amount of biogas that one person is then consuming in terms of fuel over that trip. And I think that's a very, very good start. Then let's see how many of us are willing to put that extra €5. So how many of us are willing to actually put our money where our mouth is? And I think this sort of Green Connect is similar for the cargo part. That yes, we are demanding that everybody goes in towards the green shipping or green energy, as long as it doesn't cost us anything more, right? Well, let's see, sorry for being such a realistic person. Yeah. But anyway, I think these are sort of, or these are the 8 ones which we have now approved funding from Business Finland. And of course, there is actually a deadline for all the veterinary projects or co-research, co-innovation projects, September 13th. So it's a little bit late to start building a consortium now, but if you have something in your desk drawer, then please. Why to join? Well, like in all collaboration, there needs to be a mutual gain. It's like I wouldn't say it's like a marriage, but unless there is a mutual gain, then collaboration will not happen. There are new business opportunities. There is quite vast ecosystems, as you have learned already from the presentations prior to this one, and also CMOS ABB, next one, there's a vast ecosystem here. So if you have something to give, you will most certainly also have something that you will gain and get from this collaboration. But it's fundamentally a win-win, and like in our internal R&D, out of 100 ideas, 3 will go forward. So it's a bit tough, but unless you open your mouth or we open our mouth, nothing will happen. So most of the time we need to say thank you, goodbye, but in some cases you said, okay, we have a hit, let's do this. Website, you can ask me. I will have to stick out for a minute, but I will be back at 1 o'clock and then stay here in the afternoon as well. Please have a look at zemmecosystem.com, and I hope I caught up with the time. Questions?
Yes, sir. One question. You are a lot of partners in each project. How do you actually work? How it works? Yes. Well, like said, it works that somebody has an idea. This might benefit you. We discuss together if you have the idea. Well, whom else do we need here? And then most of the times, there's, assumption is the mother of all. We assume different things about each other, right? So we need to be quite open and frank and have sort of an expectation management. What do you expect out of us? What do we expect out of you? How big is the gap? If it's big enough, it's thank you, goodbye, let's see again. Or can we do something? Is it better if we bring in a fourth party here? Can we then, but then we again need to agree also, how do we share these gains and risks here? So I would like to say it's easy, just call me, we'll do it, but it's not. We need to discuss and find out how do we share the pain and the gain, and then when we agree, then we go. So process-wise, it's very simple, but of course it requires a lot of discussion. Good question. I actually have more of a comment. Shoot. I would like to thank you and your predecessors in this series of presentations. Upstairs, they are talking about space, and this shows that you understand that we are living on an only spaceship that we know of, the planet Earth. And this shows that you are taking it seriously, that we may want to live on it longer than our current predictions lead us to believe. Thank you, definitely. And also, we are human beings, and most of us then come from somewhere, and hopefully our children, their children, and children's children will also survive. So yes, we need to. Otherwise, it's thank you, goodbye, which it will be eventually individually, but yeah, of course. Again, out of curiosity, ammonia Yes. as a fuel, what's the advantages? Because I can see a lot of disadvantages. Yeah. There are quite some. At the end of the day, I start to be like a politician, I answer with a different question. But at the end of the day, it has to, of course, be total cost of ownership for the ship operators or whomever is requiring that fuel to be converted into energy. Total cost of ownership. That will decide which fuel will prevail. Ammonia, it's quite stable as a fuel compared to hydrogen, compared to some of the gases which need to be kept very cool and they have boil off. Ammonia has very little, and when it comes to emissions, it doesn't contain any carbon. Nitrogen oxides, of course, but those can be handled by using like in your petrol cars, you have collector server SCRs who can take away the NOx. So that's one thing. Then there is, of course, green ammonia as such has other off-takers. So when looking to the risk of producing these new fuels, can you use it for something else, like fertilizers? Quite a lot. That's, of course, also a big business in the world. So there's off-takers here. But at the end of the day, it will be the total cost of ownership of the fuel in question, including all the stuff you need to do in order to make it then clean and whatever you need after treatment, etc., etc. But it doesn't contain any carbon. So that's one thing. Yep. Thank you, Kenneth. Very good discussions, but we have to move on. So please give a hand for Kenneth. Thank you. Thank you. And give a warm welcome to Mr. Simo Säynävirta from ABB, telling us about the Green Electrification 2035. Thanks a lot. Yes, I'm going to talk about Green Electrification 2035, and this is our mission program that we launched in the Business Finland Veturi Challenge. And it is a typical mission. So actually the 2035 is the year when Finland has committed to be carbon neutral. And what's the way to make it?
it actually applies here in Finland, but it applies universally in the world. Green electrification using renewable electricity to replace fossil energy is going to be the key thing to do. So that's why we call the mission Green Electrification 2035, and we have a hurry here, so we have to do it in this country by 2035, but in a world scale, the challenge is even bigger than what we have here. I'm going to talk about what we do in this program, but a few words about first, just to remind of what ABB is here in Finland. We are globally over 100,000 people working, operating all over the world, a world leading company when it comes to automation and electrification and sustainable industrial systems. Here in Finland, we are actually a long-standing technology company. So over 135 years ago, this country was first electrified by a guy called Gottfried Strömberg. And that's the background of ABB here in Finland. But today what we are one of the largest technology companies in this country. Turnover over 2.3 billion, most of it being exported out of Finland, so we supply worldwide these technologies and products. But we are very, very R&D intensive here. So Finland is one of the main hubs of the ABB group when it comes to R&D. And some of the core technologies, actually frequency converters being perhaps the best example, they have been born out of this heritage that we have here in Finland when it comes to green electrification. So in every 7 people that we have in the company, they operate in R&D activities, and then we also are a major, let's say, school for new kids on the block when they want to enter the business. So every year over 800 summer interns. But let's then go to the Green Electrification 2035. So what is the challenge? We have to get rid of the fossil energy, fossil coal-based economy, and that has to be replaced by green electricity. But I would start by a question to you. So if you would need to say how much in gigawatts out of the 16 gigawatts of electricity generation in Finland, how much of that was in 2020 renewable? Anybody have a guess? How many gigawatts? Total number 16. Anybody? You are not punished. Sorry? 2020. No, not really. The correct answer is 2 gigawatts. So 2 out of 16 was wind and solar in Finland. What is it today? So we are now 2023. It is actually going to be over 6 gigawatts in generation. And then the best estimates that Fingrid has currently by 2030, the Finnish electricity system will be turning around by having really a huge boom in growth of renewable electricity, and the current best estimates say that we would have over 30 gigawatts of green electricity generation, mostly from wind power in the Finnish system. But also 7 gigawatts actually out of that 30 that currently is being estimated to be solar power. So what's the big deal? Okay, first of all, we had 16 gigawatts of generation that covered the entire electricity need in 2020. And now the total number is going to be something like 45. So the electricity generation capacity is going to be threefold, and what it means is that at times when the wind is blowing and the sun is shining, you get 3 times more electricity than what you would need to power up everything. So where do you put it? You have to actually convert it to somewhere or store it or whatever in order to take benefit of it. And then on the other time, when you don't have the wind and you don't have the solar, how do you keep the lights on? So it makes the whole system actually much more dynamic. And what has to happen is that we have to link
the generation on the left on this picture with all the usage cases that we have for the electricity or the energy for that matter, and then optimize the system over the entire value chain or value chains in such a way that we take best benefit of the clean, renewable, green electricity. And what it means is that this whole system actually fundamentally is going to look very, very different. It is going to be much more dynamic, it's going to be much more complex. And in order to cope with that change, you need systems that are much more intelligent. So what we do in this green electrification ecosystem program, we are building the platform technologies at the bottom in this picture. So we concentrate on two specific technology platforms. One has to do with power conversion. So how do we, in the best possible way, convert the motion that we have in the windmill to electricity to be fed into the grid, and then vice versa, if you then want to, for instance, produce hydrogen to feed your water electrolyzer with electricity, how do you do that in the most optimum way? So it is about power electronics, it's about intelligent control platforms related to that. And then the other aspect is this much more dynamic electricity network. So we have to make sure that when the system changes very dynamically, we get new generation coming to the system. How do we make sure that the protection and control of the grid is optimized? And that's another area where I'm going to finish this presentation by putting a concrete example on the table, what is going to happen. So the technology platforms is what we concentrate on. But this is a huge challenge. So it's not even for a large company. You cannot actually solve it on your own. So there we need the ecosystem. So we need partners who are taking benefit of these technology capabilities that we are building as platform technologies, and then building solutions with which you can then decarbonize the systems. So a few examples. So for instance, we work with hydrogen electrolyzer manufacturers to optimize the electrolyzer so that it can best work in a dynamic energy system. Or when you have a heat pump, how do you then use that heat pump as a mechanism to balance the grid and so forth? We have structured the program in such a way that on the top you see our own platform development activities, and there we develop these technologies also together with partners. So we have partners that are working with us on the core technology development. But then the key ecosystem activity is about application development in these vertical projects that we see at the bottom. And we have taken the focal areas that you saw on the previous slide as well, and then very systematically kind of look at co-innovation activities where we develop these complete solutions that take care of a particular area. In our Veturi program, I a little bit dislike this Business Finland view of kind of looking that we have to increase the spending in Finland, because the spending, that's just the means of reaching some outcome. And therefore, okay, we are going to increase our R&D spending in Finland quite drastically, and that is also true for our partners. But what we put the specific focus on is that how are these co-innovation projects, how do they deliver the impact? So do we actually get something done which we together can take all the way to the market so that it scales to have an impact? And there, if I use the water electrolyzer as an example, Germany just updated their hydrogen strategy 2 weeks ago, and they are now wanting to have 10 gigawatts worth of electrolyzers in the country by 2030. So it was doubled from 5 to 10 gigawatts. It's nice to put the number there, and 10 gigawatts actually is quite a lot of capacity. So the question becomes that how do you have not only the best product, so how do you make such electrolyzers work in practice, but how do you scale the production? How do you make those things happen fast enough that we have here? And therefore what we have to pay attention to together is not only that, okay, how do we get the R&D spending increasing, but how do we get the impacts happening faster?
Today we have already, we are actually over 2 years into the program. We have some nice ecosystem activities, over 60 companies, 60 partners in the ecosystem developing and utilizing these platform technologies. We have over 90 national applications in this business Finland co-innovation and co-research activities. And then we have put now already last year a lot more focus on the European front. So how do we take benefit of the European Union opportunities? So Horizon Europe funding, for instance. And then also IPK, which are these common projects for important projects of common European interest, which are the investment projects. How do we work together in consortia to actually solve for those such applications? And then when we look at the ecosystems, we are participating in multitude of ecosystems. Here are 2 of those mentioned. So I'm also active in the hydrogen cluster in Finland, actually today acting as a chairman of the steering group for Hydrogen Cluster Finland. There we are working on charting together with all of the ecosystem partners, charting the way how Finland should actually embark on utilizing the hydrogen economy benefits. And then Virtual Protection Alliance, that is about new technology alliance where we virtualize the traditionally embedded software, hardware-based protection systems in the electrical networks. And I think that would serve as a good way to show some of the concrete outcomes. So this is now the first launch that we have of these platform technologies as part of the program, and this was developed in this program. And it is now the world's first fully virtualized technology platform that allows virtual protection and control of electrical networks. And this is now showing some of this pioneering activity we have here, but then what we are looking for is that then how do we take benefit of this together with partners to change the way how these systems are being managed. Because the challenge is that, like I said in the beginning, the dynamics in the energy system are going to be much more dramatic than they used to be, and then what you need is a new ways of managing that. And to make it concrete, I thought that I tried to make it visible with the video to finish up with. So what is the challenge? The challenge is that when we get a lot more distributed renewable generation being connected into the grids, it changes the way how those connectivities are being managed, and you need much more intelligence in the substations. So traditionally these were done so that you have protection devices, you have control devices from different vendors with different standards, and they keep piling up in the substation. So this would happen if you don't do something about it. And that of course obviously leads to that if you have a dynamic system which you would need to maintain, it is a total maintenance nightmare. But what we have now done, we have centralized these technologies. So we take the data from those protection, those control devices, we beam it up to a centralized place, and now with the help of the new software technology, because you can fully virtualize this, you can in a central place manage the entire network configuration using the digital capabilities. So dynamically change the protection settings when the system changes because you have new generation. And it is based on some cutting edge software technology. So those applications, they work in virtual containers on a fully standard commercial off-the-shelf hardware, but then still maintaining these mission-critical requirements that we have in these real-time systems. So we have, for instance, worked with companies like Intel and VMware to make sure that these base technologies that are known from, for instance, cloud computing, from data centers, so that they work in this context. And that alliance that I showed in that one slide is an example of that. So we have today now started that type of
new era. And to sum it up, so what do we want to now achieve? 2 years into the program, we have some of these base technologies now available to be utilized. We want to use the rest of the project and the program time to really make sure that we get the impact. So how do we work together with you? How do we work together with customers so that we get the deployment of these technologies from the research laboratories and from R&D into actual mainstream? Because that's the only way we can actually scale these things fast enough that is required for this transition. So if you have something to contribute, I would be looking forward to talking to you about the joint opportunities. And I have here Petri Hovila. Petri is our lead of the program, so he's heading the actual project activities, what we have, and we do together. I'm heading the ecosystem activity, Petri managing the program. We can help you to get organized for joint activity. So with that, thank you all. There's a question. Yes, thank you for the presentation. I'm Petri Väliso from the University of Vaasa. ABB is also working with data centers. So do you see that in the near future you would also provide some kind of mission critical edge data centers for substations or something where you host those protection applications? Or how do you see that those will be deployed? That is a very much a potential scenario. So yes, we do work with data centers providing this technology to such context, and we actually have some interesting projects underway where these technologies are being deployed. But then to work other way around, I'm aware of this type of discussions as well. That if we have, so how are those companies that are running, for instance, electricity grids? How do they have their IT infrastructure being enabled? And for instance, in the UK, we are participating in a project with UK power grids, where we have in the same project also Vodafone and a number of our competitors. And what we are looking for is that we use these technologies, virtualized technologies, in the control of the UK power grids. Power grid, and then it's been enabled by a company like Vodafone providing the IT infrastructure for it. Any? Yeah, well, thanks, Kenneth Engmo from Wärtsilä. So in order for this to work, do you need ABB components in the system, or can you build this management system on Siemens or GE equipment as well? Obviously, it has to be interoperable. So no matter how much we would want that everything is from ABB, that's not the world reality. So we very much work and endorse common industries, using common industry standards. And for instance, when we talk about, I use the same example now that I used earlier about the electrolyzers. So how do you now automate an electrolyzer? Do you build your own PLC application in some proprietary closed system, or would you use, for instance, modular automation standards that are interoperable? And we very much endorse this and support fully these common standards. Okay, thanks. Thank you. We have time for just one more question. Yeah. It's January 3, it's freezing at 27 degrees, and no wind. Is the hydrogen technology now enough for compensating, or do we need nuclear? This gets very political very easily, but I would be saying that we need to be kind of technology agnostic, and in Finland what we have had very wise energy policy in this regard. So nuclear for sure would have a role in this, but then I think these dimensions are just so huge. So if you think about it, if you have generation that is in the range of, in Finland now, 2030, 45 gigawatts of, so that means like 30 nuclear power stations of a size of Olkiluoto 3. It doesn't make any sense to build kind of backup power capacity
with nuclear of that magnitude. So therefore, what is obvious is that you have to have the demand response. So you have to be able to feed or run the electrolyzers with the generation, and then you have to have energy storages. And hydrogen is obviously a very good one because you can store it in your gas reservoir. But then also there are other ways of storing energy, and heat is another very prominent one. So if you think about in Finland, where we have in the winter time, in your example, where you have the highest power demand or kind of energy demand in power is typically in a heating application. And if you have now stored the heat and then use it from the storage, then it can help a lot with that. So it is about sector coupling, kind of looking at, okay, where do I put the electricity when I have ample amounts of it, and then how do I now balance when I don't have it? Yes. Thank you, Simo, for coming. Okay, thanks a lot. And thank you to the audience and to all the speakers for attending this event. And just as a reminder, all the presentations will be found on Business Finland's website. Just seek on Veturit Business Finland, then you find them easiest, I think. And now we will have a lunch that will be served there in box, I think. Yeah. And we will continue here at Mind Square at 12:30 with the Energy Sampo. But I think Jallis Harkimo will be performing or be open square at box, yes, at 12. So you're warmly welcome over there too. Thank you. And have a nice festival.
No niin, kaikki ovat löytäneet istumapaikat ja olemme valmiita aloittamaan. Minun nimeni on Sarikola ja toimin Energisampo-ekosysteemin orkestraattorina. Ja tässä aamupäivän kuluessa on jo ekosysteemipuhetta ollutkin, kun meidän Vaasan alueen veturiyritykset ovat olleet lavalla. Mutta matkahan jatkuu ja meidän iltapäivämme tulee olemaan äärettömän mielenkiintoinen. Teemme matkan energiatoimialan tulevaisuuteen. Ja kuka olisikaan parempi siitä puhumaan kuin Jero Ahola Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta ja teemana siis energiatoimialan tulevaisuus. Ole hyvä, Jero. Joo, kiitoksia. Saankohan sen kapulan jostain vielä, niin se auttaa. Vaihdetaan kalvoja. Okei. Selvä. Kiitos tästä alustuksesta. Hetkinen, meneekö tämä nyt oikeaan suuntaan? Menee. Yes. Eli Jero Ahola Lutista Lappeenrannasta itärajalta, sähkötekniikan osaston johtaja, sitten on myös energiatehokkuusprofessori. Ja sanotaan, että 2010 eteenpäin niin aurinkosähköä, sitten näitä Power to X-asioita tutkittu. Ja meillä on aika hyvä ryhmä ja porukka siellä ja omasta mielestä ollaan niin kuin aika paljon saatu aikaiseksi. Nyt lyhyesti kerron siitä seuraavat 20 minuuttia, että mikä mun näkemys on, että mihin tämä energia menee globaalisti ja minkä takia. Ja voitte olla tietysti eri mieltä, mutta tämä aika lailla perustuu tutkimukseen. Eli tämä on se iso kuva, mistä me oikeastaan lähdettiin 2014. Meillä oli semmoinen strateginen avaus, mikä oli silloisen Tekesin rahoittama. Ja mietittiin sitä, että mikä on energiatulevaisuus, miten me saadaan päästöt leikattua. Ja tässä tämä World Resources Instituten kuva on aika hyvä, että se kuvaa, että mihin meidän se energia menee ja mistä ne päästöt tulee. Ja ensimmäinen oikeastaan yllätys on siinä se, että itse asiassa se lämpö ja sähkö, mistä me lähdettiin ja mikä tuntuu olevan silloin se asia, mikä pitää hoitaa, tehdä hiilivapaaksi tai puhtaaksi, niin se on itse asiassa aika pieni osa. Sitten meillä on liikenneteollisuus ja lopulta ruoantuotanto, mikä on varmasti se kaikista hankalin siellä. Eli kaikki pitäisi periaatteessa saada nollaa, jos päästään 2050 mennessä ja ehkä jopa aikaisemmin, jos meinataan tämä 2 asteen, alle 2 asteen ilmastotavoite saavuttaa. Ja siinä sitä sarkaa on, koska teolliset investoinnit pitää tehdä, koska nämä on paljon sitä. Ja eli se oikeastaan se ensimmäinen havainto tuli siellä ensimmäisestä, että oikeasti meidän pitää erottaa se niin kuin energian tuotanto, se millä me tehdään, ja sitten taas toisaalta niin kuin hiili toisistaan. Eli hiilestä tulee raaka-aine, ja pitää alkaa apinoimaan eräällä tavalla luontoa tässä, että hiili, mikä kiertää ilmakehässä, se on jatkossa myös sen ihmisen ekosysteemin niin kuin hiili, mitä me käytetään. Ei se, että me puretaan hiiltä maasta ja sitten tumpataan taivaalle, se on väärässä paikkaa siellä. Eli eräällä tavalla teknoekosysteemi luonnon rinnalle sitten. No sitten, että miten se tehdään, miten me se sähkö tehdään, millä me pyöritetään, niin oikeastaan ajatus on se, että sähköistetään kaikki, mikä on mahdollista. Ja mitä ei suoraa, niin se on sitten epäsuoraa. Eli siihen tulee tämä vetytalous mukaan ja hiilidioksidin kiertotalous ja niin edespäin, että se lämmitys ja semmoista asiat. Ja itse asiassa, mikä siinä on hyvä puoli, jos katsotaan toissa kevään IPCC-raportin tuloksia, niin siellä esimerkiksi tuulen auringon rakentaminen, sitten lämpöpumput, energiatehokkuustoimet, liikenteen sähköistäminen, ne on niitä toimia itse asiassa, mitkä on kaikista kustannustehokkaisempia, eli eräällä tavalla järkevimpiäkin tehdä, ja samalla vähennetään päästöjä. Sitten ensimmäinen kuva on tässä, tämä oli itse asiassa EUn vihreiden tilaama Lutilta, Christian Breyerin ryhmältä tilaama työ, eli mikä Eurooppa 2050 voisi olla hiilineutraali, miten se tehdään ja mikä on se teknoekonominen tapa päästä sinne. Ja tuossa on nyt semmoisella sänkeä kuvalla kerrottu rakenne, että miltä se voisi näyttää, mitä ne energiavirrat on, eli vasemmalla energia, oikealle tuotteet, mihin se energia käytetään. Ja siinä on niin kuin kaikki sektorit, itse asiassa ei ruokaa nyt mukana, mutta idea on se, että tuolla näkyy, niin kuin, että tuuli, aurinko, suurimmat energialähteet, skaalautuvat halvinnat, ja tämä on, niin kuin, voisi kuvata tätä, että tämä on Power to X-talous, ei vetytalous, vaan Power to X-talous, eli sähköstä jotain talous. Ja itse asiassa tuo vetytalous on sitten suurin siellä niin kuin oleva niin kuin alajoukko ton sähkötalouden. Eli vetyä talvitaan valtavasti, vaikka niin kuin eräällä tavalla tämä olisikin se Power to X-talous ja suosittaisi sitä suoraan sähkön kautta, koska se on halvinta, koska se on energiatehokkainta. Ja tämä on julkaistu tuollaisessa raportissa ja löytyy netistä.
Sitten toinen samalta ryhmältä ensimmäinen globaali tarkastelu vuodelta 2019. Energy Quartz Group, saksalainen, tuki silloin tätä, ja oliko Saksasta joku ministeriö, mikä maksoi sen, niin katsottiin, että mikä on Euroopan tuntitasolla, mikä se olisi se optimi energiajärjestelmä, mikä tarjoaa nettonollan, ja mikä sen kustannus olisi ja mikä se tuotantorakenne. Ja tuolta vasemmalta fossiilista mennään uusiutuvaa 70% olisi energiasta tuotettaisiin auringolla, 18 tuulella ja sitten siellä on jonkun verran biomassa ja jotain muuta. Ja positiivisia uutisia tässä on se, että energian hinta ei nouse. Vaikka mennään nollapäästöön, niin löydös oli se, että meidän niin sähköjärjestelmä tai energian kustannus ei kasva. Aavistuksen pienenee, mutta rakenne muuttuu. Eli polttoainekustannuksen sijaan meillä on investoinnit. Eli tämä on niin pääomavaltaista toimintaa sitten, että me pitää investoida siihen tuotantoon. Itse asiassa tuotanto on ilmasta lähestulkoon, koska se on tuulta ja aurinkoa. Ja tietysti huoltokustannukset kasvaa. Eli eräällä tavalla työllistää myös sitten ihmisiä. Ne oli niin mun mielestä hyviä uutisia tässä. No sitten, jos mietitään, että miten tämä tässä on kyse teknologiasta, ja tämä on valtava bisnesmahdollisuus tietty myös suomalaisille. Sähköistäminen tarkoittaa sitä, että me tarvitaan sähkön muokkauslaitteita, konversiolaitteita, älyä päälle. Ja voisi ajatella näin, että me mennään tuosta fossiilien kaivamisesta öljy suurimpana kaasu, hiili, teknologioihin, ja avainteknologiat siellä käytännössä, niin se on aurinkosähkö, aurinkovoima, tuulivoima, akut. Nämä kaikki skaalaa voimakkaasti jo, erityisesti aurinko ja tuuli. Sitten milloin päästään siihen vetytalouteen, veden elektrolyysiin, ja tuolla sitten tietysti yhtenä alhaalla, mikä näkyy, mitä moni ei oleta, mikä oleellinen on tämä hiilen talteenotto. Eli me tarvitaan pistelähteitä, mutta suuri osa hiilestä pitää repiä ilmasta, jotta me saadaan hiilivyöt tuotettua. Ja lopulta me ollaan siinä, että me pitäisi myöskin pystyä poistamaan hiiltä ilmasta maaperään. Me todennäköisesti tarvitaan teknologiaa siinä, ja tuo tulee olemaan vaikeaa sitten, että kuka sen maksaa ja minkä osuuden sitten siitä. Mutta eksponenttinen kasvu. Ja nämä kaikki teknologiat, nämä on tietysti massatuotteita, ja massatuotteihin liittyy se, että kun me tuplataan määrä, niin tuotettu määrä, niin kustannus on keskimäärin historian perusteella tippunut noin 20% yksikkökustannus. No se tulee eri syistä sitten yleensä, ja lopultahan se lähestyy sitten sitä materiaalikustannusta. Aurinkosähköllä se on ollut hyvä, ja voisi ajatella näin, että jos me 70-luvulta lähdettiin avaruussovelluksista, niin ehkä aurinkopaneeli watti maksaa noin ehkä promillen siitä, mitä se maksoi silloin. Että jotain on tapahtunut, mutta samaa me nähdään akuissa. Siellä autoteollisuus on se, mikä mahdollistaa tämän skaalauksen. Elektrolyyserissa tullaan näkemään sama juttu. Eli ainut, mikä pitää saada sille samalle radalle, on tuo ilmatalteenotto hiilidioksidista jollain tavalla. Se, että miten se hoituu, kuka on se, mikä sitä tukee, se on toinen asia. Saksa jeesasi tuossa aurinkokennoissa, vaikka sitä kritisoitiin. Että sillä saatiin muutama niin kerta tuplattua määrää hintaa alles. Tosin teollisuus valuu sitten Kiinaan. Sitten mennään takaisin. Millä sitä menee takaspäin? Alempi nuoli. Eikö tämä menee vielä väärään suuntaan? Kelaapas pari. No niin, hyvä. Nyt. Selvä, tässä. Eli tämä on nyt siitä, että onko tämä transitio käynnissä. Meitä on kritisoitu tästä ja sanottu, ja varsinkin tämä sähkökriisin aikana, että tämä on huuhaata sitä ja tätä, ei se tuulella aurinkolla eikä näe mitään. Niin tämä on hyvä Bloombergin katsaus, ja Bloomberg on tehnyt tämmöisen niin kuin tilaston tai graafin, missä on kerrottu, että miten uudet investoinnit, mihin meidän energiajärjestelmä on menossa, sähköenergiajärjestelmään. Eli uudet investoinnit, miten ne jakautuu per kapasiteetti mihinkin teknologiaan. Ja nyt 2021 aurinkosähkö oli yli noin puolet kaikesta. Tuulisähkö 25%. Ja tuosta ne määrät on kasvanut. Eli näkee selvästi, että keltainen ja vaaleasininen palkki nousee ja muut hiipuu alta pois. Ja en mä tiedä, ei se siellä, ydinvoimapanostukset on hyvin pieniä. Ja kysymys, että miksi se nousisi sitten. Ja mikä on mielenkiintoista, tuossa viime vuonna meni noin 240 gigawattia aurinkosähköä globaalisti, tänä vuonna menee ehkä 300. Kiinalainen teollisuus kasvaa koko ajan ja näyttää siltä. Eli ensimmäinen terawatti oli asennettu 2022 globaalisti, eli 70-luvulta 2021 terawattikapasiteettia. Seuraavan 3 vuoden aikana laitetaan toinen terawattikapasiteettia. Ja vuodesta 2025 eteenpäin teollisuudella on kyky valmistaa 1 terawatti vuodessa.
voisin sanoa tätä aika merkittäväksi. Katsotaan, että miten käy, saadaanko asennettua. No sitten hintoja, toki kustannus on laskenut. Tämä on esimerkki, mä keräsin 2020 alkaen jonkun verran, niin mitkä oli halvimpia diilejä, eli PPA, eli tuottaja myy kaiken sähkön voimalastaan ja tiettyyn hintaan ostajalle, kiinteäseen hintaan, tai siis järjestelmän omistaja. Ja siellä oli silloin Portugali oli halvin 11. No se on liian halpa hinta, ehkä 20 on lähempänä todellisuutta nyt aurinkosähköllä. Sitten oli 40 Saksassa, Meksikossa tuulta 16. Sekin on todennäköisesti hyvin pienellä korolla investoitu. Mutta periaatteessa nämä oli mennyt koko ajan alaspäin. Nyt tämä pandemia ja sitten erityisesti kuljetusten kallistuminen jonkun verran nosti hintoja, korkotaso nousu. Mutta taas ollaan niinku samalla linjalla ja nämä skaalaa. Ja sikäli se on hyvä, että resurssi on joka paikassa olemassa. Suomessa maatuulivoima on se, mikä on se meidän kilpailuvaltti, harva-asuttu maa, edullista maatuulivoimaa voidaan tehdä. Mutta sitten taas toisaalta aurinko käy täällä kallista ja se tukee sitten taas kesäajan tuotantoa hyvin. Eli jos tuulella ollaan tuossa 25-30, niin aurinkosähkö voi olla jotain 4-50 megawattitunti tämmöisessä maavoimalasta, että ei paha. Eli pitää muistaa, että säteilyolosuhde vaikuttaa, mutta vaikuttaa myöskin korkotaso ja rakentamiskustannus. Sitten kun me mennään siihen sähkötalouteen, niin miten nämä muut polttoaineet, eli mikä on se ajattelun muutos, mitä mullekin juntattiin aina sitten opiskeluaikana, että älkää käyttäkö sähköä, sähkö on niin kallista. Niin nyt pitää ajattelu muuttaa näin, että käyttäkää sähköä, koska sähkö on puhtain ja halvin energiamuoto. Eli tämä on niinku, näin harvoin tapahtuu, että teoriat vaihtuu justiinsa päinvastaisesti, koska se on sitä uusiutuvaa, halpaa. Ja sitten jos me käydään tekemään muuta siitä, niin se on aina kalliimpaa. Ja tämä on semmoinen seikka, mikä ajaa sitä. Ja toisaalta monesti se sähkön suora käyttö on halvin tapa, niin kuin myöskin energiatehokkain tapa käyttää energiaa. Niin tämä ajaa siihen sähköön, jos annetaan talouden toimia, eikä sotketa sitä. Eli kaikki, mitä voi järkevästi sähköistää, mutta se sähköistetään. Ruokaa ei voi, eikä polttoaineita, eikä materiaalia, eikä tällaista. Me tarvitaan ne fyysiset. No, tuossa on sitten esimerkki näistä kuljetuskustannuksista. On sitten sen takia pitänyt tätä ihmetelykeskustelua, että rakennetaan vaikka vetyn pohjautuvaa liikennettä, niin kysynyt, kuka sen maksaa. Tästä oli hyvä esimerkki esimerkiksi Björn Nyland, en mä tiedä Tesla-Björni, jos netistä seuraatte sitä, niin hän ajoi siellä erilaisilla autoilla oman dieselillä, sitten oli sähköauto, ja sitten oli vetypolttokennoauto, ja lopputulos oli, että sähköautolla se oli 3 euroa 100 kilometriä, dieselillä 10 euroa 100 kilometriä ja polttokennolla 20 euroa 100 kilometriä. Ja sitten jos puhutaan raskaasta liikenteestä, niin millä kuljetusfirmalla on varaa maksaa energiakustannus, joka on ehkä 40%, saattaa olla kaikista kustannuksista, niin 3, 4 tai 5-kertaisesti energiasta. Et jos jonkun voi sähköistä, niin se sähköistetään, mutta ei kaikki. Eli tuossa on nyt esimerkki siihen, että mitä kiinalaiset tekee. Näitä oli tänä vuonnakin mennyt noin 4000 kappaletta. Niillä on raskaan liikenteessä se idea, että vaihdetaan akkupaketti. Toi on 300 kilowattituntia toi akkupaketti karkeasti. Eli rekkaa tiputetaan paikalle ja se on 3-5 minuuttia uusi akku ja matka jatkuu. Kuljetusfirma ei tarvitse omistaa akkuja, joku muu hoitaa sen puolen ja niitä lataillaan sitten hitaasti, toimii verkotukena muulla. Kuulostaa ihan järkevältä. Samalla tavalla tehdään skoottereihin. Me tehdään sitä työkoneisiin, tämmöisiin porakoneisiin ja kulmahiumakoneisiin, mitä nyt sitten käytetään. Miksei? Euroopassa ehkä kannattaisi tehdä oma standardi tähän, muuten kiinalaiset tulee. Sitten meille kuitenkin jää näitä paikkoja, mihin tarvitaan hiilivetyä. Yksi niistä on tuo lentäminen. Eli lentäminen ei onnistu käytännössä pitkin. Jos meillä on nykyinen lentämisen rakenne, niin karkeasti voi sanoa näin, että 20% lennoista on alle 1000 kilometriä, siis energiasta poltetaan lennoille, jotka on alle 1000 kilometriä. Ne voidaan sähköistää, 20% jää sen ulkopuolelle. Tarvitaan joku hiilivety käytännössä. Ja metanoli näyttäisi olevan niin kuin meriliikenteeseen ja todennäköisesti nykyiset polttoaineet sitten lentoliikenteeseen, koska ne on energiatiheimpiä. Yksinkertaisesti näin. Meriliikenne, mielenkiintoinen kehitys. Konttilaivoista, oliko tonnistoista 60% alkuvuodesta metanolipohjaisia. Jenkkeihin ilmoitettiin investointi 2 miljardia vihreän metanolilaitos, millä tuotetaan Marskille justiinsa, tuotettaisiin tätä metanolia meriliikenteeseen. Suomalaisilla olisi tästä hyvä chanssi. Meillä on biohiililähteitä, halpaa sähköä, kuka tekee.
kuka investoi. Sitten on tuohon vetytalouteen muutama asia vielä, että mihin vetyä kannattaa käyttää. Eli tuolla on nuo Liibrihin portaat, eli siellä näkyy nuo kohteet, mihin kannattaa käyttää. Jostain syystä Euroopassa on tungettu tuonne alalaariin, missä ei ole niin kuin mitään kilpailukykyä. Mutta tarve on valtava, eli jos nykyisestä kuluisi noin 100 miljoonaa tonnia vuodessa, niin pitää mennä 500 IEA mukaan 2050 mennessä. Ensin pitää putsata se 100 miljoonaa tonnia ja sitten rakentaa 400 lisää, eli elektrolyysereitä tullaan tarvimaan. Kapasiteetit 7-14 terawattia sähkötehoa. Aivan valtava määrä. Sitten se, että tarvitaanko hiililähteitä ja muita. Tämä oli mielenkiintoinen löydös. Myös Christian Breyerin tiimi niin totesi vaan sen, että globaali tarve, jos me kaikki sähköistetään, se teknoekonomisin siirtymä, kaikki sähköistetään mikä voidaan, ja sitten tehdään näitä polttoaineita, mihin tarvitaan, 20% voidaan ottaa piipunpäistä, eli biopoltosta ja tällaisesta. Loppu pitää imuroida ilmasta hiilestä. Se tulee olemaan se pitkän tähtäimen ratkaisu. Sitten elektrolyysiteknologioista, näitähän on useita ja tutkijat haluaa tutkia, mutta mä väittäisin, että se alkaali on se, mikä vetää. Että se on halvin, siihen ei liity ongelmia niin kuin näistä harvinaista metalleista ja se joustaa. Sen niin ydinvaatimus on se, että se pystyy seuraamaan uusiutuvaa tuotantoa ja se on erittäin edullinen. Tuossa on Voikoskelta Kokkolasta elektrolyysilaitos, tuolla siinä on. Yhden terästehtaan pyörittämiseen, vedyn tuottamiseen tarvittaisiin 300 tuommoista 3 megawatin elektrolyyseriä. Jos ne ajaa 8000 tunnia, jos ne ajaa puolet siitä, niin silloin 600. Sitten, miten me saadaan halpaa vetyä. Eli oikeastaan niin kuin tässäkin on yksi virhekäsitys aina, että energiatehokkuus on se, mikä on oleellinen asia. Se ei ole oikeasti tärkeä. Se on vasta kolmanneksi tärkein. Eli tärkein on elektrolyysin hinta, sitten toinen on se sähköhinta, sitten kolmas on energiatehokkuus. Ja joustoa pitää olla, että sen pitää pystyä seuraamaan uusiutuvaa. Eli tässä sen näkee, ja mitä mekin ollaan tehty Lutissa paljon, niin, eli tuolla vasen yläkulma näkee, että noin niin punertavat on investointikustannusten vaikutuksia. Kun meillä huippukäyttöaika tippuu niin kuin tuulella ja auringolla, niin silloin investointikustannus alkaa painamaan. Ja tarkoittaa sitä, että jos sulla on paljon investointikustannusta, niin se ei lennä vaikka olisi halpaa sähköä. Eli molempien pitää toteutua. Ja itse asiassa elektrolyysissä yllättävä löydös oli se, että se sähkötekniikka maksaa siellä. Eli sen hinta pitää saada alas. Ja meillä on siihen ajatus, eli nostetaan jännitettä. Se on keskeinen tapa siihen. Sitten vielä pari kalvoa tästä, eli mallinnus, eli mitä se Suomessa maksaisi tuottaa tuuli- ja aurinkopohjasta vetyä. Tämä on niin kuin off-grid-ajattelu, 100-meganen laitos, tehty todellisella tuulidatalla, sitten projektoidulla kustannuksilla, mitkä on referoitu. Siinä on otettu kaikki ylösalaiset huomioon, kunnon heikkenemiset. Niin lopputulos on se, että noin 2 euroa kilo oli tuolla kaakkoisessa Suomessa 2030 mennessä, tai ennenkin sitä. Ja jännä oli myöskin siinä, että aurinko tuli vasta myöhemmin mukaan tässä, 2040. Tämä oli tuulipohjainen, maaltuulivoima. Silloin on suht kova huipun käyttöaika. Ja sitten jos me halutaan tehdä siihen teollisuuden vetyä, me tarvitaan varasto, eli tuo on niin kuin sitä, mikä vaihtelee sen tuulen tuotannon mukaan. Ja tuo tuommoinen suolaluola, kiviluola on halvin tapa varastoida, sitten pitää olla tietty koko. Ja voisi sanoa näin, että vedyn varastointi isossa skaalassa maksaa prosentin sähkön varastoinnista. Niin se on aika helppo niin kuin arvata, että se varasto menee sinne vetyyn, eikä akkuihin, jos me tehdään teollisia kemian tuotteita. Ja Skallinissa on tuommoinen luola tehty maakaasulle. Euroopassa on maakaasulle myös noita suolaesiintymäluolia. Samoja voidaan käyttää, samantyyppisiä. Sitten tuossa on mun viimeinen kalvo itse asiassa tästä. Laskettiin se, että mitä se baseload tarkoittaa, eli tämä on tehty samalla mallilla. Ei tuloksia ole vielä julkaistu tässä, mutta karkeasti tuosta tuuli- ja aurinkovedystä off-grid 100 megasta, kun tehdään baseloadia, niin se 0,3, jos se on noin 2 euroa kilo, vähän alle, 2040 oli hinta, 2030 vähän yli ehkä, se on 0,3 euroa per kilo lisähinta varastosta, about. Et ei nyt mikään järeetä. Siinä. Suurin piirtein aikataulussa. Erinomaisesti aikataulusta ja
Sopiiko tässä kohtaa sanoa, että tunnelmahan on varran sähköinen. Ja jotta tunnelma sitten tiivistyisi ja meillä olisi vähän vuorovaikutusta myös yleisön kanssa, niin tässä on teille noin 10 minuuttia aikaa kysyä Jerolta kaikki se, mitä jäi epäselväksi tai jota haluaisitte kysyä tästä vallan kiintoisasta esityksestä. Kuka uskaltaa aloittaa? Ja jos tehdään niin, että ensin jokainen kysyjä kertoo ensiksi nimensä ja mistä tulee ja sitten sen jälkeen kysymyksen kovalla äänellä. Joo, Hannu Linna, Fingrid Oyj. Millä tavalla ratkaisisit tämän, että kun yleensä sähkö tarvitaan, kun se on tämmöinen valonnopeudella toimitettava tavara, ja tähän tulee, sä viittasit tuohon, että varastointi on 100 kertaa halvempaa vetynä kuin sähkönä. Miten me tämän, että tuotannon huipputilanteet ja kulutuksen huipputilanteet on yleensä eri aikaan, ja sinne syntyy aikamoinen kysymys tästä, että milloin me saadaan se teho oikeaan aikaan sinne kulutukseen, niin mitkä tulee olemaan ne tulevaisuuden ratkaisut? Jos katsoo näin, niin varmaan suurin potentiaali, jos me mennään tähän, ja jos ajatellaan tälleen, että Suomesta alkaa tulla suurin vaikka vedyn viejä tai vetytuotteiden viejä, niin kyllä se suurin potentiaali tulee olemaan siellä elektrolyysin joustossa. Siis siellä on tehomäärässä suurin kapasiteetti, eli ja se on se halvin siinä kohtaa. Ja sitten muut joustot siihen päälle. Ja sitten sen verran, mitä on katsottu näistä malleista, että kuinka paljon meidän pitää itse asiassa pitkästä varastosta kierrättää energiaa takaisin verkkoon, niin se on ollut sellaisia about 3-4, alle 5%. Eli muu hoituu muulla, mutta sitten kysymys oikeasti tulee, että millä me huipputilanteet ratkaistaan, että meillä on pitkä aika. Me tarvitaan se teho jostain. Eli jos ei enää ole mitä leikata, niin sitten pitää olla oikeasti jotain generaattoritehoa, eli turbiineja tai muuta, moottoreita. Heti jatkokysymys tuohon, että mikä voisi olla tämmöinen elektrolyyserin tämmöinen optimaalinen koko noin teknistaloudellisesti, että mihin kokoluokkaan ne mahtaa tulevaisuudessa asettua? Karkeasti voisi ajatella näin, että mietin, että laitoskoko tulee ainakin olemaan yli 100 megawattia. Kysymys sitten taas, että jos me mennään kovin isoksi, niin sitten me pitää haravoida niin isolta alueella sitä tuulienergiaa siihen tai muuta, että se tulee epäkäytännössä sillä tavalla. Eli mielellään suht lähelle tuotantoa, eli vaikka sitten yli 100 meganen voisi olla näin. Ja sitten taas mitoitusmielessä, mitä me tulokset näytti, että se on pelkästään tuulipohjainen, niin karkeasti, niin se jos 100 megaa on elektrolyysiä, niin 140-150 megaa on tuulta. Eli rajusti leikataan oikeasti, että niitä huipputuotantohetkiä on kovin vähän. Eli se kannattaa teknoekonomisesti leikata sitten, tehdä curtailmenttia vaan rajusti. Herkko Blit Bedrock Solutions, ja kiitos Jero oikein hyvästä esityksestä. Tämä niin sanottu tavoite kiloeuro hinta vedylle, niin se pinttyneesti noissa kalvoissa edelleen esiintyy. Ja sehän oli ennen Ukrainan sotaa niin sanotusti se tavoitetila, mutta niin kuin itsekin totesit, että hinnat on nousseet tässä näin, ja tänä päivänä uusia investointeja niin kuin uusiutuvaan, on se sitten aurinkoa tai tuulivoimaa, niin pahasti ei alle 20 pystytä tekemään. Ja jos me tiedetään, että noin suurin piirtein 50% noista kustannuksista, kun ruvetaan vetyä tuottamaan, menee siihen niin kuin sähkön hintaan jo sellaisenaan, ja jos meillä on 20 se minimihinta, niin se on jo sellaisenaan jo 0,75 € kilo, niin ainakin näin fyysikon näkökulmasta mä en saa enää sitä 25 senttiä mahtumaan niitä muita. Ja sen takia mä nostan tämän asian niin kuin tähän pöydälle, koska jos me ikään kuin kuvitellaan edelleen, että se vedyn tuotanto tulee olemaan niin halpaa, eikä niin kuin reagoida näihin nykykustannuksiin, niin silloin ihmisille tulee mielikuva, että ne hintatasot, mitä me oikeasti tänään saavutetaan, ovat liian korkeita. Miten kommentoit tätä? Joo, se pitää tietysti paikkansa, että vaikuttaa siihen tietty aika lailla, ja varsinkin se tavoite voi olla joku muu, mutta tietysti tavoite pitää olla tavoite, että kyllä mä samaa mieltä siinä, ja lopultahan se kyse on siitä aika paljon suhteellisesta kilpailuedusta, että jos meidän pitää tehdä vihreitä polttoaineita, niin missä se on edullisinta tehdä, kun otetaan kaikki korkokustannukset ja ekosysteemit ja muut vastaavat huomioon.
ja riskit. Et näin se on. Et sinänsä olen tuon Irenan raportista ottanut tuon, että kysymys, että ollaanko siinä 2050, niin aika näyttää, jos hengissä ollaan. Mutta totta, mun mielestä ihan hyvä kommentti oli asiaa. Leo Biiskata täällä näin Kosekilta, Botnia Green Energyn projektipäällikkö täällä vielä vähän vasemmalle päin, täällä näin nytten. Kysyisin semmoisen kysymyksen koskien tuota lukua, minkä mainitsin, että akkuenergia versus vetyvarastointi on prosentti siitä kustannuksesta. Se on hyvin mielenkiintoinen luku, koska tällä hetkellä myöskin markkinat menee siihen suuntaan aggressiivisesti, että tuulipuistoihin ja hybridipuistoihin varsinkin rakennetaan akkupaketteja rinnan, jotta ne saisi tasoitettua sitä myytyä sähköä niille tunneille, jotka on arvokkaampia. Sillä tavalla asiakkaille sitten tarjottua paremmin sähköä, jotta ei tarvitse ostaa niitä kalliilta tunneilta. Myöskin meidän valtio tukee tämmöisiä hankkeita Business Finlandin kautta, mutta jos tämä on 100 kertaa kalliimpaa kuin vedyn varastointi, niin miksi markkinat menee tähän suuntaan, miksi me tuetaan sitä ja mitä me voidaan tehdä, että markkinoissa valmiimpi hyötymään tai ottaa tämän vetyinfrastruktuurin käyttöön? Joo, kiitos. Eli hyvä selventävä asia. Eli tässä on nyt kaksi asiaa, mikä eroaa toista. Toinen on se, että jos me halutaan tehdä vetyä, meillä on tavoite tehdä vetyä, niin se energiavarastointi vetynä on paljon halvempaa. Annetaan sen elektrolyysin joustaa, investoida enemmän elektrolyysiä, investoida vetyvarastoon, ei laita akkuja. Tuossakin tuli pieni akku sitten meidän simulaatiossa myöhemmin, mutta se oli pieni. Lähinnä tasasaurinkoenergian nopeita vaihteluita. Niin se on, jos halutaan tuottaa vetyä, mutta vetyä harvoin kannattaa niin kuin tuottaa takaisin sähköksi, eli se on ne huippukuormatilanteet sitten, ja silloin ei polttoainekustannuksella hirveästi ole väliä. Mutta muuten näin, jos me tuotetaan käytettäväksi sähköksi vaikka lämmityksessä tai jossain muualla valaistuksessa, niin näin se on. Eli sanotaan, että kumpikin on oikeita vastauksia. Kysymys, mihin se sähkö käytetään. No niin, ja lienee aikaa vielä yhdelle tiukalle kysymykselle, jos sellainen vielä yleisöstä tulee. Kiitos. Meitä tietenkin kuluttajienkin kiinnostaa aina se hinta, mutta mä linkkaan sen tähän omaan työhön. Eli mä olen Mia-Petra Kumpula ja teen Euroopan parlamentissa näitä energiakin päätöksiä, niin kyllä vähän jatkaa, mistä Herkko kysyi tuosta hinnasta, että jos tieteentekijät, joita haluamme uskoa, antavat tulevaisuuden energioille eri hintoja kovasti ja sanoo, että tämä on se halvempaa, niin ne päätökset tehdään sitten sen mukaan, koska se tulee olemaan halvempi. Niin kuinka pohtisit sitten tätä tulevaa, kun sitä sähköä nyt sitten tarvitaan aivan hirveän paljon ja reaaliajassa, eli vähän tämmöinen yhdistelmäkysymys, että voidaanko me sitten tehdä kaikkea muuta, jos sitten ollaan sähköistetty siihen päälle varmistamiseksi. Niin tämä hintaskenaario on sitä kautta tosi tärkeä. Mikä oli se eurokilo, niin se on Irenan raportti toissa vuodelta, ja sitten nämä tulokset, mitä me ollaan tehty, ne on meidän 2 euron tulokset, niin ne on meidän tuloksia Suomessa. Ja Christian Breidon omat, mutta mun mielestä niin oleellista tässä on, että kun me ei tiedä, että ensinnäkin mihin me halutaan, että tämä rakenne menee. Mä luulen, että tietysti halpa ja puhdas on varmaan niin kuin kaikilla ja turvallinen niin kuin kaikilla se tavoite, mutta eräällä tavalla mun mielestä tässä sitä palvelisi ne mallit aika hyvin, että me voidaan erilaisia skenaarioita ajaa läpi ja katsoa, mitä se tarkoittaa. Tuleeko sieltä niin kuin sellaisia roadblockeja, että eräällä tavalla joku ei vaan tule toimimaan tai ja kriittisiä polkuja. Et mun mielestä ne mallit eri skaaloissa ja niillä tehdyt skenaariot on siinä mielessä aika hyviä työkaluja. Sitten niillä on niin kuin se tieteellinen pohja myös. Et mun mielestä niitä pitäisi niin kuin hyödyntää sitten enemmän. Eikä silleen, että päätetään, että halutaan investoida vaikka vetyyn. No niin kuin tässä oli hyvä esimerkki niin vetyjunaa. Sitten todettiin, että tämä on 6 kertaa kalliimpi muuten kuin sähköjuna, että ei haluta ajaa tätä. Tai sama busseista. Eli eräällä tavalla pystyttäisiin välttämään nämä ja ohjaamaan sitä jollain tavalla sitä järjestelmää sitten siihen suuntaan, että nämä ehdot toteutus. Ei mulla oikeastaan muuta sanottavaa tuohon. Mä luulen, Jero, että sulla olisi paljonkin muuta sanottavaa, mutta tässä kohtaa loppuu aika. Ja tietysti mun kiitollinen tai epäkiitollinen tehtäväni on pitää teidät ruodussa. Ja oikeastaan tässä kohtaa suuret aplodit. Kiitos tästä keskustelun aloituksesta.
Ja nyt sitten järjestävän seuran, eli Energisampo-ekosysteemin puolesta toivottaisin lavalle meidän Energisampon hallituksen puheenjohtajan Stefan Damlinin, joka Vaasan sähkön toimitusjohtajana varmasti on iloinen siitä, että maailma sähköistyy ja sähköllä mennään. Muut panelistit, Timo Alaheikkilä Veosta, Kenneth Engblom Wärtsilästä ja Olli-Pekka Aalto Danfossista. Tervetuloa. Ja kun herrat tässä paikkansa ottavat, niin muutama sananen siitä, että mikä on Energisampo, jos ette ole sitä vielä kuulleet. Eli me olemme innovaatioekosysteemi, joka on syntynyt ratkaisemaan pirullista ongelmaa, joka liittyy ilmastonmuutokseen. Eli päästöttömyys, systeeminen, uudistuva energia hiilineutraalin yhteiskunnan tarpeisiin, se on se, mitä me tavoittelemme. Ja koska tämä ongelma on pirullisen suuri, niin kuin sanoin, niin kukaan ei sitä yksin ratkaise, ei edes suuret ja mahtavat firmat, jotka täällä ovat lauteilla, tai ABB, joka on myös mukana tässä ekosysteemissä, tai VNT Management, joka pyrkii sitten näitä ratkaisuja kiihdyttämään. Mutta ehkä pidemmittä puheitta. Maailma sähköistyy ja sähköä tarvitaan yhä enenevissä määrin ja minusta oli ihan kiva, että käyttäkää sähköä, sitä on sen sijaan, että miettisitte muita asioita, niin minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Aloitetaan Stefan sinusta ja katsotaan sitten, että kuka muu tähän ajatukseen tarttuu. Kiitoksia Sari ja kiitoksia myös Jerolle erittäin mainiosta esityksestä ja myös haastoista niin kuin tässä, miten tämä järjestelmä tulee kehittymään. Ehkä pari asiaa tästä esityksestä tuli mieleen on se että tietysti, että niin kuin tuosta hyvin näkyy, niin sähkö tulee olemaan valttia tulevaisuudessa ja niin kuin me sanotaan meidän yhdessä tärkeimmässä Mankala-yhtiössä EPV:ssä vihreän sähkön vallankumous on tulossa, niin mun mielestä tämä kuvaa hyvin myös sitä tulevaa. Toinen asia, mikä tulee tuosta mieleen, on se, että tämä energiajärjestelmä tulee siirtymään niin kuin paljon enemmän kustannusmielessä tämmöisestä niin kuin fossiiliseen pohjautuvasta kustannuksesta tämmöiseen niin kuin pääomaintensiiviseen investointiin. Eli pääomat ja investoinnit päättää sen, mikä se kustannus on. Kolmas asia, joka tulee oikeastaan mieleen siitä, on se, että tämä on niin kuin järjestelmätason valtava muutos. Eli puhutaan muutoksesta tuotannossa, puhutaan muutoksesta varastoinnissa, puhutaan muutoksesta energian siirrossa, on se sitten lämpömuodossa, sähkömuodossa, vedyn muodossa tai missään muussa muodossa. Ja puhutaan myös suuresta muutoksesta siitä, miten sitä sähköä kulutetaan. Ja kaikki nämä elementit oikeastaan oli myös perustana silloin, kun Energisampo perustettiin tuossa 6 vuotta sitten, missä lähdettiin miettimään sitä, että miten tämmöistä järjestelmätason niin kuin kehitystä saadaan niin kuin aikaiseksi. Tässä ehkä oli ne päällimmäiset, mitä nyt tuli mieleen. Ehkä yksi lisä vielä on se, että onhan tämä niin kuin Suomelle aika suuri mahdollisuus. Jos miettii, että meillä on niin kuin niitä vahvimpia sähköverkkoja maailmassa Suomessa, ja sehän tulee olemaan ihan perusedellytys tälle muutokselle. Vahva sähköverkko ja sähköistys, nämä menee yhtä kädessä. Sen lisäksi vetyverkko tulevaisuudessa ja miten nämä pelaa yhteen, niin tulee olemaan todennäköisesti myös hyvin tärkeässä roolissa. Siinä tuli aika monta pointtia. Ja mä luulen, että järjestelmätoimittajien näkökulmasta, eli Danfoss ja Wärtsilä, jotka lauteilla ovat, tai integraattorin, eli Veon näkökulmasta, nämä varmaan näyttäytyy vähän ehkä erilaisina. Vai näyttäytyykö? No niin, Kenneth, anna palaa. Joo, no, jos vielä ajattelee vielä, me kohta saa Euroopan halvin sähkö Suomesta, se on ainakin, mä oon latannut sähköauton nyt negatiivisella
hinnalla nyt pari päivää ja meillä on, niin kuin tämä länsiranta on hyvä mahdollisuudet niin kuin rakentaa lisää offshorella, jos takapiha on täynnä. Ja mun mielestä sen lisäksi Suomi on erittäin niin kuin vakaa maa ja se on hyvä niin kuin investoinnille, että täällä hallitus ne pitää lupauksia ja sen takia se on aika turvallinen maa tehdä investoinnit. Ja niin kauan kun sähkön hinta on matala, totta kai se on se pohja siihen kaikki vetyvalmistukseen ja näin, että siitä on hyvä alkaa. Niin kuin Wärtsilällä sitten se on se mitä me teemme, meidän laitokset tuotetaan sähköä ja ne on aina tehnyt niin periaatteessa fossiilisilla polttoaineilla nyt tähän asti, mutta me valmistetaan nyt tämmöisen muihin hiilivapaat polttoaineisiin. Että niin kuin se perusasiat on ne samat, se on vaan ne polttoaineet sitten, joka muuttuu meille. Niin, toki tietysti koko liiketoiminnan luonne muuttuu, kun mennään siitä, että maksetaan raaka-aineesta siihen, että raaka-aine ei maksa mitään ja pääomamarkkinat ohjaa investointeja, niin silloinhan se sähkön hinta voi niin kuin vaikuttaa tähän kokonaisuuteen myös toiseen suuntaan, että sen investoinnin takaisinmaksuaika jää aika pitkäksi, jos ei siitä sähköstä hintaa saada. Niin miten sä olet? Minun ymmärryksen mukaan sen luulisi ainakin houkuttava yrityksiä Suomeen. Ja miksi se on negatiivinen, toki johtuu monesta asiasta. Miksi me tarvitaan esimerkiksi tuulivoimaa, aurinkovoimaa myös tulevaisuudessa lisää, on juuri nämä vetyinvestoinnit, mistä Jerokin puhui. Ja monesti kun me puhutaan tuulivoimasta, niin me puhutaan siitä maksimitehosta, eli on vaikka 100 megawattinen tuulipuisto. Ja kun me otetaan tehokerroin siihen huomioon, niin kuin Jero mainitsi äsken, että tuommoinen 100 megawattinen elektrolyyseri tarvii semmoisen 140-150 megawattisen tuulipuisto, ja silloinkin se harvoin pyörii sillä optimi 100 megawattilla. Eli kyllä sitä energiaa tullaan tarvimaan paljon lisää. Investointeja toki, kun nämä vetytalous, sanotaan sähkötalous lähtee käyntiin, missä voimme tuottaa myös sitä puhdasta vetyä, myös eri polttoaineita. Ja siinä me tullaan myös siihen siirtoon, että Suomihan itse asiassa maana ei tule tarvitsemaan kaikkea sitä vetyä, mitä täällä on mahdollisuus valmistaa, vaan sitä voidaan jalostaa polttoaineiksi. Ja jos katsotaan sitten siirtoverkkoja, niin kaasua taitaa siirtyä noin 3 kertaa enemmän samalla kustannuksella kuin sähköä. Siinä on Fingridillä ja Gasgridillä varmasti tulevaisuudessa niin paljon yhteistyön mahdollisuuksia, kun se sähkö muuttuu kaasuksi. Ja tietysti meillähän tämä näkyy siinä, että sitä tehoelektroniikkaa tarvitaan siihen elektrolyyserin ajamiseen. Eli me nähdään tämä meillä myös suurena mahdollisuutena. No mahdollisuuksia on varmaan integraatiolle myös, eli siinä on varmaan niin kuin Veolle ihan hyvä pelipaikka tämänkin ekosysteemin osana. Kyllä, ja jos niin kuin ottaa muutaman vuoden taaksepäin ja miettii niin kuin Veoa, me on tosiaan oltu mukana tekemässä tuulivoimapuistoja ja nimenomaan integraattorin roolissa, niin kyllähän meidän niin kuin rooli on muuttunut. Siis tämä on valtava muutos niin kuin bisneksessä. Jos katsoo meidän liikevaihtoa, niin se on siis ihan viimeisten vuosien aikana, niin yli 90% meidän liikevaihdosta on jo uusiutuvaa tai tämmöisiä niin kuin energian säästöön liittyviä projekteja. Ja se on taas niin kuin vaikuttanut siihen, että me on jouduttu niin kuin kouluttamaan henkilöstöä paljon. Ja tällä hetkellä tietysti yksi semmoinen niin kuin suuri haaste, minkä näen tässä, kun kaikki sähköistyy ja meillä on valtavat mahdollisuudet, niin on osaava henkilöstö ja löytää niin kuin työvoimaa. Ja siinä mä niin kuin toivoisin, että me löydettäisiin niin kuin Suomen mittatasolla myös sitten niin kuin erilaisia poliittisia tai muita ratkaisuja, että saadaan helpommin myös ulkomailta osaavaa henkilöstöä. Kyllä, ja yksi niin kun, tietysti Energisampo-ekosysteemillä
me uskomme, että olemme vahvempia yhdessä kuin erikseen, vaikka toki jokainen yritys lähtee sieltä omasta strategiasta, mutta kuten olemme niin kuin monta kertaa puhuneet, niin arvolupaukset monimutkaistuu. Maailma monimutkaistuu ja kun puhutaan sähkötaloudesta, niin sähkötaloutta ei rakenneta yhden yrityksen voimin. Mutta itse asiassa, jos mennään takaisin siihen sähkötalouteen ja siihen, että miten sitä rakennetaan, niin miten näet, Stefan, sähköyhtiöiden roolin? Eli Vaasan sähkön näkökulmasta tämähän on niin kuin ihan mielenkiintoinen tilanne. No näin voi sanoa, että kun kaikki palikat muuttuu yhtä kertaa, niin siinä on ihan hyvä olla asian päällä. Eli jos katsoo niin kuin meidän roolia ja sitä näkökulmaa, mihin me tarvitaan myös sitten yhteistyökumppaneita, niin on tietenkin itsestäänselvää puhdistaa viimeisetkin ryppäät siitä meidän tuotantoportfoliosta, että sieltä ei tule päästöjä. Mutta sitten myös hyvin tärkeäksi rooliksi tulee siinä, että optimoida lämmön ja sähkön siirtopuoli ja optimoida sitä puolta, tuoda uusia varastointimahdollisuuksia. Esimerkiksi nyt tällä viikolla, ensi viikolla valmistuu sinne Vaskiluotoon laajennettu lämpövarasto, ja jossa on 120 megawattia sähkölämpötehoa, jolloin me tehdään sitten kaukolämpöä silloin, kun sähköhinnat on alhaalla, niin kuin eilen esimerkiksi oli, että saadaan niin kuin tämä balansointi tehtyä ja sitä kautta asiakkaille puhdasta kaukolämpöä. Oikeastaan viimeinen rooli siinä sitten on se, että luoda meidän asiakkaille mahdollisuus käyttää energiaa silloin, kun se on päästötöntä ja silloin, kun se on halvinta. Eli semmoista platform-ajattelua ja luoda ne mahdollisuudet asiakkaille. Eli kyllä se meidänkin rooli tämmöisessä niin kuin muuttuu aika lailla. Aivan varmasti. Ja monet näistä asioista, jotka mainitsit, niin ovat osa sitä systeemistä murrosta. No, Jero painotti sitä, että pitäisi puhua sähkötaloudesta eikä vetytaloudesta. Mutta kun nyt en voi olla mainitsematta sitä, että meillähän on, siis Energisampolla on systeemitason pilotteja lähdössä liikenteeseen ja hyvässä vauhdissa, ja yksi niistä liittyy vihreään vetyyn, niin sehän on niin kuin valtava mahdollisuus myös vientipotentiaalin näkökulmasta, että jos me pystymme täällä pilotoimaan ja sitten monistamaan maailmalle, niin tämähän on sitten niin kuin myös niitä asioita, joita niin kuin poliittiset päättäjät myös kansantalouden näkökulmasta tavoittelevat. Niin te olette kansainvälisiä yrityksiä, ja meillä on siis mukana myös ABB ja Hitachi, jotka ovat yhtä lailla Energisampossa ja globaalisti, niin miten näiden systeemitason hankkeiden kansainvälistäminen sitten menee? Jos mietitään niin kuin esimerkiksi Wärtsilää, jolla on tärkeä rooli siinä meidän vihreän vedyn pilotissa. Joo, nämä Vaasan yritykset tai Suomen yritykset, jossa mulla on ollut ilo työskennellä, ABB, Hitachi ja nykyään Wärtsilä. Mun mielestä ne on kaikki antaa hienoja mahdollisuuksia tämmöinen ikkuna maailmaan, missä pienemmät yritykset Suomessa pystyy olla alihankkijat ja näin. Ja esimerkiksi nyt Wärtsilällä meillä on 70 maassa, meillä on organisaatio, ihmiset, palvelut ja näin, ja paikalliset osaajat. Ja meillä on 80 giga installoitu voimalaitoskapasiteetti, joka tarvitsee niin säännöllisesti niin huoltoa ja palvelua. Että mun mielestä ja ABB ja Hitachi on vähän vastaava. Ja mun mielestä se on se alku, että noiden kautta on sitten helppo viedä uutta pienempää osia. Se, että me myydään joku kokonaisekosysteemi tai grid system, se ei onnistu, kun ei maat ostaa ne palvelut sillä tavalla, vaan ne ostaa niin kuin se palla kerrallaan. Mutta ainakin näiden isojen kautta me voi niin kuin sitten tehdä jotain yhteistyötä ja kehittää ideoita ja auttaa toisiaan, että me saadaan näitä isompia paloja ja kaikki saa joku pala, mutta myyminen pitäisi varmasti ottaa vähän erikseen, mutta just kehitys ja näin voi tehdä yhdessä. Joo.
Ja näinhän me ollaan juteltu, että ekosysteemi on tämmöinen kehittävä entiteetti. Sitten kun alkaa olla kaupallisesti valmista, niin siihen tarvitaan se asiakas ja asiakasomistajuus. Ja Stefanilla on varmaan siihen muutama sana sanottavana. Joo, sen me ollaan huomattu tässä ekosysteemiajattelussa, että silloin, jotta se niin kuin onnistuu parhaimmillaan, niin pitää olla joku jolla on aito bisnesintressi niin kuin kehittää sitä järjestelmäkokonaisuutta. Ja se meillä on nyt esimerkiksi tässä, missä me tehdään yhteistyötä Wärtsilän kanssa tässä Hoflex E-hankkeessa, jossa meillä on tarkoitus tehdä vetyä, varastoida vety, ajaa se takaisin sähköksi silloin, kun sit sähköhinnat on kohdillaan. Ja ottaa vielä ylimääräinen lämpö talteen siinä prosessin aikana. Hyötysuhde siinä on aika heikko, mutta kuten on todettu, markkina niin kuin menee ylös ja alas ja sitä kautta on tarkoitus saada sitä kannattavuutta siitä. Yksi niin kuin pääidea tässä, ja mun mielestä meidän pitää yhä enemmän miettiä myös Suomessa, on se, että me pilotoidaan nyt tämä ratkaisu yhdessä Wärtsilän kanssa ja myös näiden muiden partnereiden kanssa, ja luodaan moottori, joka pystyy, ja ratkaisu, joka pystyy käymään 100% vedyllä. Ja silloin kun se onnistuu, niin silloinhan meillä on sitten niin kuin yksi uusi, varmasti hyvä vientituote myös niin kuin Suomessa. Eli tämän tyyppisiä yhteistyötä, joka luo myös niin kuin vientiarvoa, niin sehän on niin kuin todella tärkeä tässä kokonaisuudessa. Toinen asia, minkä Jero mainitsi tuossa, niin on hiilen talteenotto, ja meillähän on siihenkin liittyvä hanke käynnissä. Haluaisitko Stefan sanoa vielä siitä muutaman sanasen? No joo, siitä kuultiin, varmaan osa teistä kuuli ehkä siitä jo maanantaina. Sehän on tämä Westenergyn CCY-projekti, jossa tarkoitus on ottaa hiilidioksidit talteen Westenergyn savupiiposta, tehdä myös siellä vetyä erikseen ja sitten tuottaa metaanikaasua, jotka voidaan sitten käyttää raskaassa liikenteessä täällä niin kuin osana sitä prosessia. Sekin on osa niin kuin puhdistaa järjestelmää ja myös sitten luoda sitä tehokkuutta siihen. No, jos mietitään tätä niin kuin meidän tulevaisuutta, eli sähköistyvää maailmaa, jossa on niin kuin end-to-end vetyratkaisuja, systeemisiä ratkaisuja, meidän pitää huolehtia hiilen talteenotosta, niin sehän luo siis huomattavia mahdollisuuksia systeemiselle kehitykselle, ja sitä me teemme Energisampossa, mutta se luo myös huomattavia mahdollisuuksia yksittäisille yrityksille. Ja vaikka nyt tästä ei yritysesittelyä ole tarkoitus tehdä, vaan ekosysteemistä ja yhdessä tekemisestä puhutaan, niin miten te näette oman yrityksenne roolin tässä niin kuin systeemin murroksessa? Niin, kyllä Danfoss, jos katsotaan Danfossia kokonaisuutena, niin mehän ollaan komponentti, niin sanottu komponenttitalo, eli valmistetaan komponentteja. Ja joka kerta, kun meillä täytyy olla kuitenkin se systeemiymmärrys, että minkälaiseen systeemiin se meidän komponentti on tulossa. Ja siihen me tarvitaan partnereita, muun muassa VO on yksi hyvä esimerkki partnerista, että kun me rakennetaan isompia kokonaisuuksia, niin VO on käytännössä hyvin monta kertaa mukana näissä rakennuksissa. Energisammossa tietysti moni muukin yritys on yhtä lailla mukana. Mutta kun se meidän osaaminen on siinä yhdessä komponentissa, niin totta kai me tiedetään siitä todella paljon ja sen maailmasta, mutta se kokonaisuus rakentuu tämmöisten yritysten yhteistyöllä. Vähän niin kuin esimerkiksi Aurora Botnia seilaa nyt tätä Vaasa-Uumajan väliä. Niin siinä on hyvä esimerkki pilotista myös. Tai tämä CCU-projekti, mikä on mainittu, West Energy-projekti, niin mun mielestä se on todella hieno sektori-integraatiomahdollisuus. Siinä pystytään jätteestä tekemään vetyä, lämpöä ja käytännössä niin se jäte, mistä me ollaan valmiita maksamaan, että joku vie sen pois, niin joku pystyy tekemään siitä jotakin hyödyllistä. Juurikin näin. Ja nyt kun VEO mainittiin, niin ehkä me otetaan Timolta kommentit seuraavaksi. Joo, just niin kuin Olli-Pekka sanoi, niin mehän tehdään paljon yhteistyötä ja ollaan esimerkiksi näissä vetyprojekteissa integraattorina siellä myös mukana.
Ja se, minkä mä näen niin kuin vielä tässä niin kuin erittäin tärkeä, niin kuin jos katsotaan integraattorin näkövinkkelistä niin asiaa, niin kun meillä on tietysti jotain omia tuotteita, mutta me käytetään ABB ja Danfossia ja Hitachi ja muiden tuotteita, niin meillä pitää olla se systeemitaso ymmärrys ja sitten me saadaan nopeasti feedbackia sieltä asiakkailta ja sitä me joudutaan jatkuvasti sitten kehittämään yhdessä sitten niin kuin tuotevalmistajien kanssa, että siinä mielessä näen kyllä tässä niin kuin jos puhutaan energisamposta ja tämmöistä niin kuin yhteistyössä, niin näen tosi niin kuin hedelmällisen tulevaisuuden. Se yhdessä tekeminen, yhdessä oppiminen ja yhteisten ratkaisujen rakentaminen, niin se vaatii luottamusta. Ja tietysti niin kun mekään emme ole immuuneja sille, että jokaisella näistä yrityksistä on oma liiketoimintansa, omat kilpailijat ja oma, niin kun, sanotaan, niin kun oma business huollettavana. Niin, miten te navigoitte tässä niin kun kumppanien ja oman tekemisen niin kun, ristiaallokossa? Ja tämä on varmaan Stefanille tämä kysymys, koska te ette ihan suoraan kilpaile kenenkään kanssa. Mutta hallituksen puheenjohtajana niin se varmaan joudut tähänkin joskus kantaa ottamaan. Kyllä. Meidän kannalta niin kuin tärkeä rooli tässä ja minkä takia halutaan olla mukana on se, että me tietysti halutaan kehittää meidän järjestelmää kokonaisuutena, niin kuin me on vähän aikaisemmin käytiin läpi koko ketjua tuotannosta kulutukseen ja ne eri vaiheet, mutta sitten myös niin, että toimitaan tämmöisenä pilotointialustana tällaiselle uudelle kehittämiselle, koska nähdään niin kuin se arvo myös siinä, että silloin kun me ollaan etunojassa siinä uuden kehittämisessä, se on meille hyödykästä, mutta sitten se on myös näille meidän partnerille hyödykästä olla mukana ja luodaan lisää toivon mukaan sitten myös vientiä Suomeen ja sitä kautta vaurautta ja toivon mukaan meille lisää asiakkaita sitten loppupeleissä. No sitten kun mietitään tätä, ja kyllä mä Kenneth annan sunkin sanoa välillä jotain, en nyt oot saanut olla hetken rauhassa, mutta jos ajatellaan tätä niin sanotusti niin kuin systeemiä, meillä on tuotanto, meillä on kulutus ja sitten siinä välissä on energian siirto. Ja jotenkin tätä kokonaisuutta pitää niin kuin optimoida. Ja mä en yritä olla populisti, mutta kun kaikki puhuvat tekoälystä ja oppimisesta ja datasta ja näin päin pois, niin se lienee myös yksi suunta, johon olemme menossa. Ne teistä, jotka olivat aamupäivällä, niin kuulivat varmaan esimerkiksi ABB-veturista, jossa näitä asioita on niin kuin otettu tapetille. Samoin Wärtsilän veturissa käsittääkseni on myös tätä niin kuin optimointinäkökulmaa. Joo, niin kuin Stefan mainitsi, meillä on se yhteistyö EPV ja teidän kanssa tästä vetymoottoreista ja muun muassa se on erittäin hyvä tapa saada alkuun. Muuten kun me myydään voimalaitoksia, siellä on aika yleensä erittäin hirveitä penalty clauseja, jos sä et pysty siihen performance, mitä tämä on luvannut, sä maksat ja helposti se koko projekti menee miinukselle. Että sen takia kun sä teet uutta, sä tarvii joku tommonen partner, joka ei tappaa sua, vaikka sä et ihan pääse mihin sä oot luvannut tai pyrkinyt. Että sen takia pitää olla tämmöinen turvapaikka, missä sä voit vähän kokeilla uutta. Mä muistan vaan, kun mä olin Hitachissa, me tehtiin töitä Statoilin kanssa Norjassa, ja jos sä katsot nyt, melkein puolet maailman offshore expertise löytyy Norjasta, ja se on sen takia, että ne on kaikki päässyt kokeilemaan Statoilin kanssa. Ja että vähän sama tarvitaan lisää Suomessa, että me pystyy vähän harjoitella maan sisällä näitä Fingrid ja Gasgrid ja ehkä Fortumin kanssa, joka on melkein valtion yritys myös. Mutta lisää tämmöistä on hyvä, kun kokeillaan niin aitoja ratkaisua, eikä vain teorioita. Kyllä, mutta tietysti mähän olen siis kontrollifriikki, joten tässä kohtaa ei vielä mennä sinne Fingridin ja Gasgridin, se on vasta niin seuraavassa vaiheessa, ja täällä Hannu ja Olli odottaa pääsevänsä lavalle ja pääsevät kysymään niitä vaikeita kysymyksiä. Mutta oikeastaan ehkä sellainen asia, jota ajattelin tässä niin kuin viimeksi kysyä, että
tämä ekosysteemiasia ja yhdessä kehittäminen. Kaikki herrat, jotka ovat täällä lauteilla, ovat puhuneet siitä, että kuinka tärkeää se on. Mutta helppoahan se ei ole, ja sehän vaatii niin kuin luottamusta ja niin kuin kyvykkyyttä määritellä projekteja, toteuttaa projekteja ja viedä niitä eteenpäin. Niin mitkä ovat sellaisia vinkkejä, joita nyt haluaisitte antaa näille mahdollisesti täällä niin kuin yleisössä oleville ihmisille, jotka miettivät, että no, miten tähän hommaan pääsee mukaan, kun tämä vaikuttaa oikeasti aika kivalta? Niin, yhteistyöstä haluaisin mainita vielä sen verran, että tämä meidän Suomi AP käytännössä, niin yhteistyöllähän meidän täytyy tätä rakentaa joka tapauksessa. Meitä on 5,5 miljoonaa ihmistä täällä, se on yksi kaupungin osa Shanghaissa. Että kyllä se tarvii sitä tietotaitoa, näitä yritysten yhteistyötä. Ja mitenkä siihen pääsee mukaan, niin totta kai näiden yritysten kautta. Meillä ainakin Danfossilla, niin tänään viimeksi on kuullut palautetta henkilöltä, joka vasta tuli meille töihin, että ilmapiiri on erinomainen. No hän ei ollut vielä tottunut siihen ehkä, mutta ne on niin hienoja asioita kuulla. Totta kai ihmisethän vaihtaa työpaikkoja, niihin liittyy monia asioita. Ja mun mielestä niin Vaasassa, niin kuin Kennetkin mainitsi, hän on ollut 3 eri työnantajalla tässä töissä, niin tänne pääsee sisään, kun hakeutuu töihin näihin yrityksiin käytännössä. No Kenneth, sulla on nyt tätä niin kuin ensimmäisen käden kokemusta useammasta paikasta, jos nyt joku haluaisi päästä sisään tähän Vaasan skeneen tai niin kuin meidän Energisampo-ekosysteemiin, niin mitä sitten kannattaisi tehdä? Muuhunkin voi muuten ottaa yhteyttä, että sitä kauttakin voi sitten päästä. No, Wärtsilällä on tämä STH, tämä Partner Campus, ja siellä on tietyt tapat, mikä sä pääset mukaan siihen. Se on ihan niin kuin rakennettu sillä tavalla, että se pitäisi olla helppo tulla mukaan. Eikä ABB Hitachi on ehkä vähän vaikeampi täällä Vaasassa, kun ne ei ole oikeastaan suomalaisyrityksiä, vaan ne on Syyrikistä ja Japanista ja näin. Mutta se on mun mielestä, jos mä haluan testata jotain Hitachin kanssa, mä tunnen muutamat henkilöt siellä, niin kannattaa aina puhua ja ne viet sut eteenpäin. Että kyllä pitäisi rakentaa joku tommonen kontaktiverkko näissä yrityksissä. Mutta ehkä tämä niin teidän kautta, Stefanin kautta ja näin voisi helpottaa. Sanoin, että niin esimerkiksi tässä Hoflex E-hankkeessa, niin siellä me ollaan nyt vaiheessa, missä on niin ympäristölupahakemukset menossa ja investointipäätökset tehdään todennäköisesti loppuvuodesta, kunhan saadaan vaan kaikki palikat paikoilleen. Ja sitten tietysti tämä projekti sen jälkeen sitten lähtee käyntiin. Ja siinä kohtaa on hyvä kohta niin olla sitten eri toimijoiden mukana niin kuin toteuttamassa sitä tiettyä palaa siitä projektista. Eli kyllä se on mun mielestä näiden projektien kautta hyvin pitkälle on hyvä päästä sisälle ja mukaan. Joo, nimenomaan projektien kautta ja niin kuin meilläkin niin valtavasti alihankintaa ostetaan Suomesta ja ulkomailta, niin olla vaan rohkeasti yhteydessä. Ostetaan suunnittelua ja tuotteita ja sitten tosiaan tehdään myös niin kuin tuotekehitystä näissä projekteissa, mihin tarvitaan sitten erilaisia konsultteja ja osaajia. Eli mukaan pääsee, jos halua on, ja nyt teillä on tältä osin on naamat muistissa, että kehen ottaa yhteyttä. Meillä olisi nyt noin 10 minuuttia aikaa kysymyksille, jos teillä on kysymyksiä näille herroille, jotka ovat täällä. Mä tiedän, Antti, että sä palat halusta kysyä jotain aivan älyttömän kiperää, niin yritän nyt muotoilla se sitten silleen, että me osataan vastata. Mutta ehkä ennen kuin me mennään siihen kysymysosuuteen, niin tosiaan perustiedot Energisamposta löytyvät meidän websiteilta. Sieltä löytyy firmojen nimet ja yhteystietoja. Ja kuten sanoin, että jos on erityiskiinnostusta jonkun yrityksen kanssa lähteä yhteistyöhön, niin ainakin nämä herrat ovat aivan valmiina. Ja en nyt
voi olla käyttämättä tätä paikkaa mainostaakseni tätä meidän veturihanketta myös. Että totta kai näiden veturien mukana sinne tarvitaan yhteistyöyrityksiä, että ilman muuta olkaa yhteydessä. Joo. Mutta ehkä tässä vaiheessa niin kun muutama napakka kysymys. Ja Antti, sieltä voi nyt sitten aloittaa. Odota, kun saat ton mikin. Joo, kiitos Sari. Maksettu mainos. Oikeastaan mun kysymys on Jerolle. En saanut siinä chanssia vastata, mutta tiedän, että tämä porukka lavalla pystyy vastaamaan myöskin. Oli aikamoista vetyhypetystä ja mä oon niin ihan samaa mieltä, että vety on niin iso ratkaisun palikka. Yksi, mistä ei hirveästi puhuttiin paljon sähköstä. Mitä se sähköverkko, sähkön jakeluverkko, sähkösiirtoverkko ja sen rajoituksista ja siihen tarvittavista investoinneista oikeastaan Jero ei sanonut yhtään mitään. Ja itse asiassa niin tämä systeemin joustokin tuli pelkästään niin elektrolyysäreiden ylös- ja alasajosta. Onnistuuko se niin esimerkiksi paikallisella tasolla lainkaan? Että mitä jäi vielä sanomatta? Kerroit sen lopussa, että paljon jäi sanomatta, mutta olisiko tällä alueella jotain? Ja tietysti panelistit pystyy vastaamaan omalta ostaan ihan varmasti. No, kuka teistä haluaa hypätä Jeron saappaisiin vai laitetaanko Jero omiin saappaisiin? Niin tuosta säätämisestä, elektrolyyserin säätämisestä, niin sehän kyllä onnistuu, että se ei varmasti tule olemaan se ongelma. Ja se on varmasti järkevääkin, jos sitä justiin ajetaan tuulivoimalla, niin kuin mainitsin aikaisemmin ja Jerokin mainitsi omassa esityksessään. Että mä en näe sitä säätöä niin suurena, se riippuu siitä, että mikä sitä säätää enempikin. Että minkälainen tehoelektroniikka siellä on taustalla käytännössä. Mutta sitten se siirto-osuus jäi nyt vähän niin kuin vastaamatta, että ottaisiko siitä nyt sitten niin kuin Jero mikin vielä käteen ja palaisi lauteille? Okei, en katsonut siirtoinvestointeja. Nehän on niin kuin jos katsotaan, että mihin laitetaan investointeja näitä konsulttiraportteja, niin siirto on aika merkittävä siellä. Lähinnä tämä mun esitys oli enemmän keskitty siihen vetyyn ja vedyn tuotantoon sitten ja mikä se rooli on ja mikä on sähkön rooli. Et kyllä tarvitaan varmasti näin ja tosiaan se, että jos noin meidän energiamalleja, mitä me Kristianin kanssa on jutellut sitä, niin hänen niinku, yleensä se ajatus on ollut se, että on se sitten vedyn osalta tai sitten on se sitten niinku erityisesti sähköosalta, niin yleisesti ottaen se alueellisesti se on kannattavampaa tuottaa paikallisesti sekä sähkö että se vety, kuin että siirtää kovin pitkiä matkoja. Alue voi olla sellainen 1000 kilometriä kanttiinsa ja keskimäärin niin kuin näissä energiamallinnuksissa noin niin se alueiden välillä se energian vaihdanta sähköinen on ollut noin 20%, eli siihen me tarvitaan sitten näitä. Ja tietysti sitten jos tehdään off-grid tuulivoimaa, niin me tarvitaan siirtoa vetynä tai tuulena, että kyllä se merkittävää on. Mutta en ole siirtoihminen siinä mielessä. Joo, sama juttu, en ole siirtoihminen, mutta sähkön jakeluverkkoihminen, sielläkin tarvitaan investointeja. Oikeastaan aina oppii jotain uutta, että oli tosi makeaa, että ei ole power to X-taloutta tai vetytaloutta, vaan on sähköstä jotain talous. Se oli mun mielestä tämän päivän oppi. Hienoa, kiitos. No nyt kun Antti on tämän maksetun kysymyksensä kysynyt, niin olisiko jollakin muulla jotakin kysyttävää? Hannu. Tuohon siirtokysymykseen voi kyllä vähän kommentoida myös, mikä oli ihan hyvä näkökulma, mutta kysymys, mikä minulla oli mielessä, oli se, että nyt kun on tullut näitä kansallisia, voi sanoa, että tässä on pikkusen tämmöinen niin kuin valtiokapitalismi syntynyt tämän asian ympärille, että vähän aikaa sitten tuli vastaan, että muistaakseni Alankomaat aikoo panna 6-7 miljardia tähän kehitykseen niin kuin tämmöistä julkista rahaa. Samoin tiedämme, että Yhdysvallat suunnilleen saman verran miljardeja, mitä Suomessa miljoonia. Niin millä tavalla te näette tämän tilanteen, että mitä se tarkoittaa niin kuin teidän kilpailukyvylle ja tälle, että millä tavalla tässä pitäisi edetä? Ja jos me saa päättää, mitä me teemme näillä 6 miljoonalla. Se mitä nyt, ainakin mä oon nähnyt, että ne rahat menee helposti tämmöisen yleiskonsulttistadille, joka tehdään vaan jotain
joka olisi, joku pitäisi tehdä jotain. Että jos ne saa ne rahat vähän niin kuin tarkennettu, joku tietty, kehitetään jotain, mitä on joku arvo, että pystyy myydään, että tuodaan ne rahat vähän enemmän siihen, että saadaan joku tämmöinen tuote, joka pystyy viedä Suomesta. Se, miten se tehdään, mä ymmärrän, että ei valtio voi tukea niin kuin joku tietyn yrityksen tuotekehitys, se menee varmasti liikaa. Tämä on varmasti vähän hankala, että rahat laitetaan siihen oikean paikan, mutta silti ei niin kuin annetaan niin kuin lahja sinne yritykselle. Että mulla ei ole mitään hyviä keinoja tuolla, mutta se on varmasti se ongelma. Niin ehkä yksi sellainen ajatus tuon ympärillä, että silloin kun rahat on naftisti käytössä, niin kuin tuossa otit esille, niin varmaan aika usein pienemmissä yrityksissä, erityisesti startup-yrityksissä, päästään niin pitkälle, että saadaan se idea ja saadaan se teknologia kehitetty, mutta sitten se seuraava vaihe on yleensä se aika hankala, ja miten siihen saada sitä vivutusta, että se on tämmöinen niin business driven, niin se on varmaan se yksi tärkeä siinä, että kun ne on tiukoilla ne rahat, niin silloin pitää käyttää niin kuin viisaasti, vähän niin kuin business driven. Niin ja tuohon voisi lisätä vielä sen kompetenssin kasvattamisen, että kyllähän sillä rahalla pitäisi pystyä kasvattamaan suomalaista osaamista. Ja silloin kun osaaminen kasvaa, ymmärrys kasvaa, ja ymmärrys kun kasvaa, niin tuotteet paranee. Ja tuotteet kun paranee, niin markkinaosuuskin yleensä paranee, että tätä kauttahan se käytännössä menee. Ja jos nyt miettii niitä keskusteluja, joita olemme käyneet tuossa Energisampossa tämän yhteiskehittämisen tiimoilta, niin ihan ensimmäinen asia on toki ymmärtää se asiakastarve, eli mitä pitäisi kehittää ja kuka olisi se niin kuin primäärinen asiakas, jolla on tarve. No sitten seuraava asia on tietysti se, että organisoidutaan sen niin kuin kehittämisen ympärille, ja sehän on se, mitä me tällä porukalla tehdään. Ja siinä voidaan puhua sitten vaikkapa niin kuin arvon luomisesta, mutta sitten kun tullaan siihen kaupalliseen, eli arvon ulosmittaamiseen, niin se on itse asiassa sellainen asia, että monesti, esimerkiksi nyt tänä päivänä, kun puhutaan vetyekosysteemistä, niin pystytään arvioimaan niitä niin kuin arvon tuotannon mekaniikkaa. Mutta se arvon ulosmittaamisen mekaniikka, niin meidän pitää ehkä tässä kohtaa niin kuin uskoa, että se tulee, ja niin kuin pyrkiä ymmärtämään, että mitkä ovat ne niin kuin tärkeimmät driverit. Ja oikeastaan tästä pääsemmekin sitten siihen, että kun me olemme tässä niin kuin systeemitaloudessa, niin eihän tätä keskustelua voida käydä vaasalaisin voimin, eikä pelkästään näiden lavalla olevien yritysten voimin, vaan me tarvitaan tähän nyt vähän niin kuin lisäväriä, ehkä tälle keskustelun teemaan liittyen. Yritetäänpäs nyt sitten niin kuin kasvattaa sitä jännitettä. Ja olkaa hyvä, nouskaa ylös, hyvät herrat. Eli nyt siirrytään tämän ohjelman ehdottomasti jännittävimpään vaiheeseen. Ja tässä kohtaa voitaisiin vaihtaa myös toi niin kuin slaidi, eli te voitte jäädä tänne tällä tavalla niin kuin nätisti riviin. Ja tänne minä kutsuisin sitten Hannu Linnan Fingridiltä, sitten Olli Sipilän Gasgridiltä, Mia-Petra Kumpulanatrin, jolla on ilo edustaa meitä EU-parlamentissa. Ei, ette saa istua. nyt seistään. Ja Markku Kivistö Business Finlandilta. Ja tätä osuuttahan... Niin, siis tässä nyt otetaan puolia, ja tätä osuuttahan ei ole harjoiteltu, eli mä oon ihan yhtä jännittynyt kuin te kaikki muutkin. Mä en tiedä, oletteko te jännittyneitä, mutta näytelkää nyt edes siltä, että tämä on mukavaa. Eli me pääsemme nyt yleisönä seuraamaan tämmöistä jännittävää vuoropuhelua, jossa noin 20 minuuttia meidän vieraamme saavat nyt kuultuaan Jeroa siitä, että miltä energiatoimialan tulevaisuus näyttää, ja kuultuaan, mitä kaikkea jännittävää meillä on Energisampossa täällä niin kuin työn alla, niin te saatte nyt kysyä ihan mitä haluatte. Paitsi ehkä kengän numero ja lempiruokaa, ne jätetään tuonne sitten niin kuin hamaan tulevaisuuteen, mutta energiaan liittyen
kiperiä kysymyksiä. Mä ehkä kysyisin, että kuka haluaa aloittaa? Joo. Mennäänkö naiset ensin? Joo, onko mä kiintiönainen? Mutta kiitos jälleen kerran, mukava olla täällä. Ja mä ajattelin, että kun tunnen ihmisiä ja teillä on aika kirjava porukka, että mitä voi kutsua vai kysyä ja laittaa, niin mä kysyn, ja linkitän oikeastaan Jereltä kuuleman, että ollaanko me valmiita energialoikkaan? Me ollaan hivuttauduttu ja tehnyt Suomena paljon ja totuttu vain kehumaan, miten hyviä me ollaan. Mutta sitten tulee uusia. Ja Suomella on ikäviä kokemuksia myös siitä. Mä tunnetaan kaikki Nokian kännykät ja yhtäkkiä ei ollutkaan, koska korkealtakin voi romahtaa. Kuinka paljon teidän yrityksissä mietitte sitä tämmöistä loikkaa? Et mä niin kun vielä mainittiin, että nyt meillä tehdään metaanibussia. Mulla on käsissä komission ehdotus, että vuonna 2030 tai 40 ja siitä vielä eteenpäin, niin raskaasta liikenteessä pitäisi olla 90% sähkötöntä, mutta parlamentissa moni haluaa, että se pitäisi olla 100%. Koska justiin kuultiin hinnat ja luku, ja Kalifornia on jo tehnyt näin. Niin tämä on esimerkki, Nokian kännykät on esimerkki, aurinkopaneeleissa hävittiin vähän tuulivoimastakin, Vaasasta myytiin erinomainen tuulimylly, tai niin kuin mun isä, joka on kokkiopettaja, sanoi, että osaatko tehdä paremman hampurilaisen kuin McDonald's? No myy se. Eli niin kuin aina vedäänkö paraskaan. Miten te ajattelette, että me ollaan valmiit tähän teknologialoikkaan? Vaikka Yhdysvallat Iralla pistää rahaa paljon, koska ne ei halua jäädä jälkeen ja ne on jäljessä. Niin haastasin tällaista, onko meillä kädessä jotain stranded assetteja vanhoja, ja me ei pystytä tehdä loikkaa, vai pystytään tekemään, ja mun mielestä se loikka tarkoittaa sitä, että ollaan päästöttömässä, ei vain vähän paremmassa kuin ennen. Kiitos Mia-Petra. Mä en tiedä, oliko tämä ollenkaan mitä haluttiin. Mun mielestä tämä oli just sitä, mitä haluttiin. Eihän me nyt noita poikia helpolla päästetä, eihän. Eli kuka haluaa aloittaa tähän erittäin relevanttiin ja ei niin helppoon kysymykseen vastaamisen? No jos mä aloitan, mä ehkä palaan siihen, mitä mainitsin tuossa aikaisemmin, että kysyt, että ollaanko valmiita. Varmaan ollaan valmiita, tai ainakin halu on kova, ja niin kuin meilläkin, niin tilauskanta kasvaa kovasti, ja aika paljon fokusta menee niin kuin niihin niiden projektien selviytymiseen. Se haaste, mikä mä näen tällä hetkellä, että me saataisiin se loikka tehtyä, niin on se osaava työvoima. Ja sen kanssa me todella kipuillaan niin kuin tällä hetkellä. Niin kuin jotenkin tuntuu siltä, että vaikka mekin nyt perustetaan haarakonttoreita Suomeen ja me ollaan enemmän tässä Pohjoismaissa, niin se ei riitä. Et me tarvittaisiin kyllä niin kuin rajusti osaavaa työvoimaa, ja mä näen, että se on ehkä, jos katsotaan nyt niin kuin meidän integraattorin näkövinkkelistä, niin mä näkisin, että ehkä se tällä hetkellä se suurin pullonkaula niin kuin tuohon loikkaan. Joo, mä näin sen riskin mitä sä sanot, että joku halusi, että se 90% ei riitä, se pitää olla 100% hiilidioksidivapaa. Ja jos yritetään liikaa ja laitetaan tämmöinen säännöt, joka on mahdottomuuksia, sitten se helposti tekee paljon huonompaa. Tämä energy transition, se pitäisi tehdä hitaasti. Ja jos yritetään niin kuin liikaa äkkiä, riski on, että ne muut maat menee ohi, kun sähkön hinta ja tuotanto menee niin kalliiksi. Ne viimeiset prosentit on niin kalliit, että mun mielestä se on iso riski. Eli jos mä nyt tulkitsen oikein, niin Timo sanoo, että jos meillä olisi ihmisiä, niin loikattaisiin, ja Kenneth sanoo, että ei me oikeastaan haluta loikata, me halutaan hiipiä. Mutta mitä sanoo Olli-Pekka ja Stefan? No mä sanoisin siihen oikeastaan niin, että joo, mä Kennethin kanssa siinä mielessä samaa mieltä, että se viimeinen 5% tekeminen sähköiseksi, niin se varmaan on se suurin loikka. Et se kaikki vaikeimmat applikaatiot siellä, niin se 5%, niin se on se vaikein homma. Ja kyllä mä näen, että maailmasta tulee jonain päivänä sähköinen, ja me ollaan siihen itse asiassa valmiita siltä osin, kun voidaan olla, koska mun mielestä maailmakaan ei ole vielä valmis siihen, että se on täysin sähköinen. Jos me ruvetaan miettimään esimerkiksi polttoaineen kulutusta tänä päivänä, se, että me korvataan vedyllä kaikki diesel,
polttoaineet esimerkiksi, mitä maailmassa käytetään, niin me tarvitaan todella paljon sähköä. Ja siinä mielessä Suomi on etulinjassa, koska meillä on täällä, onko 95% puhdas sähköntuotanto jo, ja tuulivoimaa on tulossa kovaa kiihtyvää tahtia lisää. Eli tämä mun mielestä niin Suomen etu on just tämä, että meillä on sitä, mitä muut haluaa, ja Keski-Euroopassa sitä ei tällä hetkellä ole. Vaikka niitä tuulimyllyjä siellä Saksassa onkin paljon, niin siihen kansakuntaan nähden meillä on paljon energiaa täällä. Eli meillä on valmiudet mennä Keski-Euroopan mäkiviikolle ihan kuin tyhjää vaan. Meillä on paremmat valmiudet kuin monella muulla. Kyllä mä jaan osittain sen huolen, mitä Hannu tuossa nosti esille, että kyllä tämä energiajärjestelmä nyt jatkossa menee hyvin niin kuin kapitaali-intensiiviseksi tai investointi-intensiiviseksi. Sehän vaatii rahaa ja vaatii paljon. Ja kysymys on tietysti, että onko meillä sit sitä niin kuin, tai riittävät hyvät kanavat tai tukimahdollisuudet niin kuin, paikallisesti EU:hun ja muuta, joka sitten pystyy niin kuin sitä niin kuin tekemään. Ihan esimerkkinä mä luin yhden artikkelin, missä Ruotsissa noin puolet Ruotsin tuulivoimasta omistetaan Kiinasta. Ja tässäkin tämä omavaraisuus on niin kuin hyvin tärkeä. Pitää myös jatkossa kiinni, kun me tästä lähdetään niin kuin eteenpäin ja investoidaan, että ei pääse käymään niin kuin siihen suuntaan. Me tiedetään just, mitä nyt on käynyt niin kuin Venäjällä ja muuta. Niin, jotta vältetään tämmöisiä skenaarioita sit pitkässä tulevaisuudessa, niin siitä pitää huoli. Mm. Eli kun loikataan, niin pitää tietää, miten lämmintä vesi on, ettei tule yllätyksiä. No, mä arvasin tämän, että heti kun ruvettiin puhua rahasta, niin Markulla alkaa olla kysymyksiä. Joo, eli rahasta puhutaan ja justiin nämä tukipolitiikka, nyt nähdään, että maailmalla tämä kilpailu on tukien määrässä, niin puhutaan niin kuin sadoista miljardeista. Euroopassakin laitetaan niin kuin teollisuuteen. No Suomessa on tietysti, me ollaan Business Finlandin kautta, ministeriön kautta laitettu rahaa myös näihin hankkeisiin, mainitsitte monetkin niistä, niin tämähän on myös vähän tällainen niin kuin munakana. Eli voisi kysyä myös toistepäin, että mitäs niillä rahoilla nyt sitten, mitä on julkista tukea laitettu teidän hankkeisiin, niin mitä niillä on saatu sitten aikaiseksi, koska toisaalta, että kun niissä saadaan hyvä aikaiseksi, niin sehän pitäisi sitten vivuttaa, että maasti luotaisiin myös mahdollisuuksia, ei pelkästään paikallisesti, mutta myös sitten etenkin niin kuin EU-rahalle tulee Suomeen suuntaan. Kiitos. No joo, mä voisin aloittaa vastaamisen tähän. Niin, tähän veturihankkeeseen liittyen, niin totta kai se, mitä meillä on rahaa sieltä tulossa, niin se menee juurikin siihen tuotekehitykseen, sen vaasalaisen kompetenssin kasvattamiseen, suomalaisen kompetenssin kasvattamiseen. Ja se voi tarkoittaa sitä, että ulkomailta tulee myös henkilökuntaa, totta kai. Ei tämäkin on pieni kaupunki kuitenkin, ettei täällä ole joka alan osaajia, että meidän on myös pakko katsoa muualle. Ja tämä on mun mielestä Suomelle myös hyvä asia, koska me saadaan erilaisia ihmisiä ympäri maailmaa tänne tekemään sitä tuotekehitystä, parantamaan niitä tuotteita, niin kuin sanoin äsken, että rahaa kun menee tuotekehitykseen, tuote paranee, tuotteen markkina todennäköisesti kasvaa ja silloin myös se vienti kasvaa. Eli tämä on niin koko Suomen etu ja tähän me ainakin Danfossilla pyritään, että meidän veturirahat käytetään erilaisten tuotteiden, jopa vähän niin kuin uusi sukupolven kehittämiseen, että päästään niin paremmin matkaan tulevaisuudessa uusilla tuotteilla. Mä voisin jatkaa tuosta, jos puhutaan tuosta HFLEX-hankkeesta, joka tehdään nyt sitten yhteistyössä ja myös EPVn kautta, niin siellähän oikeastaan se lopputuloshan toivon mukaan tulee olemaan sen, että meillä on päästötön joustotuote ja meillä on niin semmoinen kone, joka pystyy ottamaan 100% vetyä, jolloin tavallaan puhdistetaan Suomen järjestelmää, mutta sitten myös puhdistetaan ja luodaan niin vientimahdollisuuksia, että se nyt on yksi sellainen aika konkreettinen esimerkki, miten tämmöisellä yhteistyöllä voidaan niin kuin saada todella hieno vivutus aikaan ja aika suurikin markkina. Ja mä vielä palaan tuohon tuotekehitykseen, eli meillä on yksi hanke, missä te olitte mukana ja avustamassa ja rahoittamassa ja kehitettiin tämmöinen hybriditurbiinisäätäjä, mikä sitten erityisesti niin kuin tiettyjä vesivoimalaitoksia saadaan niin kuin tähän reservisäätöön mukaan.
ja ilman sitä rahaa niin me ei olisi sitä tuotetta saatu. Nyt se on justiin saatu pilotoitua, meillä on patentti nyt siitä haussa ja nyt on tarkoitus sitten lähteä niin kuin vientiprojekteihin sillä. Niin, täällä huoli. Joo, ne veturirahat, ne menee mun mielestä hyvän lopputulokseen, että me Wärtsilässä me on pystynyt sitten laajentaa se R&D kehittämään näitä vetymoottoreita tämän kautta, että se on riittävän hyvä, että sä saat jotain aikaan. Näitä pieniä tukia helposti menee tuohon, ei mitään, että se on. Eli riittävän isoja tukia kai oli se, että hyvän tarkoitukseen menevät patentteja syntyy ja uusia tuotteitakin. Joo, mulla olisi Olli, ole hyvä. Joo, kiitos. Sipilä oli Kääskit Finlandin ja Kääskit vetyverkkojen toimitusjohtaja ja entinen Vaasan yliopiston opiskelija, eli nykyinen alumni, eli erittäin mukava olla täällä. Ja mulla oli myös tuohon rahaan liittyvä kysymys. Mulla jäi vähän epäselväksi tuossa, että miten te teette tällä niin kuin energiasammulla rahaa sitten, kun se lähtee breikkaamaan. Ja ehkä jos kysyn vähän niin, että vaatiiko tämä siltä, että kun varmasti aiotte tehdä tällä rahaa kukin tavallaan, että jokaisen pitää muuttua Nokia-analogiaa käyttäen niin kumisaapasvalmistajasta kännykkävalmistajaksi, vai onko tämä inkrementaalinen muutos teidän nykyiseen? Miten te kuvaisitte? Pystyykö tällä tekemään rahaa tällä muutoksella? Meidän primääritavoite niin tällä ekosysteemillä ei ole tehdä rahaa tällä hetkellä, vaan meidän primääritavoite on tehdä yhteistä kehitystä, jolloin me tehdään kehitystä nopeammin ja paremmin kuin jokainen tekisi niin kuin yksistään. Mutta tietenkin kun se tuote on valmis tai se yhteinen niin kuin kehitys on valmis, niin silloinhan tietysti on tarkoitus tuottaa vientiä siitä, mutta silloin jokainen yritys vastaa siitä ja muut supporttaa. Eli ei ole tämmöistä niin kuin ekosysteemimyyntiä niin sanotusti, vaan se tehdään sitten jokaisen osanottajan niin kuin kautta. Onko tuo jopa niin kuin mahdollisuus sinänsä, että ei tule sellaista kilpailutilannetta sitten nimenomaan. Ja tämä on myös konsepti, joka oikeastaan on kehittynyt tässä vuosien varrella, että meillä oli ihan alkaa päälle ehkä just suuri visio, että tehdään jotain yhteistä myyntiä ja ehkä se joskus tulevaisuudessa, pitkässä tulevaisuudessa voikin olla niin, mutta ei tällä hetkellä. Mä en voi olla nyt tässä kohtaa puuttumatta tähän asiaan, koska tämä ekosysteemien johtaminen on jollain tavalla niin kuin mun leipälaji. Ja me ollaan siis Energisampossa käyty hirveän paljon sitä keskustelua, että mitä se yhteiskehittäminen tarkoittaa ja missä se arvo sitten ulosmitataan. Ja nimenomaan ajateltu näin, että näiden systeemitason pilottien kautta me voimme koeponnistaa sellaisia teknologioita ja ratkaisuja, joita ei voitaisi koeponnistaa yhden yrityksen toimesta. Mutta sitten kun siirrytään sinne kaupalliseen vaiheeseen, niin sitten siellä on semmoinen ikävä asia kuin kilpailulainsäädäntö. Ja ei meistä kukaan kartellisyytöksiä halua, vaan silloin on selkeämpää, että joku ottaa liidin. Ja silloinhan tietysti veturiyrityksille, joilla on globaali presenssi, niin on hyvin tärkeä rooli siinä kaupallistamisessa. Anteeksi. Nyt käytin teidän kallista aikaanne, mutta nyt varmaan Hannulla on sitten vuoro. Itse asiassa Olli kysyi mun kysymykseni. Mä olisin lähestynyt vain siitä kautta, että onko niin strategia valmis tähän muutokseen, että kuinka paljon pitää säätää, ja sehän oikeastaan tuli tuossa käsiteltyä, että mä skippaisin tämän ja säästän aikataulun. Selvä. Eli sitten toiselle kierrokselle. Mä oon pyytänyt jokaista valmistelemaan 1-2 kysymystä ja toivottavasti ei vielä pankki ole tyhjä, eli nyt on vielä parille kysymyksille aikaa. No mä heittäydyn nyt yleisön saappaisiin ja kuluttajapuolelle. Onko energiaa tulevaisuudessa halvempaa vai kalliimpaa? Toi on tietysti voin aika... siihen vähän laittaa, että sitten kun tuli tämmöisiä energiakriisejä, joita ei koskaan pitänyt tulla, niin tuli sitten, että jos ei keksi muuten vastausta, niin voi spekuloida sitä puolta. Kyllä. No siis kyllähän jos katsoo tosi pitkää tähtäimellä, niin kyllä oma uskomus on, että se on halvempaa. Ja se tulee niin kuin siitä, että kun se polttoaine ei yhtä paljon maksa kuin se on maksanut aikaisemmin, tavallaan se puoli. Sitten tietysti riippuu korkokustannuksista ja siitä puolesta, miten se puoli menee. Nythän se on vähän niin kuin menossa yläsuuntaan, mutta noin niin kuin kokonaisuutena niin näkisin kuitenkin näin. Se toisaalta, mitä tulee
todennäköisesti tapahtumaan ja on jo tapahtunut, on se, että vaihtelu niin kuin lisääntyy juuri tästä samasta syystä. Eli silloin kun tuotanto ja kulutus ei aina ihan matchaa, niin silloin hinnat vaihtelee aika paljonkin aika lyhyessä ajassa. Mutta jos keskimääräistä kysytään, niin mä veikkaisin mun 5 senttiä tuohon suuntaan. Hei, nyt kun mentiin tähän linjoille ennen kuin jatketaan, niin tämmöinen yleisökysymys. Kuinka monella on pörssisähkö? Mielenkiintoista. No niin, jatketaan. Jos mä lisään vielä toi sähkön hinnasta, mä en tiedä, mutta sama niin kuin Stefan sanoi, vaihtelut tulla kasvamaan. Että se sähkö on halpa, kunnes se on erittäin kallis, kunnes se ei ole. Että mä näen sen riskin, ja jos me ei antaa näitä investointisignaalit näillä, joka rakentaa näitä reserve power plants, meillä voi olla sähköpulaa, että se puuttuu Suomessa, että kaikki vaan rakentaa sitä baseloadia, mutta sitten nämä muutamat päivät, tunnit per vuosi, ei kannata rakentaa niitä, mutta kaikki tarvii niitä. Jos mä kysyn yhden, niin eli tämä murros tähän vaatii ihan valtavasti uusia osaajia. Ja Suomessa todennäköisesti ihan kaikki ei riitä tähän. Niin konkreettinen asia, mitä te olette tekemässä nyt, että me saadaan ulkomaalaisia osaajia Suomeen? Niin mikä on sellainen konkreettinen asia, mitä teette yrityksissänne? Jos mä aloitan, tämä ei ole mitään uutta Wärtsilällä. Meillä on ollut intialaiset talossa täällä Suomessa ihan niin kuin 20 vuotta ja näin, että se toimii erittäin hyvin ja sitten me saadaan ne joka osaa niin omat maat. Jos me myydään Afrikaan ja meillä on afrikalaiset täällä, se auttaa paljon ja näin, että se on vaan hyvä. Joo, kyllä Danfossilla meillä myös, niin jos katsoo tehdasta ihan, niin siellä on tuotantolinjoja, jotka on muun muassa ukrainalaisia. Henkilöitä on tällä hetkellä tehtaalla paljon. Kielen kanssa tietysti on väriläiskä siinä, että jos eivät pysty kommunikoimaan englanniksi, mutta meillä on osa, jotka pystyy kommunikoimaan sitten paikallisella kielellä. Että se kuva, mikä minulle heistä esimerkiksi on jäänyt, niin on se, että on hyvin positiivinen, että siellä on työmotivaatio todella korkealla. Ja tämä on mun mielestä hyvä juttu meidän tehtaan kannalta, mutta koko Suomen kannalta sinänsä, että me saadaan sitä kompetenttia porukkaa, jolla on motivaatiota tehdä myös työtä. Että se on mun mielestä yhtä tärkeä kuin se osaaja. Jos ei hänellä ole motivaatiota, niin ei hän ole myöskään kovin iso osaaja siinä vaiheessa. Tähän mä voisin kysyä jatkokysymyksen tähän just osaamiseen, että onko Suomi niin kuin hyvä paikka ihmisille ja yrityksille tulla? Vai hävitäänkö me jollekin, että kaikki menee jonnekin mielenkiintoisempaan maahan tai kaupunkiin tai jonnekin muuta kuin Vaasa tai Suomi? Onko meillä mitään mahdollisuuksia? No ilmastoa ja verotusta kun otetaan huomioon, niin kaikki on hienosti. Se ilmastokin nyt täällä tänä kesänä ollut ihan ok suhteessa johonkin no nyt on jo todella hyvä. Joo. Vielä ehkä se, mitä mä oon kuullut ainakin meidän ulkomaalaiset on, että se on, mitä ne kaipaa on lapsille englanninkielinen koulut ihan niin kuin yläasteen kautta, mutta se on ehkä se ollut yksi asia, mitä puuttuu. Mutta muuten monet näitä, joka tuli Wärtsilään niin kuin Intiasta aikoinaan, yksi näistä tuli meidän president koko Energy Solution, että ne on myös pystynyt kasvaa ja saa niin kuin ihan nämä korkeat positiot Wärtsilän sisällä. Mä vielä yhden asian. Toi etätyö on aika semmoinen mielenkiintoinen asia, mitä me tällä hetkellä mietitään. Ja koronan jälkeen, jos katsotaan näitä meidän Suomessa olevia konttoreita, niin 25% henkilöstöstä tuli takaisin enää niin kuin konttorille töihin, eli kaikki jäi etätöihin. Niin nythän me tehdään töitä paljon ja mietitään, että miten me voitaisiin tätä niin kuin miettiä sitten niin kuin enemmän globaalisti ja hyödyntää ja saada niitä huippuosaajia sitten, jotka tekisivät sitten tuolta jostakin Itä-Euroopasta tai Euroopasta tai jopa kauempaa. Ehkä palaan lyhyesti tuohon, mikä nousi esille tuohon, että kaikki tarvitsevat energiaa ja myös semmoisena hetkenä, jolloin se tuotanto ei tahdo riittää, mikä tuli tuossa esille. Ja läpi elämän olen ihmetellyt sitä, että kun Wärtsilä toimittaa ympäri maailman joka puolelle laitteitaan osaksi sähköverkkokokonaisuutta,
Ja Suomi, joka on kotimaa näiltä, niin täällä niitä ei ole ainuttakaan tämmöisessä jatkotuotannossa. Että mikä tässä on niin vikana ja mitä sille pitäisi tehdä, koska jokainen kuitenkin sen tarvii ja aikooko Wärtsilä vielä iskeä tähän asiaan? Erittäin hyvä kysymys. Ja mä kuulin nyt, että tämä uusi hallitusohjelma on joku lause tästä, että ne meinaa nyt katsoa, miten me voi tehdä sillä jotain. Ja Wärtsilästä meillä on oikeastaan kolme asiaa, joka pitäisi saada kuntoon. Ensimmäinen on se investointisignaali, että Esa Vaasan sähkö EP on niin kuin pystyy ostamaan niitä ja varmasti tienaa jonkunlainen raha niistä. Se on numero 1. Toinen on ehkä ne emissiot. Jos joku laitos, joka ajaa sanotaan 50 tuntia vuodessa, et sä voit laittaa niin samat emissiovaatimukset näille. Se tulee liian kalliiksi. Ja sitten ehkä kolmas toi, että se kaasuverkko sitten, kun ne on kaasulaitokset, pitää ehkä olla joku sopiva paikka lähellä näitä LNG-terminaalit tai jotain, mutta kaikki on ratkaisevaa, mutta se on jos on taho. Ja saanko mä tuohon kommentoida ihan kysymykseen? Ihan 2 viikkoa sitten Saksa julkisti päivitetyn vetystrategian. Ja siellä oli suunnitelmissa, niin oli 4000 megawattia, eli 3 Olkiluoto 3 verran suurin piirtein tämmöisiä verkon stabilointimoottoreita vedyllä käyviä suuntaan tai toiseen sähkötuottavia, niin toi kuulostaa aika hyvältä markkinalta, mitä äsken puhuitte tästä vetymoottorista, mitä testataan. Että aika isoja mahdollisuuksia. No se, mihinkä viitattiin tässä, oli tämä tehomarkkina, mikä nyt siellä hallitusohjelmassa tosiaan on mainittu, että sitä pitäisi tutkia, että onko mahdollisuutta semmoista saada aikaan. Eli sehän tehomarkkina tarkoittaa sitä, että silloin tuottaja saisi maksua myös silloin, kun ei tuota, vaan siitä, että on niin kuin valmis tuottamaan, jos tarve tulee. Eli joku tämän tyyppinen mekanismi, mutta toihan on vielä niin kuin tutkimisvaiheessa, mutta varmaan ajaisuus tähän suuntaan, että näitä sitten tulisi enemmän. Hyvä. Mä luulen, että tässä vaiheessa tämä niin kuin ensimmäinen osuus on tapeteltu. Ja kiitos teille, te ette ollut kauhean ilkeitä. Kysymykset oli, sanotaan, niin kuin riittävän vaikeita. Ja mun täytyy sanoa, että on niin kuin Mia-Petran ihan ensimmäinen kysymys, että tehdäänkö loikka vai hiivitäänkö, se herätti ajatuksia. Mutta nyt seuraava vaihe on siis roolit kääntyvät toisinpäin. Eli nyt me, eli Energisampo, saamme kysyä vastaavanlaisia kiperiä kysymyksiä teiltä. Oletteko te nyt valmiita? No, kukas haluaa aloittaa? Mä voisin aloittaa. Mä voin vaikka aloittaa Ollilta ja Hannulta. Ja teillähän on tollinen yhteistyö tuossa menossa. Tosiaan valtavan hienoja investointeja ja suunnitelmiahan nyt on menossa sekä Fingridillä että Gasgridillä. Voisitteko vähän ihan lyhyesti kuvata niitä ja mitkä on tavallaan ne seuraavat stepit ja miten me saadaan se yhteistyö siinä toimimaan ja lähinnä myös pystytäänkö me luomaan jotain tämmöistä vientimahdollisuutta vastaavalla tavalla kuin Energisampo-konseptissa on nyt niin kuin mukana oleville yrityksille, suomalaisille yrityksille, teknologiaan tai osaamiseen. Jos mä aloitan vähän, niin kuin monet ei välttämättä tunne Gasgridia niin hyvin, ja joku voisi nähdä, että se on kaasuverkko- ja infrayhtiö. Ehkä se on sitäkin, mutta mä itse näen, että sekä Gasgrid että Fingrid, niin me ollaan enemmän tämmöisiä niin kuin riskin vähentämisyhtiöitä, investointien vähentämisyhtiöitä, kauppapaikkayhtiöitä. Ja tähän mennessä nämä, niin kuin tuossa Jerokin esitti, että on ollut liikenne ja lämmityssektori ja teollisuus ja sähkön käyttö monessakin, niin ne on ollut aika semmoisia niin kuin siiloja. Ja nyt kun tämä kaikki vaatii, että kaikki integroituu ja yhdistä, niin me ollaan Suomessa jo tähän mennessä oltu monta kymmentä vuotta hirveän integroituneita verrattuna muuhun maailmaan. Et meillä on etulointiasema tässä. Ja tämä, kun me otetaan vielä paremmin, kun nämä integroituu, niin hyödynnetään tai juostaan yhä kovemmin, niin mä näen siinä semmoisen, en tiedä onko siinä konseptissa meille vientimahdollisuutta, mutta ainakin niin kuin verkkoteknologia yhtiöille ja sen päälle tuleville bisneksille on varmasti. Just niille, jotka on niin mukana rakentamassa ja helppaamassa teitä niin luomaan niitä konsepteja. Sekä hardwarea että softwarea, että niille päälle tehtyjä konsepteja. Näin mä ehkä näen niin kuin meidän Fingrid ja Gasgridin roolin tässä.
ihan samalla tavalla ja ehkä tuosta integroitumisesta se on suomalainen vahvuus. Tässä jo katsoo sitä, että jopa teitä alle 60-vuotiaita nuorukaisia niin tuntee puolet. Elikkä, ja jokaisen tästä. Eli siis se, että on aika matala kynnys käydä vuoropuhelua ja mennä suoraan sinne syvälle asiaan. Se on suomalainen vahvuus, jota ei niin kuin kansainvälisesti joka puolelta löydy. Mutta sitten vastaan samalla, koska se liittyy tähän kysymykseen, niin siihen mikä nousi sieltä tämä siirtokysymys, että kyllähän tässä nyt jo kevään kokouksessa, esimerkiksi hallituksen kokouksessa toukokuussa Fingrid nosti tämän verkkoinvestointiohjelman sieltä 3 miljardista 4 miljardiin ihan jo sen vuoksi, että näyttää siltä, että olisi tarpeellista ottaa tämmöinen askel. Ja sitten myös siellä on aika paljon muuta. Me tiedämme, että tämä Länsi-Suomi alkaa olla tuulivoiman osalta niin kuin täyteen rakennettua. Että toivoo, että jos tänne vetymaailmaa syntyy, niin se vety tehtäisiin niin kuin sillä tavalla, että ajatellaan myös tämä siirtokyky. Tiedämme, että siirtona, niin kuin joku sen toi esille, niin vedyn siirtäminen on aika paljon halvempaa kuin valtava sähkön siirtäminen. Ja siinä mielessä tämä integraatio niin kuin näiden yhtiöiden välillä on aika hyvä. Se nyt on henkilötasollakin. Me ollaan Mia-Petran kanssa molemmat Gasgrid-vetyverkkojen hallituksessa mukana. Ja sitten myös tämä, että vaikkapa Gasgridin hallituksessa on tuleva Fingridin toimitusjohtaja, jossa on ajatus ajatella tämä kokonaisuutena. Bisneksinä ne on niin erilaisia ja tekniikkana, että mä en pidä järkevänä sitä, että niitä pakattaisiin, kun me saadaan optimoitua tuo siirto, niin siinä on varsin tärkeä pointti. Että ehkä lyhyesti tällä tavalla. Eli yhteistyömahdollisuuksia on ja kykyä on ja haluakin löytyy, jos summeeraan nopeasti. Saanko ennen kuin mennään tästä eteenpäin, niin alustajalle tästä vaan vinkki, kun puhuit vain elektrolyysi-joustoista, niin kun tuli nyt tämä yhteinen harrastus mainittua, vetyverkot, niin verkothan myös toimii aivan hirveän hyvänä säätelynä ja varastona, että nyt mäkin olen sanonut sanan hallituspalkkion eteen. Joo, ja esimerkiksi se, että kun ollaan analysoitu, että jos tehdään niin kuin saitille vetyvarasto versus se infrastruktuuri, niin sillä voidaan saada jopa niin kuin 20-30% vähemmän investointikustannuksia tai enemmänkin mahdollisesti sille varastointikyvykkyydelle. Plus sitten sillä voidaan, se teollisuuslaitos voi käydä korkeimmilla käyntiasteilla. Että tämmöiset systeemiset hyödyt on kyllä niin kuin hurjaa, mitä tuossa on nähty. Että me toivotaan, että seuraavassa esityksessä elektrolyysien rinnalla mainitaan myös niin kuin vetyverkkojen mahdollisuus tähän säätelyyn ja muihin. Mutta vielä kiitos luennosta. Minun on tähän sanonut pakkokevennys, kun mä ajattelin, että on se hienoa, että kun energiatehokkuusprofessorin tittelillä sanotaan, että se energiatehokkuus ei ole muuten tärkein, että mulle jäi sekin mieleen. Ja kysymys Mia-Petralle ja ehkä Markulle. Me on tehnyt paljon yhteistyötä Ukrainan päin ennen sotaa ja nyt myös sodan aikana. Ja toi Ukrainan ministeri, ne tarvii just se, mitä Wärtsilä tarjoaa, niin kuin nämä akkuvarastointisysteemiä ja näitä kaasulaitoksia. Ja siihen päin kaikki on ok. Ne rakastaa meidän teknologiaa. Mutta nyt on tuommoinen tilanne, että siellä ei ole rahaa ja jos ne ja me yhdessä etsitään joku vaikka taada nämä tuet Ukrainaan, joka on sitten niin kuin merkattu, että tämä menee just tähän teknologiaan. Ja meillä oli yksi asiakas, joka oli valmis ostamaan, se oli joku terästehdas, joka tarvitsi sitten sähköä heti. Ja kaikki oli selvä, mutta sitten viime tingassa sitten ne sanoi, tämä fine, mutta nyt tulee Amerikasta, USAsta tuli, että ne voi rahastaa tämä, mutta sitten se pitää olla, ne moottorit pitäisi tulla Amerikasta. Että tämmöistä tapahtuu nyt jatkuvasti Ukrainassa. Toinen on Afrika. Siellä ne sanoo, että your technology is great, but it's not enough. You need to bring some loans and money with it. Then it's yours. Että miten me tehdään, miten me saa joku ratkaisu tähän? Mä voin
harrastelijana ja sitten sulla on melkein virkavastuu, eikö niin? Joo, totta, ja senhän näkee myös Euroopan sisäisissä, ja aina kun tuki tulee bisnekseen tai maksuehdot, niin jos ei olla ihan vapailla markkinatalouksilla, niin tulee näitä hankaluuksia vastaan. Euroopan unionihan on myös siksi, että sillä ei ole niin valtavia keskuspankkitalousvarantoja, että meillä on se euro, mutta ei yhteistä isoa budjettia. Että mehän aina tapellaan, että onko se 1%, jota EU-budjettia voi olla, tai 1,11 tai 1,105, ja siinä menee kuukausia, kun me tapellaan, ja öitä, ja sitten saadaan se, että ei vaan missään nimessä enempää, ja Suomi on yksi tiukimmista, sieltä ei saa olla enempää, niin me hävitään tässä ehkä 100-kertaisesti Kiinalle, ja nyt näyttää Biden Economics tai Bidenomics, että siellä ymmärretään myös, että nyt niin kun kilpailijat muuttuu ja heidän täytyy muuttua, niin tässä on niin kuin 2 tietä ulos, yritetään pitää kauppajärjestöjen ja muiden kautta vapaata markkinataloutta hengissä ja yllä, käydä tiukkoja neuvotteluja siitä Yhdysvaltojen ja muiden niin kuin läntisten talouksien kautta ja miettiä, miten me toimitaan sitten näiden kanssa, jotka eivät olleetkaan markkinatalouksia, kuten Kiina, ja sitten 2, yrittää löytää itsekin jotain kansainvälisiä sääntöjä rikkomatta, niin tukimahdollisuuksia, ja sitähän tehdään niin paljon, kun sanotaan, että Suomikin sietää, että mä näen sitä Brysselissä hyvin paljon. On strategisen autonomian kautta, että millä me tuetaan omaamme ja tekemäämme. Et suoraan Ukrainan rahoituksen en osaa sanoa, mutta olen myös iloinen jokaisesta hetkestä, kun Yhdysvallat vielä tukevat Ukrainaa. Siellä on vaihtunut jo mun vastinpartnereini kongressin valta, ja jossain mielipidemittauksessa republikaaneilla alkaa olla niin kuin kuppi kääntynyt jo nurin, että miksi ihmeessä me rahoitamme jotain kaukaista heiltä Ukrainaa, mutta poliittinen johto myös republikaanien parissa näkee vielä sen, että Ukraina on myös iso symboli sille, että voittaako demokratia vai sitten diktatuurit ja tsaarit. Ja sen suomalaiset kaikki tietää. Eli on niin kuin tämä iso poliittinen kysymys, mutta sitten se käytännön työ, että millä Ukrainan jälleenrakentamista tehdään. Ja minusta se on myös hyvä uutinen ja ajatus tai tietää kaikkea, että meillä suomalaiset yritykset toimii. Mä kuulen joitain sektoreita, että eikö me tehdä mitään, missä meidän talon rakennus, missä kaikki muut on, koska Ukrainaahan alettiin jo jälleen rakentamaan. Sitä jo jälleen rakennetaan, että ei anneta periksi tälle, että pommitusta tulee ja tehdään. Niin parempia vaan EU-tukiohjelmia, joilla pärjätään. Se mun ensimmäinen kysymys myös siitä loikasta, että Yhdysvallat tekee aivan valtavia loikkia. Kun ne tiedepöydällä löytyy ja yksi yritys kertoo, että me osataan tehdä täysin päästötön tällainen ja siihen pannaan rahat kylkeen, niin sen takia se hivuttautuminen voi olla teollisuuspoliittisesti joskus vaarallista, ettei jäädä jälkeen Waterfallits, wind power, Nokia-kännykät ja jäädäänkö nyt sitten raskaan polttoaineet tai raskaan liikenteen bussit ja rekat, jos Kalifornia vaatii päästöttömät ja ne tuleekin Tesla-rekkoina ja Kiinasta näytettiin toi kuva eikä Euroopasta, että näitä pohtien siinä teollistamisessa, mutta mun mielestä Ukraina on niin kuin hyvä meidän niin kuin kunnon tabula raasa melkein niin kuin kuvannollisestikin surullisesti, niin mitä rakennetaan, että rakennetaanko se kuinka kestäväksi ja hyväksi. Heillä on meille tarpeellista mustaa, multaa ja maataloutta, kun integraatio Eurooppaan lisääntyy, mutta sitten myös kiusallisen paljon fossiilista polttoainetta, eli kaasua, tai siis myös öljyvarantoja, ja niistä nyt sitten katsotaan, että millä he pystyvät rakentamaan talouttaansa, kun me ei oikeastaan haluttaisi sitä fossiilitalouteen rakentaa. Mutta nyt sitten rahoitusammattilainen. Joo, ensinnäkin tietysti rauhaa me toivotaan, että tilanne selviää, että se on katastrofi meille kaikille. Että lähdetään nyt siitä. Tietysti ollut tämä yksityiset yritykset, yksittäiset henkilöt on tukeneet tällainen pro bono-tyyppisesti paljon. Mutta sitten jos mennään tähän niin kuin jälleenrakentamiseen, niin nythän on jo, esimerkiksi taitaa olla Varsovassa, mä en tiedä, joko se oli vai tulossa, mutta tällainen tavallaan, mihinkä yritykset ja eri jäsenvaltiot ovat, voi sanoa, että koonneet toimijoita, siellä on myös sitten Ukrainassa toimijoita, ja sen fokus on nimenomaan Ukrainan jälleenrakentaminen. Niin tämän tyyppisiin asioihin, meillä on Business Finlandista tiimi, joka on siinä ollut mukana, niin tämän tyyppisiin niin mukaan, siellä voi olla, että siellä tulee tällaisia ekosysteemiajatuksia, löytyy businesspartnereita, löytyy niitä ratkaisuja, mutta siellä on myös sitten, se on voi sanoa tällainen niin kuin matchmaking, on toisaalta sieltä Ukrainan tarvitsijat ja toimijat ja sitten niin eurooppalaiset toimijat tulee siihen mukaan. Ja sinänsä en tiedä, että meillä olisi mitään erityisiä niin kuin rahoitusinstrumentteja
mutta sitten niin Finvera ja tämän tyyppiset tavallaan kuin vientitakaus, niin tämän tyyppisiä tietysti riskikertoimet siinä on merkittäviä, mutta tähän niin kuin jälleenrakentamisen, niin kuin sanoit, niin se on jo menossa, niin niihin tekemisiin mukaan ja ihan mielellään, jos siitä on kysymyksiä, niin voidaan laittaa vaikka linkkiä niihin tekemisiin. Kiitos. Eli jos nyt tätä tulkitsen oikein, niin teillä on halua, kykyä ja suhteet ja rahat puuttuu ja parhaat teette, jotta sitten näitä mahdollisuuksia pystytään hyödyntämään. Ja toki niin, että kaikkihan me varmasti toivomme sitä, että sota pian loppuu. Mutta jatketaanko tematiikkaa, eli Timolla on siellä jo mikki tanassa. Joo, Hannulle itse asiassa liittyen tuohon vihreäseen vetyyn ja jos katsotaan Suomen niin kuin tavoitetta, että me tuotettaisiin EU-tasolla niin kuin 10%, ja sehän tarkoittaa, jos puhutaan vihreästä vedystä, niin se tarkoittaa valtavasti tuulivoimaa, ja jos on ymmärtänyt oikein, niin Suomessahan on hankkeita valtava määrä, ja niin kuin mainitsikin tuossa, että te olette lisännyt investointeja. Mutta sitten kuulee myös niin kuin paljon tuolta huhua, että Fingrid on nyt niin kuin pullonkaula seuraava muutama vuosi nimenomaan tuulivoiman niin kuin kytkemissä verkkoon, niin pitääkö se paikkansa? Se pitää paikkansa, että löytyy joitakin alueita, joihin tällä hetkellä joutuu odottamaan kauemmin, sanotaan näin, kunnes tietyt investoinnit valmistuu. Mutta ensinnäkin siihen, että onko se mahdollinen tai realistinen se 10% Euroopan vedystä. Tällä hetkellä Fingridille tulevien hanketiedustelujen yhteenlaskettu tehomäärä on 280 000 megawattia. Tällä hetkellä esimerkiksi viime talven kulutushuippu oli 12 000 vähän yli megawattia. Eli siis noin 20-kertainen määrä. Siitä on siis tällä hetkellä se, mitä me tiedämme, että hankkeita on, vakavasti otettavia hankkeita on niin kuin olemassa. No kyllä tämän tietää, että on se sillä lailla haastetta, voipi olla, että joutuu jossain odotteleen. Tässä on pikkusen palloa pantava myös sinne toiselle puolelle, että siellä on osapuolia, jotka toivovat, että keskustelkaa, neuvotelkaa, vääntäkää paremmat ehdot. Sitä kun riittävän kauan vääntää, niin sitten tämä tuulivoimatoimija ilmoittaa, että juu, heillä on tuolla toinen hanke, jonka he tekeekin ensin. Tämä on vähän niin kuin semmoinen, että miten tämä menee. Mutta ehkä hyvä uutinen on siinä. Ajatellaanpa niitä päiviä, milloin tuulee tällä hetkellä oikein paljon. Onko järkevää tuottaa täydellä teholla silloin, kun hinta on negatiivinen? Esimerkiksi eilen tai viime yönä. Ei muuten ole. Eli meidän kannattaisi kytkeä niitä, ja tätä kannattaa miettiä. Se on myös tälle tuulipuistolle ja sen omistajalle järkevä konsepti, jos me ei sitä liittymistehoa ikään kuin määritetäkään sinne tekniseen maksimiin, vaan me haetaan niin kuin kaupallinen konsepti, jolla me saadaan enemmän tuulipuistoja kiinni nykyiseen verkkoon, jossa me on otettu huomioon tämä, että ei kannata aina tuottaa. Siis miksi tuottaa silloin, kun sitä ei tarvi, varsinkaan kun se sähkön varastointi on, niin kuin Jerolta kuultiin, 100 kertaa kalliimpi kuin vedyn varastointi. Ja tällöinkin kannattaa se vety varastoida menemättä sinne kantaverkkoon, vaan tekisi sen jo ennen, jolloin sen myrskyn aikaisen tai kovan tuulen aikaisen, silloin kun sähköhinta onkin negatiivinen, niin se kannattaisi vääntää silloinkin suoraan vedyksi tai kaukolämmöksi, mikä on niin kuin tässä Vaasan ratkaisu. Sehän kuulostaa niin kuin todella hienolta. Eli kyllä tähän niin kuin löytyy sekä sitä, että ne investointiohjelmassa olevat investoinnit tulevat näitä pullonkauloja poistamaan, mutta sielläkin vastaan tulee se kyky, että kuinka paljon ehditään tuota verkkoa rakentaa. Tyypillisesti verkon rakentaminen on hitaampaa kuin tuulivoimapuiston rakentaminen. Eli ne isot investoinnit, kun pannaan sama miljoonamäärä sähköverkkoon ja sama miljoonamäärä tuulipuistoon, niin se verkkoinvestointi todennäköisesti ottaa enempi kuukausia. Ja tässä on niin kuin se haaste. Kyllä se tunnistetaan, mutta
Ehkä on helppo sanoa, että se on Fingridistä kiinni, mutta sekä että. Ja jos mä tuohon jatkan vielä vähän Fingridiin, niin ennen kuin näihin hyppäsin, niin mä olin parikymmentä vuotta energia-alan liikkeenjohdon konsultti ja ympäri Eurooppaa erilaisissa jutuissa tein. Ja mä kuvaisin sitä, että siinä vaiheessa kun se leijona jahtaa, niin sun tarvii olla vaan vähintään toiseksi hitain zebra. Sillä hitaimmalla on ongelma. Ja jos mä käytän tätä samaa analogiaa niin kuin Fingridiin, niin Fingrid, jos se ei ole se aivan kärkisebra siinä laumassa juoksee, joka juoksee sitä leijonaa pakoon, niin se on ainakin siinä niin kuin kärkijoukossa. En pysty arvioimaan tässä. Mun veikkaus on, että se on se kärkijoukko. Et meillä on suhteellinen kilpailuetu jo tässä, vaikka haasteita tämän nopean kasvun kautta on. Silloin kun Gasket rupesi miettimään, että vetyverkko, infra osana tätä järjestelmää voisi olla järkevää niin kuin bisneksenä ja kaikki ne systeeminä, niin Fingridillä oli näitä uusiutuvan sähkön hankkeita 60 000. Niin se, jo sillä volyymilla niin se kokonaisuus näytti niin kuin fiksulta Suomella. Nyt parissa vuodessa on se 220 000 megawattia. Niin on tullut, mutta se lisää tullut 220. Ja ne on kaikki niin kuin jollakin aikavälillä kilpailukykyisiä. Ja eihän me suomalainen metsäteollisuus ei suomalaisen vessapaperin tarpeen mukaan ole kehittynyt. Se on kehittynyt monen muun maan tarpeiden mukaan. Tämä on niin kuin iso sekä erilaisina jatkojalosteina että teknologioina, niin on tämä ihan hurja mahdollisuus. Ja kyllä tämä niin kuin olosuhde, mikä me luodaan tänne, niin mä uskon, että sillä pystytään niitä monia pullonkauloja. Onko se missä tahansa energiajärjestelmän osassa ne ratkoo. Hyvä. Olli-Pekka on vielä kysynyt. Joo, mulla on tämmöinen viimeinen kiperä kysymys tähän oikeastaan Mia-Petralle ja Markulle, että meillä on näitä suuria demohankkeita, mitkä tietysti yrityksenä Danfossiakin kiinnostaa. Täällä Vaasassa esimerkiksi tämä Vaasa Cooling-järjestelmä, sitten, mistä on mainittukin tuossa West Energyn Carbon Capture-projekti. Kuinka me voitaisiin nopeuttaa tätä prosessia, investointiprosessia, joko EU tai sitten tietysti Business Finlandin taholta, että me päästäisiin kiinni näihin, koska nyt mä näen, että me ollaan pitkään täällä Vaasassa odottavassa tilassa. Voi olla, että Euroopassa meitä ei Vaasana oikein tunnisteta, ei oikein tiedetä sitä mahdollisuutta, mitä me täällä ollaan yrittämässä. Ja voidaanko me yrityksinä lobata sitä siellä EU:ssa paremmin, että meidänkin ääni tulisi paremmin kuultua sitten? Aivan varmasti voitte yrityksenäkin EU:ssa lobata ja näkyä ja kertoa ja alueena toimia ja olla ja siellä. Mitä nyt ei olisi oikeinkaan huono aika. Meillä on melkein valmiit lainsäädännöt ja talousohjelma, ja tarkoittaa, että komission ihmiset, ne jotka alkaa valmistelemaan seuraavan 5 vuoden ohjelmaa, jotta sitten vuoden päästä näihin aikoihin, kun on käyty uudet eurovaalit, niin katsotaan komissiojohtajaa ja hänen ohjelmaa, niin siellä on virkatyö tehnyt sitten ensi vuonna tähän aikaan valmiiksi, mitä on seuraava 5 vuotta. Jos en ole koskaan kuullutkaan ideoista, joita Danfossin tuotteet tai Veon tai Wärtsilän tai tämän alueen energiasampo alkaa tehdä, niin vaikea sitten on niin sanoa, että mutta nyt sitten se yksi meppi kerro ja tee se. Sitähän tehdään ja tunnetaan ihmisiä ja pyöritään ja näytään ja kerrotaan, että ei se ole, vaikka se on iso ja paljon ihmisiä, niin ei se sitten, siihen se sopistuu siihen energiaosastoihin ja heidän ihmisiin ja heille tulleisiin ideoihin. Mä meinasin kysyä teiltä myös, että kun te toimitte kaikki globaalisti myös EU:ssa, että miten paljon häiritsee, koska vaikka Euroopassa on energian sisämarkkinat, niin on paljon pullonkaulaa ja sitä yritetään tehdä, mutta tuotemarkkinat on samat ja montaa muuta on sisämarkkinoilla samat, kuinka paljon häiritsee teitä yrityspuolella se, että energiatilanne on eri maissa tosi erilainen. Että jos ajattelee, että paljonko Hollannissa on uusiutuvaa tai paljonko Suomessa on niin kuin uusiutuvaa tai puhdasta sähköä tai joku Saksa, jonka energiapolitiikka aina vähän heiluttaa koko EUta ja se ei ole aina meille niin kuin edes ymmärrettävää ja hyvää, niin miten se häiritsee, niin voisi kyllä vieläkin enemmän kertoa ja nyt on hyvä aika ja näyttää se, että mikä voi olla. Että mun mielestä me ollaan jo tämmöinen koelaboratorio, että näin hyvin tämä voi olla ja miten tämä sopii. Eikä sillä, että ei saa tuottaa enempää energiaa, koska se energiatehokkuus täytyy ottaa niin tiukasti. Ja siinä vähän kysellään, mutta jos kaikki on puhasta, niin miksi sitä nyt sitten säätelemään? Niin, vihreä energia on energia, mitä ei käytetä. Että se on vaan ihan fakta.
Niin se on, mutta sitten jos mä sanon, että jos sulla nyt on aurinkopaneeli tuossa ja se ylituuli tulee, niin pitääkö se niinku kieltää tulemasta, koska silloin kun ollaan 100% uusiutuvassa, mutta kun ei missään olla 100% uusiutuvassa, ja siihenkin melkein joutuu sanoa, paitsi melkein meidän sähkö. Että sitten se ei niinku mene jakeluun monella Euroopassa, joka tuntee hyvin vaikka Saksan ja Keski-Euroopan energiamarkkinan, että toisissa ollaan jo näin pitkällä. Toi on, mä kävin, oliko se edellisenä keväänä 21 keväänä kävin komissioon ja Brysseliä kiertämässä Energiateollisuus ry:n hallituksen kanssa, niin toi on hyvä, että se nykytila, mikä meillä on täällä Suomessa ja osin Pohjoismassa, niin sitä ei ymmärretä. Se luullaan, että se on Euroopassa kaikkialla 20-30-24 tilanne. Eli tämä viestin vieminen ja niiden hyvien käytäntöjen luominen, kyllä siinä on hyvä mahdollisuus meille. No se on taas toinen sitten huono käännepuoli. Tämä kysymys oli lähinnä yhteistyölle, että kuinka me yhteistyöllä voidaan lobata tätä Oy Suomi AB:ta ja tätä Vaasan aluetta, varsinkin näillä demonstraatiohankkeilla, mitkä me haluttaisiin saada maaliin, koska me nähdään, että näissä on niin iso potentiaali tulevaisuudessa. Joo, no, ehkä tässä nyt niin ekaksi oma peli kuntoon. Tämä on aika hyvä malli täällä, mitä on menossa nyt, niin Energiasampo, Giga Vaasa. Mutta sitten niin otetaan toi loppu-Suomi-joukkue mukaan tähän. Meillä on Hannu ja Ollin tiimit, eli koko tiimillä mukaan sinne. Ja kyllähän me ollaan ratkaisemassa niin Euroopan ongelmia. Okei, tämä ilmastokriisi, mutta me ollaan myös kaikkia Euroopan strateginen autonomia, vihreä siirtymä, kaikki tällaiset, niin nämä on aivan niitä, mitä Euroopassa halutaan. Ja sitten toisaalta niin Brysseli, tärkeä paikka, mutta niin loppupelissä jäsenvaltiot häntä päättää. Eli sitten pitää olla hyvät suhteet Ranska, Saksa, Bryssel, niin siinä kolmiossa ja loppupelissä tämä on kontaktilaji. Eli siellä pitää vaan niin näkyä riittävän kauan, olla oikein viesti ja tavata porukkaa ja tuodaan sinne niin ratkaisuja. Siitä me ollaan hyvin tunnettuja, että ei muuta kuin ruvetaan tekemään ja kyllä me se on tehtykin, että ei tämä nyt ihan niin kuin ensimmäistä kertaa sinne mentäisi. Kiitos. Kiitokset. Nyt ehkä kysyisin teiltä, että jäikö jotain kysymättä? Ja onko kaikki sanottu? Ja yleisöltä tietysti, siis mä en voi sille mitään, mutta tässä tulee mieleen kaiken näköisiä puujalkavitsejä, että menikö jakeluun, tälleen kun sähköstä puhutaan. Ei vaan, me olemme... Niin kysyit, että jäikö jotain sanomatta. Kyllä yksi asia, joka jäi sanomatta, on se, että tuo meidän itänaapuri on koko historian aikana ollut sellainen, että meidän pitää koko ajan muistaa se näitä järjestelmiä kehitettäessä. Tällä hetkellä, jos uran niin kuin jälkikäteen sitä tarkastelee, niin silloin kun joutui ikään kuin kiertoteitse perustelemaan, miksi on todella huono, jos rakennetaan Sosnovyj-Poriin Kotkasta merikaapeli, enää ei hävetä se asia yhtään. Kun pääsi sen taustalta lähettämään sen muistion, me hiukan sitä prosessoitiin muutaman kaverin kanssa. Ja toinen kerta, olen ylpeä siitä, että Vaasan sähkö eikä EPV Energia ole mukana Fennovoima-hankkeessa. Ja näiden eteen piti tehdä töitä siinä ilmapiirissä, mikä oli. Tämä pitää meidän muistaa myös jatkossa, ja silloin se tarkoittaa, että energiajärjestelmää kasatessa ei haittaa, vaikka meillä olisi vähän vaihtoehtoja, että jos joku osaa koko sähköjärjestelmän lyödä nurin, niin meidän täytyy silti saada ruokahuolto ja kaikki pelaamaan. Tämän mä halusin vielä sanoa. Kiitos paljon. Eli mitä me olemme oppineet tänään iltapäivällä? Että me ollaan luottamusyhteiskunta ja meillä on kykyä ja halua ja rahaa tehdä yhteistyötä. Ja sillä yhteistyöllä me varmaan saadaan aikaan niin kuin unikkeja maailmanluokan ratkaisuja, joita kelpaa sitten siellä maailmalla myös esitellä. Niin eiköhän me niin kuin tällä porukalla voida toisaalta Sampona täällä Vaasassa ja muualla jatkaa tätä meidän hyvin sujuvaa yhteistyötä ja miettiä sitten, että no voitaisiko me tehdä vähän enemmän vaikkapa kansallisella tasolla. Miltä tämä kuulostaisi? Hyvä. Eli näihin tunnelmiin lopetamme tämän Energisampo-session. Kiitos siitä, että olette olleet mukana.
matkan varrella, niin me olemme paitsi kyvykkäitä myös halukkaita yhteistyöhön, eli voitte meihin sitten ottaa yhteyttä, jos niitä mahdollisuuksia haluatte niin sanotusti niin kuin kapitalisoida. Mutta jotta niin kuin energia ei loppuisi, niin seuraavaksi olisi kahvitauko. Ja meille on myös hengenravintoa luvassa, eli täällä on baletti ja musiikkiesitys seuraavana tässä tilassa. Ja Janne varmaan järjestää noita penkkejä sillä tavalla, että balleriinat mahtuvat tälle estradille. Kiitos paljon. Halli tuolla toisella puolella. Voidaan kerääntyä tuossa ulkopuolella ja lähteä sinne. Siellä on siis alueen toimijoita, innovaatioita esillä, joten tervetuloa.
Hyvää iltapäivää, hyvä yleisö. Toivottavasti teillä on kaikilla ollut tosi kiva kesäloma, kun muu Suomi aina palailee silleen pikkuhiljaa kesälomilta, niin täällä Vaasassa me tehdään se aina tälleen ryminällä. Kiitos Vaasa Future Festivaalin. Tämä iltapäivän seuraavat pari tuntia me keskitytään suuriin cleantech-alan investointeihin, niiden vaikuttavuuteen niin alueellisesti kuin kansallisesti. Ja lopussa sitten paneelikeskustelussa pääsee ääneen meidän toimijat, jotka tulee vähän kertomaan siitä arvoketjujen rakentumisesta ja Suomen kilpailukyvystä. Meillä on tänään vähän kiire aikataulu, ollaan jo 10 minuuttia myöhässä, niin lähdetään liikkeelle ja mä pyytäisin lavalle meidän ensimmäisen puhujan, ylijohtaja Riku Huttunen, työ- ja elinkeinoministeriö. Ole hyvä. No niin, toivottavasti mikki tuntuu toimivan. Hyvä. Hyvä näin. Joo, kiitos kutsusta ennen kaikkea. Täällä on aina erityisen mukava käydä täällä Vaasassa ja tutustua siihen, miten kaikkea on ehditty tehdä viime aikoina. Mielenkiintoinen keskustelu oli tuossa, suurimman osan siitä kuulin, tämä edellinenkin. Ja en tiedä, haluanko kommentoida, mutta koin saavani hiukan terveisiä myös siinä keskustelussa. Eli tosiaan olen energiaosaston päällikkö ja lyhyesti sanottuna me vastataan Suomen energiapolitiikasta, sen valmistelusta ja ilmastopolitiikan koordinaatiosta kansallisesti. Eli me kirjoitetaan Suomen kansallinen ilmastostrategia. Mutta päivän teema on investoinnit ja toivoin siihen nyt sitten omalta osaltani semmoista alaotsikkoa, että puhtaan energian Suomi syntyy investoimalla. Ei se synny millään muulla tavalla. Puhutaan sitten teollisista investoinneista tai vaikka meidän kaikkien omista investoinneista koteihimme ja kulkuneuvoihimme ja näin edespäin. Rahalla saa ja hevosella pääsee, eli investoimalla muutos tapahtuu. Ajattelin, että minun luonteva rooli on tässä joka tapauksessa keskittyä tämmöiseen yleiseen politiikkakuvaan, tilannekuvaan siitä, missä mennään Suomen kannalta, miksei vähän EU:nkin kannalta. En nyt aio nostaa erityisesti mitään yksittäisiä investointeja tai alueita tässä esille. Eli tästä lähdetään. No missäs me nyt ollaan tässä kaikessa? Jos ajatellaan sitä, että Suomenkin perimmäinen tavoite on saavuttaa hiilineutraalius eli ilmastoneutraalius, niin energiasektorihan on rajussa vauhdissa sen suhteen. Meillä on yli 90% sähkön tuotannosta päästötöntä ja sähkön kulutuksistakin päästötöntä. Lämpösektori muuttuu nopeaa tahtia vähän hiilisemmäksi. Jos tätä kuvaisi kolmiloikaksi, niin tämä ensimmäinen askel on nyt aika hyvässä lennossa. Se toinen askel on vähän hiilistää meidän liikenne. Ja siihen liikenteen vähän hiilistämiseen kuuluu totta kai hyvin monenlaisia asioita. Sähköistyminen on äärimmäisen tärkeää. Puhutaan akkuklusterista tänään sitten viisaampien toimesta enemmän, mutta myös puhtaiden polttoaineiden, ei-fossiilisten polttoaineiden kehittäminen on äärimmäisen tärkeää. Ja kolmas ratkaiseva askel, mikä on myös hyvin sopiva tänne Vaasaan, on sitten teollisuuden muuttaminen mahdollisimman vähähiiliseksi. Meidän teollisuusrakennehan on Suomessa semmoinen, että me käytetään paljon energiaa. Siitä energiasta todella iso osa on edelleen fossiilista. Terästeollisuus on tietysti selkein esimerkki siitä. Ja nyt kun lähestytään sitten vuotta 30 ja 35, niin teollisuus on vähän hiilistettävä kerta kaikkiaan. Uusi hallitus, Orpon hallitushan on pitänyt Suomen tavoitteen ja on pitämässä Suomen tavoitteen olla vuonna 2035 hiilineutraali. Mutta kuten me kaikki tiedetään, siinä on tiettyjä pomppuja,
pomppuja matkalla. Metsiemme hiilinielut, laskelmat niistä, ei ole väärin sanoa, että ne on romahtaneet. Se muutos niissä arvioissa on ollut todella iso, ja tälle asialle varmasti pitää tehdä jotain. Toinen, joka menee vähän EU-jargonin taakse, mutta joka on niin kuin meille Suomelle velvoitteena äärimmäisen tärkeä, on se, että meidän pitää niin kutsutun taakanjakosektorin päästöjä vähentää. No mikä taakanjakosektori? No se on liikenne, asuminen, tämän tyyppiset asiat. Eli siinä pitää kiihdyttää tahtia. Ja juuri tästä syystä se paljon keskusteluissa ollut biopolttoaineen ja uusiutuvan polttoaineen jakeluvelvoite liikenteessä on niin olennainen. Sitten niille, jotka investoi tällä hetkellä itsestään selviä haasteita. Rahalla on hinta, eli meillä on korko, meillä on toisaalta inflaatio, komponenttien hinnat on kohonneet, niiden saatavuus voi olla ongelma. Nämä on niitä haasteita tällä hetkellä. Mutta jos lähdetään yhdestä positiivisesta asiasta, se positiivinen asia ei ole Ukrainan sota tai energiasota, mutta positiivista on se, kuinka hyvin me kuitenkin loppujen lopuksi ollaan selvitty ja selviämässä siitä haasteesta. Suomen energiasta 1/3 tuli Venäjältä. Nyt se on hyvin lähellä nollaa, tämä luku. Ja ennen kaikkea energiasektorin investoinnit on ollut tässä äärimmäisen tärkeitä, niin voimantuotantoon kuin vaikkapa Inkoon terminaaliinkin. Eikä voi unohtaa NATO-jäsenyyttä. Tästä oli paljon keskustelua reilu vuosi sitten, kun hallitus lähti jäsenyyttä hakemaan, onko tällä merkitystä vai ei. Eräät investorit kertovat, että sillä on aivan selkeä merkitys. Se vahvistaa sitä, että Suomeen on hyvä investoida. Tarkastelisin sitten vielä hiukan tarkemmin nykyisen uuden hallituksen ohjelmaa ja mitä siinä on investoinneista sanottu. Ja tässä mä tarvin tätä lunttilappua erityisesti, koska tämä on minusta hyvin olennainen huomata tämä kohta siitä ohjelmasta. Eli hallitus tähtää ensisijaisesti jalostavan teollisuuden investointeihin ja korkean jalostusarvon vientiin. Sen sijaan, että Suomi veisi vuositasolla suuria määriä sähköä tai jalostamatonta vetyä. Sen sijaan, että investointeja houkuteltaisiin vastikkeetonta julkista tukea lisäämällä, hallitus painottaa kilpailuedun hakemista yleisessä investointiympäristössä, TKI-rahoituksessa, luvituksen sujuvuudessa sekä energiansiirron infrastruktuurissa. Viime vuosina on todella paljon puhuttu Suomessa, EU:ssa globaalisti teollisuuspolitiikan paluusta. Minusta tämä hallitusohjelman kirjaus on itse asiassa yllättävän puhdasoppinen tämmöinen aitoihin kilpailutekijöihin perustuva kirjaus. No, joku voisi sanoa, että tehdäänkö välttämättömyydestä hyve, kun rahaa ei ole, niin rahaa ei liikaa jaeta, mutta kyllä tässä varmasti on ihan aito oikea ajatus myös takana. No miten tässä tilanteessa sitten mennään ja investointeja edistetään? Minusta niin avainasia siinä on yhteistyö, se, että yritykset tekee yhteistyötä, valtiovalta tekee yhteistyötä yritysten kanssa ja luodaan yhdessä niitä edellytyksiä investoida. Totta kai valtiolle kuuluu sellaiset selkeät roolit kuin luvituksen nopeuttaminen ja edistäminen ja näin edespäin, mutta paljon tässä on kyse siitä, että tehdään yhdessä asioita. Sähköistyminen tarkoittaa sitä, että me tarvitaan paljon erilaisia verkkoinvestointeja. Me tarvitaan uusiutuvaa energiaa lisääntyessä paljon joustoelementtejä, joustoon liittyviä investointeja, energiavarastointia.
Ja tähän sanoisin sivulauseena, että mä en tarkoita tällä energiavarastoinnilla vain akkuja tai vetyä tai edes sähköpolttoaineita, vaan sitä, että meidän teollisuus rakentuu semmoiseksi, että prosessit pystyy varastoimaan vaikka välituotteisiin enemmän energiaa. Me tarvitaan lyhyen aikavälin joustoa, pitkän aikavälin joustoa ja näin edespäin. Haaste on se, että aikataulu on todella ripeä näissä monissa tarpeissa ja investoinneissa, mitä tehdä. Ja se edellyttää myös sitten tätä investointien synkronointia keskenään. Eli voimantuotannon investoinnit tarvitsee kysyntää, vedyn tuotanto tarvitsee kysyntää ja näin edespäin. Tämä on ihan loogista sinänsä. Kun vety esimerkiksi, sehän on ennen kaikkea energiavarasto. Se on energian kuljettaja, se on joustoelementti ja väline tässä suhteessa. Katsoisin kuitenkin, että meillä Suomessa on monia vahvuuksia tässä suhteessa. Paitsi tätä puhdasta energiaa, jota meillä nyt jo ainakin sähkön muodossa runsaasti on, niin meillä on myös kriittisiä mineraaleja, raaka-aineita. Ja en tarkoita pelkästään mineraaleja tosiaan, vaan myös puhdasta vettä esimerkiksi, puupohjaisia raaka-aineita ja näin edespäin. Meillä on myös tilaa. Meillä on tilaa rakentaa vaikkapa tuulivoimaa. No jos tämmöiset yleisemmät asiat on kunnossa, niin tietysti herää kysymys, että mitä tapahtuu valtion julkiselle rahoitukselle investointien osalta. Kaikkihan me tiedämme, että rahaa ei ole julkisessa taloudessa samalla tavalla kuin sitä oli muutama vuosi sitten. Ja rahoitustarpeet on edelleen suuria, ja monet teknologiat eivät ole saavuttaneet sitä kaupallista astetta, jolloin julkisen tuen tarve olisi vähäisempi. Ongelma ei ole välitön. Meillä on edelleen tänäkin vuonna runsaasti niin EU- kuin kansallistakin rahoitusta, tukirahoitusta olemassa, mutta ensi vuonna ja sen jälkeen kysymys on akuutimpi. Hallitusohjelmaan sisältyy tiettyjä tukipotteja puhtaan energian Suomen kärkihankkeisiin ja elinkeinopoliittisiin tarkoituksiin. Vielä jää nähtäväksi, miten nämä fokusoidaan. Minusta on ehdottoman tärkeää, että tämmöinen raha fokusoidaan sitten todelliseen uuden kehittämiseen, uuden teknologian hankkeisiin, demonstraatiohankkeisiin. Ennen kuin ilmeisesti on tarkoitus antaa muutamalle kysymykselle aikaa, niin en pysty olemaan mainitsematta EUta ja EU:hun liittyviä kysymyksiä. Yksi iso asia on se, että tämän von Leyenin komission ehdotuksesta tehty ilmastopaketti tai Fit for 55-paketti on siinä mielessä loppusuoralla, että päätökset alkavat olla tehtyinä säädösten osalta. No, ehkä Mia-Petra voi huokaista tässä kohtaa, mutta meille kansallisille virkamiehille tämä työ vasta oikeastaan alkaa tässä vaiheessa. Neuvotteluvaiheesta siirrytään toimeenpanoon. Ja jos suoraan sanotaan, niin eihän tämä EU-säännöstö ole mitenkään yksinkertaista, selkeätä eikä johdonmukaista kaikilta osin, joten tässä toimeenpanossa on omat selkeät haasteensa. On se sitten uusiutuvan energian direktiivi tai energiatehokkuusdirektiivi tai sähkö- tai kaasumarkkinalainsäädäntö. Moni on varmaan törmännyt sanaan taksonomia, eli kestävän kehityksen mukainen rahoitustaksonomia, jolla energiamuotojakin on pyritty jakamaan vuohiin ja lampaisiin. Tämmöiset asiat eivät nyt ihan hirveästi ole auttaneet myöskään investointiympäristön kehittämisessä. Ja
Täytyy toki muistaa sekin, että kun energiasota ja kriisi oli pahimmillaan, meillä tuli monia hätätila-asetuksia. Osa niistä oli onnistuneempia ja osa vähemmän onnistuneita, mutta se aika alkaa onneksi olla ohi. Eli jos EUn suuntaan, Brysselin suuntaan ohjeita saa antaa, ihan eri asia kuunteleeko kukaan. Minä lähtisin hyvin selkeästi siitä, että sääntelyn selkeyttäminen, keskittyminen olennaiseen olisi huomattavan toivottavaa. Teknologianeutraalius, kaikki tietää keskustelu ydinenergian roolista. Se on harvinaisen turhaa ajatellen, että kaikki nämä keinot tarvitaan ilmastopolitiikan näkökulmasta. Ja kolmas, johon nyt en tässä nyt sen syvemmälti ehdi mennä, on sitten tämä valtion tukikuri, eli komissio on antanut huomattavan paljon tässä nyt vapauksia jäsenvaltioille maksaa tukia. Meidän kannalta tilanne on selkeä. Kun meillä ei sitä rahaa liikaa ole, meille on parempi se, että valtion tukivalvonta ja kuri ovat mahdollisimman tiukkoja ja johdonmukaisia Euroopan unionissa. Mut kiitos. Tähän keskeyttäisin ja ilmeisesti jos on kysymyksiä, niin tässä kohtaa saisin. Kiitos paljon Rikulle. Täältä löytyy ainakin yksi kysymys. Esittelisitkö itsesi ennen kuin kysyt? Joo, Tauno Kekäle, mä oon tämän alueellisen teknologiayhtiön Merinovan palveluksessa täällä. Näitä hankkeita katsellessa, esimerkiksi tätä mitä äsken esiteltiin, tämä Hoflex E-hanke, niin niissä se äsken mainitsit, että nämä menisivät niin kuin uuden teknologian kehittämiseen nämä tuet, mutta nämä teknologiathan on hyvin vanhoja pääosin. Vetyä on tehty maailman sivu, sähköä on tehty maailman sivu, taisi olla generaattorit jostain 250 vuotta sitten, ja ehkä tämä taajuusmuuttaja, mikä on uusi keksintö tässä nyt on tuolta maailmansodan päiviltä, niin nämä pilotit, mitä haetaan, ne demonstroivat sitä liiketoiminnan mukaan joustavaa sektorikytkentää. Luetteko te tämmöisen uudeksi teknologiksi, jota olisi tuettava? Samalla tavalla tälläkään ei ole markkinaa per tänään. Joo, kiitos. Oikein hyvä kysymys, koska ehkä uudet teknologiat oli vähän huono sanavalinta. Uudet ratkaisut, se millä erilaisia puhtaita teknologioita integroidaan keskenään ja harjoitetaan juuri sitä, mitä sanoit, sektoriintegraatiota tässä suhteessa ja saadaan eri järjestelmät puhdistettua. Ilman muuta. Ja täältä löytyy seuraava. Riitta Björkkeniemi, Vaasan seudun kehitys. Tätä yhteistyötä me suomalaiset aina jaksetaan toistaa ja me halutaan tehdä asioita yhdessä. Joskus me osataan se paremmin ja joskus vähän huonommin. Mutta tässä hallitusohjelmassa minua kiinnostaisi se, että kuinka se yhteistyö saadaan käyntiin, kun meillä on täällä näitä valtavan hyviä hienoja hankkeita, niin kenenkä me ollaan yhteydessä, kun me halutaan tulla niistä puhumaan? Aloitetaanko tässä on paikallisen ely-johtaja mun edessä? Mennäänkö me Mikan juttu sille? Soitetaanko me sinne ministeriöön vai mennäänkö me tuonne Business Finlandiin? Mitä se yhteistyö on ja kuinka se saadaan aloitettua? Riitta paraskin kysyjä kyllä tietää, mihin ottaa yhteyttä. No siis vastaus riippuu. Kaikki saa olla yhteyksissä, se on ilman muuta näin, mutta tietysti se ainakin sieltä, kun Helsinki on vähän syrjässä, niin arvostasin sitä, että täällä Vaasassakin, niin kuin on tehty, mitä suurimmassa määrin, katsotaan, että mitä siinä ympärillä on, ketä on naapurissa, kenen kanssa voidaan tehdä asioita, sitten kumppaneita muutenkin löytää liiketoimintaan ja investointeihin, mutta jos on ongelmia sääntelyssä, toiveita tukien suhteen tai politiikan kehittämisen osalta, niin ilman muuta. Ei muuta kuin luuri käteen ja soittaa, että jos esimerkiksi minä en osaa vastata, niin tehän tiedät, että virkamiehellä on velvollisuus osoittaa asia oikeaan paikkaan. No niin, saan kysyä, kun tulet TEMistä ja olet energiaosaston johtaja, mutta TEMille kuuluu myös teollisuuspolitiikka. Niin mun teema on sitä, että jos meillä on oikein hyvää energiaa, niin millä me saadaan sitä oikein hyvää teollisuutta ja työpaikkoja. Sitä täällä haeskellaan ja mietitään ja vetystrategiat, sillä tehdään jotain. Niin miten sun vastinpartneri tai vieressä osaston kollegan kanssa olette keksinyt ja miten tämä temppu tehdään? No yhteistyöstä puhuen, niin se vastin partneri on innovaatio- ja yritysrahoitusosasto ja Ilona Lundström,
me molemmat teemme kyllä kovasti töitä tässä suhteessa. Energiapuolella on ehkä erityistä se, että tämähän on erittäin säänneltyä touhua monessa suhteessa markkinoiden osalta, kestävyyskriteerien osalta, monen muun asian osalta. Toisaalta energiainvestointeihin on mahdollista myöntää tukea erilaisin perustein, eli energiatehokkuusperustein ja näin. Eli tämä niin kuin sääntelytukiulottuvuus on enemmän täällä energiapolitiikan puolella ja sitten rahoitusasiat esimerkiksi enemmän siellä naapuriosaston puolella, mutta me tehdään kyllä hyvin tiivisti tässä suhteessa yhteistyötä. Kiitos, poistun takaa vasemmalle. Ei, tämä on yhteinen haaste, koska ilmastosyistäkin pelkästään, ja tämä nyt on vain yksi syy. Olennaistahan on, että Suomi voi hyvin ja meillä on kasvua, mutta myös ilmastosyistä meidän teollisuuden investoinnit pitää saada liikkeelle ja tehdä niistä puhtaita. Meillä on aikaa vielä viimeiselle kysymykselle. Joo, terve Leo Biiskata Kosekilta. Ajattelin kysyä nyt EUsta ja sääntelystä, minkä nostit nyt esille tässä lopuksi, että sääntely on osittain epäselvää, epävarmaa ja muuttuvaa ja lainsäädäntö välttämättä niin tarkkaa. Nyt kun nämä toimijat ja nämä investorit liikkuu globaalilla markkinalla, okei, osittain haluaa palvella eurooppalaista autoteollisuutta ja tietysti haluaa olla niin lähellä markkinoita kuin tahansa, mutta kuitenkin katsotaan, että mennäänkö Pennsylvaniaan vai mennäänkö Marokkoon vai mennäänkö Singaporeen vai mennäänkö Suomeen. Se on niinku se iso kysymys siinä. Niin onko tämä EUn sääntelyn, sanotaanko rasite tai ongelma, onko se rasite suhteessa meihin mantereen välisiin kilpailijoihin, ja jos se on rasite, tai siis ollaanko me huonompia siinä EU-tasolla kuin versus Yhdysvalloissa ja Aasiassa, ja jos se on huono, niin onko Suomi itsessään yksinä maana, pystyykö se nousemaan siitä rasitteesta, pääseekö se irti jollakin tasolla? Ja vielä, kun on tulossa uusi komissio tässä lähivuosina, niin aiheuttaako tämä nyt tietynlainen limbotila tässä seuraavan vuoden aikana, tietynlaisia riskejä, että odotetaan niitä investointeja, odotetaan miltä se uusi komissio sitten näyttää? Kiitos. Valtavan laaja kysymys, kiitos. Todella relevantti. Mä ensinnäkin haluaisin kommentoida sen, että mä toivoisin, että tuleva komissio ymmärtää, että ilmastopolitiikkaakaan ei tehdä mahdollisimman yksityiskohtaisella säännöstöllä, vaan mahdollisimman selkeällä, ennakoitavalla säännöstöllä. Tämä on yksi lähtökohta. Mutta tähän, jos verrataan nyt varmaan lähinnä Yhdysvaltoihin tätä meidän sääntelyympäristöä, niin ei tässä nyt tietysti pidä liikaa säkkiin pukeutua ja tuhkaa päälle heittää, että kyllä heilläkin on omat ongelmansa siellä. Mutta EUlla olisi varaa selkeyttää säännöstöä. Yhdysvalloissa on taas se ongelma, että siellä on hyvin selkeästi sekä liittovaltio- että osavaltiolainsäädäntö ja sääntely, jotka vaikuttaa asioihin. Se ei todellakaan ole yksi yhtenäinen markkina kaikissa suhteissa. Mutta jos tässä niin kun taloudellisessa kriisissäkin on ollut jotain hyvää, niin ainakin tässä on nyt huomio kiinnittynyt siihen, että me tarvitaan talouskasvua ja edellytyksiä investointeihin. Nyt ne lääkkeet on ollut ehkä pikkasen ohi tähän asti. Kiitos paljon Riku erinomaisesta puheenvuorosta ja hyvistä vastauksista. Ja kiitos myös yleisölle erinomaisista kysymyksistä. On ihan mahtavaa, kun tilaisuus on näin interaktiivinen. Annetaanko Rikulle vielä yhdet aplodit? Kiitos. Ja seuraavana puhujana kutsuisin tänne lavalle johtavan asiantuntijan Janne Peljo, Elinkeinoelämän keskusliitto. Otatko tästä mikin vai haluatko mieluummin? Tämä toimii ainakin näin. Ja sitten kalvot vielä
täyteen vauhtiin. Ja tosiaan Janne Peli on nimi, on johtavana asiantuntijana Elinkeinoelämän keskusliitossa EK:ssa ja katsoo ennen kaikkea tätä vihreää siirtymää. Ilo olla täällä pääkaupunkiseudun lähellä. On kotoisin Etelä-Pohjanmaan pääkaupungista Lapualta, joten mukava tulla tänne BKIFK:n kotikaupunkiin käymään. Mutta otsikoinnilla mennään, että valttikortit olisi Suomella kädessä. Riku vähän tuossa avaskin niitä, että minkä tyyppisiä valttikortteja Suomella näyttää tässä olevan ja miten maailma makaa, mutta katsotaan hiukan tätä avainsanaa investoinnit, että miten tämä näyttäytyy nyt sitten Suomen investointikentässä. Mutta aloitetaan ensin kuitenkin globaaleista tolkuttoman suurista luvuista. Tämä on McKinseyn raportista, jossa avattiin sitä, että jos maailma haluaisi päästä kohti 1,5 asteen lämpenemistä tai kuumenemista, niin kuinka paljon meidän täytyy kaiken kaikkiaan tehdä investointeja globaalisti. Ja nämä on aivan poskettoman suuria lukuja. Puhutaan siis 275 000 miljardista dollarista 2050 mennessä. Jos me katsotaan sitä, että Euroopassa tämä on vähän pienellä brändillä, mutta 2030 mennessä puhutaan 5 000 miljardista pelkästään energiasektorin kaiken kaikkiaan. Ja Suomessa 3-8 miljardia euroa vuosittain nykyisen investointitahdin päälle. Kaikki, jotka on tehnyt tämän tyyppisiä analyysejä, tietää, että jos joku on varmaa, niin tämä luku itsessään on varmasti väärin. Tavallaan nämä mallinnusharjoituksia, jotka pyrkii vangitsemaan tosi monta muuttujaa, ja siltä osin näitä tulee pitää ehkä ennen kaikkea viitteellisinä, mutta se mikä näissä on olennaista, että nämä kuvaa kuitenkin sitä, että kuinka jättimäisen suuresta markkinasta me ollaan puhumassa, ja kuinka suuret mahdollisuudet tämä vihreä siirtymä globaalisti Euroopassa ja Suomessa kuitenkin meille antaa. Sitten jos katsotaan, tämä näkyy vielä huonommin, pahoittelut siitä, varastin IEA:n kalvot, joten ne on vähän rumia. Käytännössähän me nähdään tällä hetkellä se, että se mikä globaalisti ajaa investoin tämä vihreä siirtymä. Me nähtiin se jo 2021-2022 ja nyt ennakoidaan, että 2023 tulee olemaan jälleen kerran uusi investointien huippuvuosi. 2022 ensimmäistä kertaa koskaan investointi enemmän vihreisiin teknologioihin kuin fossiilisten energian tuotantoon. Joten siltä osin me ollaan aika kaukana siitä, mihin meidän pitäisi päästä kaiken kaikkiaan, mutta se trendi on todella vahva. Et jos me katsotaan sitä, että kuinka nopeasti uusiutuva energia, sähköinen liikenne, akkuteknologiat, energiatehokkuusinvestoinnit on kehittynyt viimeisen 10 vuoden aikana, niin se vauhti on ollut päätä huimaava ja se tulee vaan kiihtymään tässä, kun mennään eteenpäin. Ja tässä tullaan tavallaan siihen, että miten Suomi positioituu tämmöisen globaalin megatrendin keskellä. Että me ei pystytä vaikuttamaan näihin tekijöihin. Maailma menee eteenpäin joka tapauksessa ja kyse on ennen kaikkea siinä, että miten me positioidaan itsemme niin, että me ollaan voittavalla uralla. Ja jos katsotaan tätä, että miten Suomi on onnistunut vähentämään päästöjä, niin itse asiassa vuodesta 1990 niin Suomi on onnistunut vähentämään päästöjä 33% jo, että Suomi on todella hyvässä vauhdissa siinä, miten meillä energiamurros on mennyt eteenpäin. Mutta käytännössähän me joudutaan kuitenkin tsemppaamaan aika paljon, että me päästään kohti sitä hiilineutraaliutta 2035, saati sitten sitä hiilinegatiivisuutta pian sen jälkeen, niin kuin se taitaa hallitusohjelmassa ja ilmastolaissakin olla kirjattuna. Et me voidaan olla todella tyytyväisiä siihen, että meidän teollisuus ja ennen kaikkea energiasektori on onnistunut puhdistumaan todella vauhdikkaasti, itse asiassa maailman toiseksi vai kolmanneksi nopeiden, mutta meillä on vielä hirveän pitkä matka kuljettavana. Tässä kohtaa se Suomen jalanjäljen painaminen nollaan niin on yksi osa tätä meidän voittavaa strategiaa. Mutta se mikä itse asiassa on vielä olennaisempaa on sitten se, että miten me käännetään se meidän taloudelliseksi aktiviteetiksi. Ja Vaasassa totta kai aurinko paistaa ja täällä on kirkasta, joten tuo sininen viiva näkyy ehkä vähän huonosti, mutta sininen viiva, joka lähtee menemään kohti koillista, on ennen kaikkea se ympäristöliiketoiminnan vienti, mikä meillä on tilastoituna. Nämä tilastot on epätäydellisiä, se ei kata kaikkea sitä taloudellista aktiviteettia, mikä meillä jo on, mutta vuodesta 2012 nämä on kasvanut 45%. Meillä ei Suomessa ole teollisuuden aloja, jotka olisi kollektiivisesti tai kokonaisuutena katsoen kasvanut niin nopeasti kuin ympäristöteknologian vienti viimeisen 10 vuoden aikana. Ja se, mihin meidän pitää pystyä tulevaisuudessa, on ennen kaikkea viemään sitä tosi voimakkaaseen kasvuun vielä pidemmälle ja vielä suurempaan kansantalouden kontribuutioon. Eli Suomelle se menestysresepti on se, että totta kai tehdään oma työmme hyvin, eli vähennetään meidän päästöt kohti nollaa ja sitten negatiiviseksi kokonaisuudessaan, mutta ennen kaikkea seuraavaksi fokus tuonne Suomen hiilikädenjäljen vahvistamiseen, eli nimenomaan ympäristöteknologioiden ja ratkaisujen ja tuotteiden viemiseen kansainvälisille markkinoille. Ja sitten
Me oltiin EK:ssa kiinnostuneita siitä, että miltä tämä nykyisellä jo näyttää. Ja me laskettiin yhdessä konsulttiyhtiö Afrikan kanssa läpi, että miltä Suomen hiilikädenjälki nykyisellään näyttää. Ja itse asiassa nyt jo ne tuotteet ja palvelut, mitä Suomesta ja vaikkapa Vaasasta viedään maailmalle, niin auttaa globaalisti vähentämään päästöjä yli 63 megatonnia vuositasolla. Ja vaikka tätä lukua ei missään nimessä pitäisi verrata Suomen omiin päästöihin. Meidän Suomessakin tulee vielä merkittävästi vähentää päästöjä, niin itse asiassa antaen mittakaavaa, niin tämä on jo suurempi luku kuin Suomen vuosittaiset päästöt on. Eli käytännössä Suomen globaalisti aikaansaama positiivinen ilmastovaikutus, eli päästövähennys vuosittain, on huomattavasti suurempi kuin mitä ikään kuin meidän suhteellinen koko edellyttäisi, ja tulevaisuudessa me toivottavasti nähdään sen kasvavan kohti 100 megatonnia vuositasolla. Mutta me ollaan EK:ssa pidetty tärkeänä, että itse asiassa meidän pitäisi pystyä vielä parempaan. Meidän pitäisi pystyä tuplaamaan meidän hiilikädenjälki globaalisti 2030 mennessä, mikä tarkoittaa käytännössä just sitä, että autetaan muita maita vähentämään niiden päästöjä ja sitä kautta rakennetaan Suomelle menestyvää vientiliiketoimintaa. Ja tässähän meillä on erinomaiset mahdollisuudet. Jos katsoo tavallaan nyt niin kuin Suomen keihäänkärkeä, missä me ollaan hyviä, niin se lähtee sieltä puhtaasta energiasta ja se muodostaa kaikille pohjan, mutta me ollaan todella osaavia ja meillä on hyviä firmoja ja hyviä ratkaisuja ennen kaikkea tuolla kiertotalouden suunnalla. Ja sitten data ja digitalisaatio on totta kai Nokian ajoista saakka ja sitä ennenkin on ollut semmoinen keskeinen teollisuuden ala, missä me ollaan hyviä. Ja jos katsoo sitä, että missä ne tulevaisuuden ratkaisut on, joilla ilmastonmuutosta hillitään ja päästöjä vähennetään, niin teollisuudessa, liikenteessä kuin muillakin sektoreilla, niin kyllä sitä käytännössä tämän kolmion sisältä löytyy. Ja nämä on niitä kysymyksiä, missä suomalaiset firmat ja suomalaiset teknologiat on globaalisti todella kilpailukykyisiä, joten ei ole mitään syytä siihen, minkä takia Suomi ei pystyisi tosiaan kasvattamaan vielä omaa hiilikädenjälkeä voimakkaasti. Ja tätä en lähde edes lukemaan teille läpi, mutta suositus Climate Leadership Coalitionin ja BCG julkaisemasta raportista, joka nimenomaan perkaa läpi ne Suomen vahvuudet tässä vihreässä siirtymässä ja tulee siihen lopputulokseen, että niitä on niin monta, että niiden tiivistäminen on tosi vaikeaa yhteenkuvaan, niin kuin tässä nähdään. Mutta se lähtee nimenomaan sieltä niin kuin vähäpäästöisestä sähköstä, vähäpäästöisestä energiasta, biopohjaisista tuotteista, biopohjaisista raaka-aineista, palautuen totta kai puhtaaseen veteen, hyvinvoivaan ja tavallaan luotettavaan investointiympäristöön ja yhteiskuntaan, meillä asiat toimii. Samaan aikaan meillä on kunnianhimoinen ilmastopolitiikka, sitä on viety johdonmukaisesti eteenpäin. Me ollaan nähty, että energiapolitiikka on tullut testattua tässä kriisien myllerryksessä ja me ollaan pärjätty kohtalaisen hyvin. Itse asiassa oikeastaan eurooppalaiset tai jopa parhaiten. Joten siltä osin Suomessa kaikki nämä perusedellytykset on hyvässä kunnossa. Meillä on hyviä mineraalivarantoja, jotka ennen kaikkea totta kai näkyy akkuteollisuudessa. Ja sitten meillä on totta kai myös prosessiteollisuuden perintö todella vahvana. Et kun meillä ei ole ollut tämmöisiä arvokkaita maametalleja aikaisemmin, siis puhutaan kullasta ja timanteista niin globaalisti merkittävässä mittakaavassa, eikä meillä ole ollut öljyä tai kaasua, niin meidän insinööriperinteen on täytynyt rakentua sen varaan, että niukkuudesta on tehty hyve. Ja nyt tässä ilmastonmuutoksen aikakaudella niin se niukkuuden hyve on itse asiassa arvokkaampi kuin koskaan. Ja sitten kun se yhdistetään tähän digitalisaatioon ja meidän omiin luonnonvaroihin, niin me ollaan todella hyvässä kilpailuasetelmassa. Mutta jos täytyy yksi vahvuus nostaa yli kaiken, niin kyllä se on tämä päästötön sähkö. Se on tullut varmaan tämän päivän kaikissa puheenvuoroissa ja huomaan, että munkin liityntäkyselylukemat taitaa olla jo vanhentuneita. Päivitin tämän kalvon kuukausi sitten ja se taitaa olla jo vanhaa tietoa. Mutta käytännössä pointti on se, että Suomessa teollisuuden hankkima sähkö on lähtökohtaisesti Euroopan halvimpien joukossa sekä tuulessa että auringossa, niin sekä tuulivoima että aurinkovoima, eli teollisuuden hankkimat pitkäaikaiset sähkön hankintasopimukset on Euroopan halvimpien joukossa. Ja se on se, millä on todella paljon väliä, kun me puhutaan niistä teollisista investoinneista, jotka käyttää terawattitasolla tai terawattituntitasolla vuositasolla sähköä. Ja tämä on se valttikortti, jota meidän pitää pystyä hyödyntämään vielä voimakkaammin tulevaisuudessa. Ja jos me katsotaan ennen kaikkea tätä oikeanpuolimaista kuvaa, niin tämä antaa mittakaava just siitä, että kuinka paljon meillä on tulossa nimenomaan sitä puhdasta tuotantokapasiteettia lisää. Joten sitten se näkymä siihen, että onko Suomesta tulevaisuudessa saatavilla puhdasta sähköä ja onko se Euroopan kilpailukykyisintä, niin se näkyy mun mielestä tässä aika selkeästi. Meistä tulee puhtaan energian suurvalta, ellei me itse asiassa olla jo.
Ja ennen kaikkea jätän tämän Pialle tarkemmin läpikerrottavaksi, mutta tämähän kuvaa just nimenomaan sitä, että se puhdas sähkö tuo meille sen pohjan niille teollisille investoinneille, jotka tulee tässä sähköistymisessä ja sektorikytkennössä olemaan niitä toimijoita, jotka sitten käyttää sitä sähköä. Puhutaan teräksestä, akkuteollisuudesta, vedystä ja näistä toimialoista, jotka tulee käyttämään merkittäviä määriä puhdasta sähköä tulevaisuudessa. Ja tämä on se kuva, mihin mä kiiruhdin, että mä ehdin, koska tämä on se, mikä on oikeasti se merkittävä. Että jos me katsotaan sitä, että miltä tämä investointien näkövinkkelistä Suomelle näyttää, niin itse asiassa meidän tulevaisuus näyttää todella ruusuiselta tämän vihreän siirtymän osalta. Suomessa on tällä hetkellä meidän kirjanpidon mukaan suunnitteilla yli 140 miljardin euron edestä vihreän siirtymän investointeja. Se on yli 50% meidän bruttokansantuotteesta. Tavallaan näiden investointien rahoittaminen suomalaisella tuotoksella tarkoittaa sitä, että joka toinen päivä yhden vuoden ajan meidän täytyisi kaikki Suomessa tehty tuotos laittaa näiden investointien rahoittamiseen. Tämä on todella suuri investointiaalto, mikä me ollaan näkemässä tällä hetkellä. Vuositasolla Suomessa teolliset investoinnit on ollut ennätysvuosina hiukan yli 10 miljardia euroa. Me puhutaan aivan jättimäisen suuresta investointiaalosta, mikä meillä tällä hetkellä on toivottavasti etenemässä eteenpäin. Ja se, jos sen pilkkoo osin, niin käytännössä se on joka puolella Suomea. Se ei kohdistu vain tietyille alueille, vaan se on käytännössä pitkin poikin Suomenniemeä. Ja yksittäisillä sektoreilla niin se pohjaa totta kai sen maa- ja merituulivoimaan. Ne näkyy tässä niin kuin voimakkaimpina, koska ne luo nimenomaan sen perustan, että se puhdas sähkö on se pohja näille teollisille investoinneille, ja niistä itsessään tulee yli 100 miljardia euron investoinnit, jos nämä kaikki toteutuisivat. Totta kai siirtoverkot, joista Suomi saa voimakkaasti kiitosta, että meillä on eurooppalaisittain äärimmäisen hyvin hoidettu sähkön siirtoinfrastruktuuri, niin sekin tulee näkemään merkittävää investointia vielä tämän vuosikymmenen aikana. Mutta sitten kun katsotaan näitä muita investointeja, jotka on ehkä koko luokaltaan pienempiä, mutta sinältään tai elinkeinopoliittisesti ja teollisuuspolitiikan kannalta paljon kiinnostavampia, on just, että siellä on vetyinvestointeja yli 10 miljardia euroa edestä, akkualalle suunnitellaan 6-9 miljardia euroa investointeja, terästeollisuuteen 2-6 miljardia nykyisellään ilmoitettuja hankkeita, biojalostamoja, tekstiilikuituja, kiertotaloutta, lämpöpumppuja, energiavarastoja ja fossiilisen korvaamisen vaihtoehtoja. Tämä on todella heterogeeninen ryhmä erilaisia investointeja, mutta se mikä on tässä varmaa on se, että jos nämä toteutuu edes puoliksi siinä mittakaavassa, mitä hankkeita on suunnitteilla, niin Suomessa tullaan olemaan todella voimakas kysyntä ennen kaikkea työpaikoille ja työntekijöille näillä sektoreilla, missä näitä on. Joten siltä osin 20-30-luvulle mentäessä tämä kuva näyttää todella ruusuiselta, jos me saadaan edes puolet näistä investoinneista toteutumaan. Joten ehkä se menestyskysymys Suomelle itse asiassa on se, että miten me mahdollistetaan se, että mahdollisimman suuri osa näistä hankkeista, jotka suunnitteilla on, niin saadaan toteutumaan. Ja siinä tullaan tähän Rikunkin mainitsemaan aika perinteiseen teollisuuspolitiikkaan, että lähtökohtaisesti, koska tukikilpailussa me ei tule kuitenkaan pärjäämään eikä meillä siihen ole varaakaan, niin meidän täytyy huolehtia siitä, että se perustoimintaympäristö on kunnossa. Ennustettava ja vakaa toimintaympäristö, muutokset politiikkatavoitteisiin pitäisi pitää minimissään, pidetään pitkän aikavälin suunnitelmista kiinni ja varmistetaan ennen kaikkea puhtaan energian saatavuus, investointiluvituksen nopeus, infran toimivuus ja osaajien saatavuus. Jos tämmöiset asiat on Suomessa niin hyvällä tolalla, että me ollaan kokonaisuudessaan Euroopan houkuttelevin investointiympäristö, niin kyllähän me näitä investointeja tullaan saamaan. Meillä on hyvät valttikortit käsissä, mutta kyse on ennen kaikkea siitä, että onnistutaanko me näiden investointien houkuttelussa ja sitten myös todeksi muuttamisessa. Vielä lyhyt zoomaus Vaasan kohdalle tai tänne Etelä-Pohjanmaan pääkaupungin liepeille. Käytännössähän, jos lähtee hahmottelemaan jonkunlaista yhtälöä tälle alueelle, niin käytännössä vahva energia, teknologiapohja, osaamispohja, teollinen keskittymä on totta kai hyvä pohja rakentaa. Mutta sitten siihen nämä erinomaiset rannikon tuuliolosuhteet kaiken kaikkiaan yhdistettynä tiiviisiin sähkönsiirtoyhteyksiin ja osaavaan työvoimaan kaiken kaikkiaan, niin kyllähän Vaasan seutu tulee tässä olemaan todella merkittävässä roolissa koko Suomen näkövinkkelistä myös. Joten siltä osin laskisin, että se on Lapuan esikaupunkialueiden etu, jos Suomessa mennään tosi voimakasta vauhtia eteenpäin, ja siitä myös vaasalaiset pääsee hyötymään. Mutta nämä oikeastaan tuli läpikäytyä. Tietysti ehkä nykyisessä
toimintaympäristössä haasteita ja tummia pilviä taivaalle, tulee korkoympäristöstä ja inflaatiosta, jotka on sellaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa tosi paljon näihin pääomaintensiivisiin sijoituksiin ja investointeihin, mutta toisaalta ne fundamentit, jotka Suomen taloudessa tällä hetkellä on pohjalla, niin se pohjavire on kuitenkin todella otollinen näiden investointien toteutumiselle, joten uskallan olla luottavainen sen suhteen, että Suomi tulee kyllä houkuttelemaan todella paljon myös toteutuvia vihreän siirtymän investointeja. Mutta ehkä haluan korostaa kahta asiaa, 4 ja 5, eli käytännössä tämä Suomen menestysresepti on se, että hoidetaan omat päästövähennykset ajallaan ja kunnianhimoisesti ja kunnolla maaliin ja vastaavasti autetaan muita maita globaalisti vähentämään päästöjä, niin siltä osin tuetaan sekä omaa kansantaloutta että sitten ilmastonmuutoksen vastaista taistelua globaalisti, mutta se onnistuminen vaatii ennen kaikkea ne toimivat puitteet, riittävät TKI-panostukset, luvituksen toimivuus ja nopeus ja ennakoitavuus ennen kaikkea, ylipäänsä toimintaympäristön ennakoitavuus, osaajien saatavuus, infrastruktuurin toiminta. Kun nämä asiat on kunnossa, niin kyllä tämä puhtaan sähkön tsunami, joka Suomeen on tulossa, niin kyllä se meille ne investoinnit hoitaa. Kiitoksia. Kiitos paljon, Janne. Meillä on aikaa 2 kysymykselle. Löytyykö? Siellä vissiin vilkuteltiin vain kaverille, eikä kysymystä. Kiitos Janne Herkkoblit, P2X Solutions. Viittasit tuohon parikin kertaan tuohon osaajien saatamiseen ja me tiedetään, että meillä kotimaisresurssit tulee riittämään tähän näin, että jos noi volyymit tulemaan, me tarvitaan todella paljon niin kuin ulkomaista työvoimaa tänne ja se on ollut niin kuin hallituksenkin niin kuin haasteena ja tietysti nykyinen hallituspohja ei helpota asian käsittelyä, niin miten te olette EK:ssa tähän asiaan suhtautuneet? Joo, äärimmäisen hyvä ja olennainen kysymys. Jos katsotaan näitä mallinnuksia siitä, että mitä tämä tulee tarkoittaa niin kuin Suomen kansantalouden, puhutaan 80 000 – 200 000 työpaikasta lisää. Sitten kun se yhdistää siihen, että miltä meidän demografinen näkymä näyttää, että meillä työikäinen väestö on hupenemassa nykyisellä demografiakehityksellä, niin nämä yhtälöthän ei tietenkään sovi yhteen. Me tarvitaan lisää työntekijöitä merkittävästi samaan aikaan, kun meidän työtä tekevän väestön määrä on pienenemässä. Että kyllä lähtökohtaisesti Suomen pitää pystyä korottamaan sitä tasoa, millä me ollaan saatu lisää maahanmuuttajia Suomeen osaksi meidän työvoimaa viime vuosina. Et nythän me ollaan nähty ennätysvuosia, mutta me ollaan kuitenkin kaukana siitä noin 40 000, mikä olisi meidän käsityksen mukaan semmoinen niin kuin sopiva taso ilman, että meidän nimenomaan talouden kasvu lähtisi vaarantumaan työntekijäpulan takia. Ja tässä mehän ei olla Suomi ainoana maana Euroopassa, joka on tämän vastaavan haasteen edessä. Muutkin eurooppalaiset maat kisaa meidän kanssa yhtä lailla niistä kansainvälisistä osaajista ja tekijöistä. Joten tässä kohtaa meidän pitäisi Suomessa aika paljon lähteä kiinnittämään ajatustyötä siihen, että miten me ollaan kokonaisuudessa houkutteleva paikka, ei vaan investoinneille, vaan myös niille työntekijöille. Ja tämä vaatii varmaan aika paljonkin työtä sekä sisäisesti että sitten niin Suomen rajojen ulkopuolella siihen, että me saadaan houkutettua ne oikeat tekijät tänne näin. Jaha, Riitta. Pikku hetki. Joo, käytän tilaisuuden hyväksi. Toi sun pallokartta on mennyt ympäri Suomea nyt koko tämän kesän. Aina kun joku on halunnut puhua Suomen tilanteesta, niin tämä teidän kartta on mukana. Miten sä näet tämän huoltovarmuuden kannalta? Nämä pallot on aika pitkälle täällä läntisessä Suomessa ja onko se huomioitu riittävällä tasolla esimerkiksi hallitusohjelmassa? Joo, tämä on hyvä kysymys. Jos joku Suomessa on paremmin kuin Ruotsissa, niin se on meidän sähkön siirtoinfrastruktuuri. Ja se auttaa meitä voittamaan Ruotsin monessa tämmöisessä niin kuin investointikilpailussa. Ja se on myös tekijä, mikä varmasti tulee tähän huoltovarmuuteen. Et meillä on kuitenkin hyvin hoidettu sähkö- ja energiajärjestelmä, joten siltä osin se, että meillä sähkön tuotantokapasiteetti menee pitkin poikin maata, niin ei ole mun mielestä suuri haaste. Ehkä sitten laajempana kysymyksenä, niin kyllähän tässä näkyy tiettyä klusterointia, että tietyn tyyppiset liiketoiminta-aktiviteetit aika loogisesti ja luonnollisestikin ajautuu tietyille alueille. Että se, että miten pystytään huolehtimaan siitä, että myös vakavissa häiriötilanteissa raaka-aineet, välituotteet pystyy liikkumaan, niin se on hyvä kysymys, mutta käsitykseni on, että Suomessa tämä on pitkän huoltovarmuusperinteen kautta niin aika hyvin hanskassa.
Saanko kommentoida tuohon? Mehän toivotaan tietysti tällä länsirannikolla, että se huomioidaan esimerkiksi satamien, väylien, infrastruktuurin kehittämisessä, koska nyt me ollaan se väylä sinne Eurooppaan ja Pohjoismaihin. Yes, no juuri. Ja kyllähän tässä on Arvikin satamastakin alettu puhumaan, ja sen jälkeen varmaan puhutaan Merenkurkun sillasta, joka käsittääkseni menee Vaasasta Uumajaan, vai mitä se oli? Lämmin kiitos Jannelle hyvästä esityksestä ja keskustelusta meidän yleisön kanssa. Seuraavaksi mä kutsuisin lavalle meidän seuraavan puhujan, Akkuteollisuus ry:n toimitusjohtaja Pia Villenius. Ole hyvä. Nappi, mä ajattelin, että sitä mahdollisesti ohjataan tuolta käsin. Hyvää iltapäivää kaikille. Olen Pia Villenius ja tulen Akkuteollisuus ry:stä. No niin, siitä saatiin meidän kalvot. Eli olen siellä toimitusjohtajana ja käytän pikkasen mahdollisuuden hyväkseni myös kertoa tästä meidän yhdistyksestä, meidän jäsenistä. Osa teistä varmaan on kuullut, on aika paljon käynyt eri paikoissa esiintymässä, mutta tiedän, että aika moni vielä ei ole meistä tietoisia, joten tosiaan haluan muutaman sanan sen meistäkin mainita. Ja kun tämän session tämä otsikko oli toi suurten investointien vaikuttavuus kansallisesti ja alueellisesti, niin ajattelin, että kun olen puhujista viimeinen, niin keskityn aika paljon tähän alueelliseen vaikutukseen. Ja tietenkin pikkasen tämmöinen epäkiitollinen tehtävä on viimeisenä puhujana, eli aika paljon on sanottu jo siitä, mitä meinasin sanoa, mutta toistohan se meitä kaikkia kuitenkin auttaa tässäkin asiassa. Eli Akkuteollisuus ry, eli Finnish Battery Industries, me perustimme tämän yhdistyksen tammikuussa, eli hyvin nuori yhdistys on kyseessä, ja siinä mielessä poikkeuksellinen, että en muista, mä olen itse tehnyt näitä hommia 17 vuotta, tässä liittomaailmassa, enkä muista milloin olisi viimeksi perustettu niin kuin uusi yhdistys. Pääasiassa niin kuin, on ollut enemmänkin niin päin, että yhdistyksiä on lakkautettu, että on hyvin poikkeuksellista tosiaan, että uusi edunvalvontaorganisaatio perustettiin. Ja tästä on erityisen ylpeä, että ollaan tietääkseni ensimmäinen akkualan edunvalvontajärjestö maailmassa. On yrittänyt löytää vastaavaa, mutta sitä kuitenkaan löytämättä. Eli tämä kertoo aika paljon siitä, kuinka merkittävä toimiala Suomessa on nyt ja tulossa, että me ollaan tartuttu tähän asiaan ensimmäisenä maailmassa. Ja meillä on yhdistyksen toiminnassa akkujen arvoketju kokonaan katettuna tai tulossa katetuksi, eli ihan noista kaivannaisteollisuudesta ja malmien jalostamisesta, akkukemikaalien valmistukseen, akkukennojen valmistusta on tulossa, akkujen kokoonpanoa katsotaan, mitä sille tällä hetkellä vielä meillä ei ole mukana toiminnassa akkujen kokoonpanoyrityksiä, mutta mahdollisesti tulee, ja ihan tuonne akkujen kierrätykseen saakka. Eli koko arvoketju on mukana ja katsomme, että tämä on ihan selkeästi niin kuin etu ja rikkaus, että pystytään koko arvoketjulla puhumaan tästä asiasta. Ja mä oon tosiaan toimitusjohtajana tässä ja hallituksen puheenjohtajana Matti Hietanen Suomen Malmijalostuksesta, eli Matti pitää sitten seuraavan puheenvuoron tuossa minun jälkeeni. Ja ollaan tässä liittoperheessä tapana aina järjestäytyä johonkin, ettei suoraan EK:n alle, niin ollaan Kemian teollisuuden liittoperheessä. Tässä meillä on yksi jäsenyritys tullut mukaan, tässä 1.7. eli Huawei Technologies Finland liittyi meihin 1.7. ja meitä on tällä hetkellä tosiaan 11. Ja aika hyvin tässä näkee, että melkein kaikki yritykset, jotka on hyvin aktiivisia tässä akkujen arvoketjussa, niin löytyy meidän jäsenluettelosta. Eli ollaan tästä tosi iloisia ja toivotaan, että tässä ihan lähiaikoina tulee muutama lisää. Saadaan vahvistettua meidän porukkaa. Ja tuossa, minkä Janne tuossa näyttikin, vilautti vähän teille, tämä on semmoinen kalvo, mitä mä hirveän mielelläni näytän kaikille. Eli mä oon tästä ihan hirveän ylpeä, että me ollaan 4. sijalla tällaisessa kansainvälisessä litiumakkujen arvoketjun vertailussa. Ja se katsoo tuosta, en tiedä kuinka hyvin näkyy, mutta meidän edellä on Kiina, Kanada ja USA. Eli ollaan niin tämän kokoiseksi maaksi ihan huikealla sijoituksella tuossa. Eli tässä raportissa otettiin 30 tällä litiumakkujen valmistukseen alalla toimivaa maata. Ja oli 45 kohtaa, mitä siinä otettiin huomioon.
Ollaan tuolla vastuullisuudessa hyvin korkealla. En tiedä miksi Norja on meidän edellä, mutta ollaan varmaan aika tasaväkisiä siinä. Mutta mikä meidän rankingia tässä laskee on se, että me ollaan akkujen tässä battery manufacturing kohdassa eli akkujen valmistuksessa. Kuten sanoin, meillä ei sitä vielä ole niin juurikaan, niin ollaan siellä 15, niin sen takia varmaan voitaisiin olla jopa korkeammalla tässä, mikä on aika kunnianhimoinen juttu, jos ajattelee, että nuo maat, jotka meidän edellä on, niin on kooltaan niin paljon isompia. Mutta tässä on muutama asia siitä, mitä on jo tässä mainittukin, eli investointien edellytykset Suomessa ja se, että tosiaan nämä kaikki investoinnit täällä saadaan toteutumaan, niin ollaan tosiaan nopeasti kasvava ja kehittyvä teollisuudella Suomessa. Ja meillähän on siis jo useita tuotantolaitoksia tässä arvoketjussa täällä, niin meillä on sitten seuraavan 5 vuoden aikana paljon uusia suunnitteilla. Ja meillä on tietenkin saatavilla näitä akkuteollisuuden tarvitsemia raaka-aineita paljon täällä. Osa totta kai, tai aika suuri osa tietenkin vielä on sitten tuontitavaraa, jota täällä jalostetaan, mutta tähänkin tulee uusien hankkeiden myötä niin jonkun verran saadaan lisättyä kotimaista tuotantoa. Meillä on tämä uusiutuva energia, mistä on paljon puhuttu täällä. Tämä on ollut yrityksille hirveän tärkeä, eli yritykset kysyy usein tai haluaa tietää, että kun halutaan tämmöistä vastuullista puhdasta tuotantoa, niin miten tämä energiansaanti, ja siitähän on tosiaan mainittu, että meillä sitä riittää. Ja sitten meillä on myös paljon tarvittavaa osaamista ja innovaatioita. Meillä on hirveän paljon tutkimusta tällä alalla täällä ja hirveän hyvin toimiva verkosto mun mielestä, kun kaikki toimijat, on ne se tutkimuslaitoksia tai rahoittajia tai yrityksiä tai ketä onkaan, niin toimii hirveän hyvin yhdessä. Ja me laskettiin silloin, kun yhdistys perustettiin, että 5 vuoden aikana, että minkä verran investointeja on tulossa. Tuossa Janne sanoi, että 6 miljardia voi olla tällä hetkellä jo enemmänkin näitä investointeja suunnitteilla seuraavan 5 vuoden aikana, ja liikevaihdoksi ajateltu 9 miljardia suurin piirtein laskettu näin. Ja tarvittava työvoima meillä on noin 7 000 uutta osaajaa ja välisesti jopa 20 000, eli tosi merkittäviä investointeja ja niiden tarvitsemaa työvoimaa on tulossa. Mutta sitten, että miten me sitten varmistetaan, että nämä investoinnit saadaan toteutumaan, niin kilpailukykyinen muihin potentiaalisiin maihin verrattuna, kuten hyvin tiedetään, niin haluajia on paljon muitakin näille investoinneille ja ei ole mitenkään itsestään selvää, että nämä tulee tänne Suomeen. Mutta toki se, että meillä on jo niin kuin olemassa olevaa toimintaa ja sitten suunnitteilla investointeja, myös sitten toivottavasti houkuttelee muitakin siinä samassa. Et jos tänne on jo yritykset investoineet, niin varmasti sitten investoivat jatkossakin. Et me tarvitaan paljon osaamista, nimenomaan koulutettua työvoimaa, innovaatioita, rahoitusta ja muun muassa sujuvampia ja nopeampia luvitusprosesseja. Tähän en nyt mene, vaikka tästä voisin puhua vaikka vuoden tästä luvitusjutusta, mutta se on meidän semmoinen, niin kuin yritykset näkee tämän kehittämisen ehdottoman tärkeänä. Et nimenomaan sen luvituksen ennakointi tai ennakoitavuus on tosi tärkeää. Sitten tässä sanon, että alueellisiin asioihin keskityn jonkun verran tässä, eli meillä on tällä hetkellä muutamia alueita, joihin erityisesti investoidaan. Nostin tämän Vaasan tähän kärkeen, kun Vaasassa tänään ollaan. Kokkolan seudulle on tulossa, Kotka-Haminaan ja Harjavaltaan on tulossa suuria investointeja, tai sitten ihan hiljattain valmistuneita, niin kuin vaikka Harjavaltaan. Ja tähän otin vain ihan muutaman. Nämä on sellaisia, joista on ollut julkisuudessa jo puhetta. Eli on toki tulossa myös paljon investointeja, joista vielä ei ole niin kuin julkisuudessa puhuttu, mutta nämä on niin kuin minulla tiedossa olevia. Eli tuonne Kotkaan on tulossa katodimateriaali- ja akkukennotehdas ja Haminaan prekursoritehdas, eli nämä on näitä raaka-aineita akkuihin. Ja tänne Vaasaan akkukenno- ja katodimateriaalitehdas ja sitten Kokkolaan prekursoritehtaan ja koboltin tuotannon laajennus. Eli nämä on tulevia isoja investointeja. Ja nämä on alueellisesti hyvin merkittäviä. Eikä kaikkein vähiten sen takia, että alueelle saadaan tosi paljon uusia työpaikkoja. Et me ollaan arvioitu yhdessä toki muiden toimijoiden kanssa, että just tänne Kotka-Haminan seudulle ja sitten Vaasan seudulle noin 2000 uutta suoraa työpaikkaa näihin uusiin investointeihin, ja se on todella iso työpaikkalisäys, ja sitten toki välillisesti työllisyysvaikutus on paljon suurempi. Sitten yksi sellainen asia, mistä tuossa äsken Herkkokin jo kyseli, että miten me saadaan tämä työvoima riittämään. No se on tässä puhuttu paljon, että kun lähes kaikilla teollisuuden aloilla on kova työvoimapula, nimenomaan osaajista, työntekijöistä, niin
ei ole niin kuin millään tavalla tässä poikkeus, vaan me on ymmärretty se jo kauan aikaa sitten, että meidän täytyy saada tänne lisää rekrytoitua kansainvälisiä osaajia. Ja meillä on siinä mielessä me on niin kuin arvioitu sitä, että hirveän paljon puhutaan niin kuin huippuosaajista, niin kuin korkeakoulutetuista, tohtoreista ja muista, niin me on laskettu, että noin 70% meidän tarvitsemista osaajista on ammatillisen koulutuksen osaajia, eli omalla alallaan totta kai huippuosaajia hekin, mutta erityisesti tämmöinen prosessialan osaaminen ja sähköala ja konetekniikka, niin näitä osaajia me tarvitaan tänne. Ja tosiaan puhuttiin siitä, että meillä ei olla yksin Euroopassa eikä olla yksin Suomessa näitä houkuttelemassa, niin tämä osaajien saatavuus on iso ongelma. Ja senpä takia me ollaan tässä muun muassa Vaasassa VAMIA-oppilaitos ja muutama muukin Suomessa niin on hakenut järjestämislupia koulutukselle tälle alalle englanniksi. Ja tässä nyt oli sitten, oliko se kevättä, kun tuli sitten ikävä tieto, että ei saatu, mutta jatketaan sitä hakemista, jotta me saataisiin aloitettua näitä englanninkielisiä tutkintoja ainakin 4 seutukunnalla Suomessa. Eli on aika selvää, että jos me lähdetään hakemaan vaikka Filippiineiltä osaajia, he tarvitsevat koulutusta, niin se suomen kieli ei ole ensimmäinen heidän niin kuin taidoistansa, mitä he osaa. Ja muutenkin se, että saadaan näitä kansainvälisiä osaajia nimenomaan perheineen tänne niin kuin houkuteltua ja pidettyä täällä, niin tässähän on ihan valtava rooli myöskin niin kuin sitten alueisilla kehitysyhtiöillä ja kunnilla, että saadaan tänne sitten kaikki heidän tarvitsema infra, saadaan päiväkotitoimintaa, kouluja englannin kielellä, vähän vastaavasti kuin tuolla Northvoltin kotipaikalla on Skellefteåssa, mä kävin siellä aika hiljattain, niin on tehty pienellä paikkakunnalla, jouduttu tekemään tosi paljon ihan sellaista niin kuin perusinfra, koulutuspuolen niin kuin koulu kehittämistä, että on saatu sitten perheet mukaan näille ihmisille. Tiedän, että täällä Vaasassa on tätäkin asiaa, kun täällä on ollut Wärtsilää ja montaa muuta kansainvälistä yritystä, niin tiedän, että tähän on tehty tosi paljon, mutta tämä on ihan keskeinen juttu, että saadaan pidettyä nämä ja houkuteltua ja pidettyä nämä osaajat. Eli tässä oli mun osio. Mielelläni vastaan kysymyksiin, jos voin ja jossakin. Kiitos paljon, Pia. Löytyykö yleisöstä kysymyksiä? Tervehdys, Maksim Korobkin VAMKista. Noista osaajista on nyt kovasti ollut puhetta ja on ongelma saada työpaikoille osaajia. Työpaikat on kitissy, että ei löydy osaajia. Niin mikä ongelma on opettaa, koska ei se osaaminen vaan tuu mistään, että se tekemällähän sitä oppii. Miksi niitä ihmisiä ei voi alkaa palkkaamaan, opettelemaan siinä työn ohella? No mä puhun osittain myös kemian teollisuuden hattupäässä, kun mä oon myös siellä töissä, mutta me on hirveän paljon puhuttu tästä asiasta ja puutteelliset tämmöiset luonnontieteen matematiikkataidot on niin kuin yksi este, miksi sitä osaajaa ei tule kouluista. Ja sitten, että ihan perusopetuksessa pitäisi keskittyä enemmän näihin luonnontieteisiin ja matematiikan opettamiseen. Yksi syy siihen voi olla, ettei koulutuksiin hakeuduta, on esimerkiksi niin kuin prosessiteollisuuden niin kuin imago, että sitä ei ole, niin kuin nuoret ei ole nähneet sitä kauhean niin kuin semmoisena houkuttelevana alana. Mä toivon, että akkuteollisuus, kun se on aikamoista high-techia, niin sitten niin kuin tavallaan vaikka sekin on prosessiteollisuutta, niin houkuttelisi tähän vihreän siirtymän ja tämmöisen maailmanpelastusasian. Mutta sitten tuohon, että miksi ei oteta niin kuin suoraan työpaikoille oppimaan, niin taas kerran kemian teollisuudesta niin hyvä esimerkki on aloitettu nyt tämmöinen oppisopimuspilotti. Eli siinä on tällä hetkellä 4 yritystä ja muutama muu on tulossa mukaan. Aloitetaan pikkuhiljaa, mutta kuitenkin 4 isoa yritystä on sitä tekee. Eli otetaan ihan tuolta ammatillista oppilaitoksista niin kuin käytännössä ensimmäisen vuoden jälkeen sitten niin kuin nuoria ja heillä oppivat käytännössä siellä töissä, tekevät näytöt koululla ja sitten kun näytöt on tehty ja oppiminen on kasvanut, niin kasvaa myös palkka.
Eli tämä on hirveän niin kuin nuorille houkutteleva asia, että sen tietää, että kannattaa käydä koulu loppuun ja sä pääset niin kuin jo saamaan palkkaa siitä. Et kun tämä on aikaisemmin ollut sillä tavalla, että tuo prosessiteollisuuteen ei voi ottaa alle 18-vuotiaita töihin, koska se ei ole vaan niin kuin käynyt, mutta tällä pilotilla nyt ajatellaan, että saadaan nuoria ihmisiä oppimaan. Joo, hienoa kuulla. Niin sen verran haluaisin kommentoida tähän vielä. Meillähän on nyt semmoinen murrosvaihe menossa vähän koko ihmiskunnalla tämän tekoälyn myötä. Ja myös sen myötä, että meidän yhteinen tieto on kasvanut niin valtavan suureksi, että jos sä haluat tutustua mihin tahansa alaan perusteellisesti, että voisit edes väittää olevasi jonkinnäköinen mestari, sulla menee koko elinikä lukea kirjallisuus. Tämän hetken standardeilla me eletään about 80 vuotta, 90 vuotta. Siinä pitäisi jossain vaiheessa myös ymmärtää sen lukemansa aineisto. Ja sillä aikaa, kun sä oot sen lukenut, niin se määrä on eksponentiaalisesti noussut 1000 miljoonakertaiseksi se tuotettu tieto. Niin ehdottaisin, että voitaisiin harkita tuon tekoälyn ottamista koulutuksessa, että saadaan myös tätä ajantasaista tietoutta suoraan opetukseen ja vähän tähän R&D-touhuun, että saadaan niinku nopennettua tätä käytännön tietotaitoa ja sen kehittämistä. Kiitos. Joo, tuohon kommentoisin, että toki se, niin kuin sanoin, että suurin osa meidän osaajista on nimenomaan sitä ammatillisen puolen osaajaa, ja sehän ei tule mitään muuta kuin tekemällä. Että kyllä niin kuin teoriaakin siellä totta kai opiskellaan, kemiaa ja fysiikkaa ja muuta, mutta just nimenomaan on ihan samaa mieltä sun kanssa, että se just tällaisilla vaikka oppisopimusmalleilla niin voitaisiin saada sitä ihan käytännön tekemistä. Että kukaanhan ei pysty enää nykyään hallitsemaan tätä valtavaa tiedon määrää. Ja sitten tuntuu, että kaikki osaa tai osa tietää niin kuin ihan älyttömästi asioista, mutta tosi vähän niin kuin yhdestä asiasta. Että se on ehkä koulutuskin kehittäjien sitten mietittävä, että miten nämä kaksi maailmaa yhdistetään. Kiitos Pia. Annetaanko Pialle vielä isot aplodit? Ja sitten päästään meidän seminaarin toiseen osuuteen ja lähdetään puhumaan Suomen kilpailukyvystä, vaikka se onkin tullut jo jokaisen tähän mennessä esityksen pitäneen puheissa. Haluaisin kutsua ensimmäisen puhujan toimitusjohtaja Matti Hietanen, Suomen Malminjalostus Oy. Ole hyvä. Kiitoksia ja toivottavasti mikki pelaa ja ääni kuuluu sinne ja saadaan varmasti kohta esityskin myös tähän lavalle. Kiva olla täällä tänään. Tuossa jotain näitä paikallisia juuria mainostettiin, niin ehkä tässä voi itsekin mainostaa sen verran, että kuten kohta toivottavasti huomaatte, olen tarkka rahoistani, eli isän puolelta olen Laihialta lähtöisin. En itse ole siellä asunut tai syntynyt, mutta isän puolelta tosiaan sieltä. Hyvä, lähdetään liikkeelle ja katsotaan, että onko tässä kuvassa, niin onko kyse auringon laskusta vai auringon noususta, se ehkä selviää kohta. Lyhyesti Suomen malmijalostuksesta, kuka me ollaan, mitä me tehdään, eli englanniksi Finnish Minerals Group. Me ollaan valtion erityistehtäväyhtiö. Meidän tehtävänä on huolehtia valtion kaivosomistuksista ja rakentaa akkuarvoketjua Suomeen. Me on saatu tämä tehtävä vuonna 2018 ja siitä eteenpäin viety tätä mandaattia eteenpäin. Sitä ennen vuodesta 2015 toimittiin nimellä Terrafame Group, eli Terrafamen emoyhtiönä, ja siitä on sitten niin kuin ponnistettu eteenpäin. Voisi sanoa niin, että kaikki, mitä me tänä päivänä tehdään, liittyy ihan suoraan ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön, eli tämä on yhteinen nimittäjä kaikille meidän hankkeille.
Tämä on ehkä vähän sekava kalvo, ei huolta, ei jäädä tähän pitkäksi aikaa, mutta tässä lyhyesti kerrotaan se, että mitä me teemme, eli tosiaan toiminta jakaantuu käytännössä 2 osa-alueeseen, kaivosliiketoimintaan ja sitten tähän akkuarvoketjun rakentamiseen. Kaivospuolella edelleen ollaan Terrafamen emoyhtiö, ollaan viety eteenpäin Keliperiä tässä sitten vähän enemmän täällä suunnalla, ja sehän menee nyt hienosti eteenpäin. Ja sitten tuolla Savukoskella omistetaan Soklin kaivosprojekti, jota on kehitetty tähän mennessä 56 vuotta, ja se ei ole vieläkään siis lähelläkään tuotantoa, että se kuvaa hieman sitä tavallaan aikataulua ja realiteettia, mikä näihin kaivosprojekteihin liittyy. Mutta ei kaivospuolesta sen enempää. Tosiaan tänään keskitytään nyt enemmän näihin niin kuin Suomeen tuotaviin investointeihin. Kaivokset ovat aina siellä, missä ne sattuvat olemaan, eli niitä ei tarvitse sillä tavalla maailmalta hakea samalla tavalla kuin sitten näitä teollisia investointeja tänne arvoketjun myöhempiin vaiheisiin. Ja tosiaan tässä akkuarvoketjussa niin meillä on 50 tusinaa julkistettua projektia alkaen sieltä prekursorivalmistuksesta, mitä tuossa äsken Piankin esityksessä käytiin läpi, ja päätyen aina sitten akkukennon valmistukseen. Ja tosiaan näistä hankkeista niin pari kappaletta sijoittuu nyt sitten tänne alueelle, eli yhteistyö Freyerin ja Epsilonin kanssa. Tässä kuvassa vielä näkyy toi kartta ilmeisesti jostain syystä ei tuossa nyt näy oikein kunnolla, mutta tosiaan tässä kuvassa vielä näkyy tavallaan se, että miten nämä tähän arvoketjuun sijoittuu nämä eri hankkeet. No mutta sitten jos mennään tähän niin kuin varsinaiseen aiheeseen, niin tosiaan päivän kysymys oli se, että miten tällaiset isot investoinnit saadaan sitten Suomeen tuotua, ja tässä nyt on kuultu näistä Suomen vahvuuksista jo mainioita esityksiä. Joistakin asioista olen samaa mieltä, ja olemme varmasti kaikki samaa mieltä, joistakin asioista rohkenen ehkä olla vähän eri mieltä. Tämä listaus ei ole meidän tekemä, tämä on PCG:n raportista, ja lähtee tästä vihreästä edullisesta energiasta. Se on ehdottomasti kilpailuetu Suomelle. Se on varmasti tärkein kilpailuetu ja sellainen, mistä pitää ehdottomasti pitää kiinni, sillä se on yksi harvoja selkeitä etuja, mitä meillä oikeastaan loppujen lopuksi on. Meillä on tosiaan näitä mineraaliresursseja, ja ehkä omassa roolissa pitäisi jotenkin pystyä tuomaan sitä viestiä, että niiden pohjalla sitten tässä niin kuin asioita rakennetaan, mutta valitettavasti joudun olemaan sitä mieltä, että Suomeen ei tule ensimmäistäkään investointia pidemmälle arvoketjuun sen vuoksi, että meillä on täällä joku kaivos. Nämä raaka-aineet on niin arvokkaita, että ne kuljetuskustannukset siitä, että tavara viedään toiselle puolelle maapalloa jatkojalostettavaksi, on niin pienet suhteessa siihen materiaalihintaan, eli se, että jatkojalostus olisi Suomessa sen vuoksi, että täällä sattuu olemaan raaka-aineita, niin se on kaunis ajatus, mutta se ei ole niin kuin realistista. Toki esimerkiksi hiilijalanjälki jää silloin pienemmäksi, jos matkat ovat lyhyitä, ja se on tietenkin tärkeää, mutta tämä ei ole niin iso asia kuin mitä me ehkä välillä kuvittelemme. Vastuullisuus on ehdottomasti Suomen kilpailuetu, ja jos katsotaan nyt vaikka tätä kaivosteollisuutta ja akkuarvoketjua, niin tähän on tulossa hyvinkin isoja lisäelementtejä lähivuosina, eli muutaman vuoden sisällä tulee pakolliseksi akkupassi, joka tarkoittaa sitä, että kun mennään sitten se seuraava sähköauto ostamaan tuolta autoliikkeestä, niin siinä auton vieressä on tiedot siitä, ja kännykkäsovelluksessa on tiedot siitä, että mistä sen auton akun, eli puhutaan sähköautosta, sähköauton akun raaka-aineet tulevat, onko käytetty lapsityövoimaa, kyllä ei, mikä on hiilijalanjälki, paljon tai vähän, ja niin edelleen. Kaikki tiedot löytyy, ja tiedot myös siitä, että missä ne raaka-aineet on jalostettu. Ja silloin kuluttaja pystyy tekemään sen päätöksen, että haluaako käyttää vaikka nyt sitten indonesialaista nikkeliä tai sotkamolaista nikkeliä, tai haluaako, että akut on valmistettu Suomessa tai sitten jossain muualla. Eli tämä avaa niin kuin ihan uudenlaisen
ulottuvuuden teollisuudelle siinä, että ei olla enää pelkästään niin kuin business to business tavallaan niin kuin vuorovaikutuksessa, vaan sieltä arvoketjun aiemmista vaiheista pääsee vuorovaikutukseen myös loppuasiakkaiden kanssa. So far kaikki hyvin, mutta sitten maailma muuttui tuossa noin vuosi sitten. Eli jos mä olisin pitänyt tämän saman esityksen vuosi sitten, niin tämä olisi ollut täysin erilainen, tai reilu vuosi sitten. Mutta viime talven aikana ja viime kevään aikana, tässä on tämä niin kortit on jaettu uudelleen. Ja tämä tosiaan lähti nyt liikkeelle tästä Yhdysvaltain Inflation Reduction Actista, josta sivumennen sanoen, niin Yhdysvaltain Suomen suurlähettiläs taisi sanoa, että se on huonoiten nimetty yhdysvaltalainen lainsäädäntöpaketti koskaan, koska sillä ei ole mitään tekemistä inflaation taltuttamisen kanssa, vaan se on ihan puhtaasti tällainen protektionistinen investoinnit kotiuttava rahoituspaketti. Ja tosiaan tämä muutti tilanteen hyvinkin dramaattisesti esimerkiksi tässä niin kuin meidän teollisuudessa, akkuarvoketjussa, koska ne insentiivit sille, että se tuotanto viedään Yhdysvaltoihin tai tiettyihin vapaakauppamaihin, niin ne on eri kautta yksinkertaisesti niin massiivisia, että se taloudellinen yhtälö on ihan niin kuin selkeä, että nämä tuet kannattaa hyödyntää. Ja silloin puhutaan siis suorista investointituista, puhutaan tuista sitten siihen niin kuin toiminnan aikaiseen rahoittamiseen, mutta puhutaan myös sitten kuluttajien saamista tuista sähköautojen ostamiseen, ja siinä on vaatimuksena silloin, jotta ne tuet saa, niin se, että tietty osuus näistä materiaaleista, mitä on käytetty, niin pitää olla Yhdysvalloissa tai vapaakauppamaissa valmistettuja tai jalostettuja. Eli tästä nyt tavallaan niin kuin tilanne lähti kehittymään, ja tietenkin Euroopan unioni sitten ehkä vähän hitaasti, mutta kuitenkin aikanaan sitten heräsi tilanteeseen ja tukisääntöjä EUn toimesta on myös lähdetty tarkastelemaan uudelleen. Ja käytännössä tosiaan viime talven ja kevään aikana niin oikeastaan niin kuin viikoittain on nähty erilaisia investointiuutisia Euroopasta, mihin on järjestäen liittynyt merkittäviä valtiontukielementtejä, ja siis ihan tässä äsken 2 minuutin googlauksella niin tein tällaisen listan. Saksa yli 600 miljoonaa Northvoltille akkukennotehtaaseen, Ranska 1,5 miljardia, Prolothium akkukennotehdas, se on siis taivanilainen firma, mutta siihen myös salmen toiselle puolelle, eli Kiinan puolelle riittää rahaa, eli Ranska on tukemassa myös XTC:n hanketta samalla paikkakunnalla, missä tämä edellä mainittu on. Summaa ei ole käsittääkseni julkistettu, mutta kyseessä siis kiinalainen toimija, ja näitä molempia Emmanuel Macron oli itse hankkeita julistamassa siellä paikan päällä, kun ne julkistettiin. Espanja 837 miljoonaa euroa, akkuklusterin rahoitusohjelma, valtion tukea. Saksa 3 miljardia euroa, tällainen Net Zero-ohjelma, missä on kohteena akut ja aurinkopaneelien valmistus ja niin edelleen. Ja sitten jos hypätään vähän toiselle toimialalle, niin en tiedä onko tästä jo maailman ennätys, mutta 10 miljardia Intelille sirunvalmistukseen Saksassa. Alun perin Saksa tarjosi 6,8 miljardia, mutta se ei riittänyt, eli sitten mentiin 10 miljardia. Ja tätä vasten niin me ollaan niin kuin täysin uudessa tilanteessa Suomessa, eli pakko tarkastella uudelleen sitä, että mikä meidän suhde valtion tukiin on. Ja esimerkiksi viime keväänä olin Lontoossa yhdessä rahoitusalan konferenssissa paneelikeskustelussa ja käytin puheenvuoron, missä olin sitä mieltä, että valtion tuet pitäisi poistaa kaikki, että niitä ei saisi olla niin kuin yhtään missään. Mä en saanut enää siinä paneelissa sen jälkeen muuten yhtään puheenvuoroa jostain syystä, mutta mä olen niin kuin henkilökohtaisesti ehdottomasti sitä mieltä, että me oltaisiin kaikki ehdottomasti niin kuin paremmassa tilanteessa, jos meillä ei olisi tätä koko valtion tukiasetelmaa. Silloinhan ne investoinnit menisivät sinne, minne niin oikeasti kannattaa tehdä, ja valtion tuet sitä vääristää, mutta
tällä niin kuin henkilökohtaisella mielipiteellä tai ylipäätään meidän mielipiteellä tässä huoneessa, niin ei sillä ole mitään väliä, koska nyt Euroopassa tilanne on mikä on, ja jos me ei siihen pystytä vastaamaan, niin silloin iso osa näistä investoinneista valitettavasti karkaa muualle. Ja kyse ei ole siitä, että se tavallaan se teollinen toimija olisi sillä tavalla ahne, että se nyt haluaa sen viimeisen valtiontukipennin tiristää jostain, vaan kyse on siitä, että siellä on taustalla asiakas, joka edellyttää, että se tavara pitää saada tiettyyn hintaan, ja jotta sä pääset siihen hintaan, mitä vaaditaan, niin sun pitää saada riittävä valtiontuki, jotta sä oot yhtä hyvässä asemassa kuin se kaveri, joka myy siitä vierestä. Ja silloin, jos näin ei ole, niin se koko business case ei vaan niin kuin toimi. No sitten toinen kestoaihe on luvitus. Tässä on pari esimerkkiä. Toinen on PASF Harjavallasta, toinen on Finpulp. Tuossa edellä sanottiin, että luvituksesta voisi puhua päivän, ja niin sitten varmasti voisikin puhua, mutta tässähän se viesti on siis se, että eihän kukaan halua mitenkään niin kuin löperöitä lupaehtoja, tai kukaan ei halua sellaista toimintaympäristöä, missä ympäristöasioista ei pidettäisi huolta, tai turvallisuuteen liittyvistä asioista, mutta se pointti on se, että näiden prosessien pitää olla ennakoitavia, ja niiden pitää olla riittävän ripeitä. Eli tällä hetkellä meillä on nyt aika paljon sellaisia esimerkkejä, missä tavallaan se prosessin ja esimerkiksi niin kuin valitusvaiheen aikana näkemys siitä, että onko joku hanke luvitettavissa, niin se muuttuu 180 astetta. Mä oon itse juristi, ainakin joskus ollut, mä en voi ymmärtää, että miten yhtäkkiä niin kuin jostain hallinto-oikeudesta löytyy niin paljon parempi viisaus ympäristövaikutuksista kuin mitä sieltä luvittavalta viranomaiselta on löytynyt, että se lupa muuttuu niin totaalisesti. Sen niin kuin ymmärtäisi paremmin, että jos lupaan tulee lisää ehtoja, sanotaan, että tehkää tehdas, mutta saatte päästää jotain tiettyjä päästöjä vain niin kuin tämän ja tämän verran, taikka että lupa on sellainen, että sitä tarkastellaan uudestaan X vuoden päästä, että miten olette toimineet, tai jotain niin kuin tämän tyyppistä vähän pehmeämpää, mutta tällaiset tilanteet, missä koko lupa niin kuin kumotaan, niin onhan se nyt aika kummallista. Ja kyllä tämä Suomen kilpailukykyyn ja houkuttelevuuteen vaikuttaa todella paljon. Ja tässä se pointti on se, että näitä investointipäätöksiä ei oikein voi tehdä ennen kuin on lainvoimainen lupa. Nyt meillä on tuolta Harjavallasta esimerkki siitä, että siellä pidetään tehdasta sitten niin kuin tyhjänä tai ei päästä ajamaan ylös sitä, vaikka se on valmiiksi rakennettu. Varsinkin silloin, jos mukana on ulkopuolisia rahoittajia, niin silloin sä et ylipäätänsä pääse aloittamaan rakentamista ja saa rahoittajien rahoja käyttöösi ennen kuin sulla on tosiaan lainvoimaiset luvat. Ja hyvä esimerkki tästä on Terrafamen akkukemikaalitehdas tuolla Sotkamossa, josta tehtiin investointipäätös, oliko se nyt 2017 vai 2018. Siihen ei tarvittu ulkopuolista rahoitusta, eli omistajat rahoittivat sen itse. Ja nythän se tehdas taitaa tulla 2 vuotta täyteen, kun sitä on ajettu ylös. Jos se pitäisi tehdä projektirahoituksella, jos se pitäisi rahoittaa niin kuin velkamarkkinasta haettavalla rahalla, niin sitä koko rakentamista ei olisi vielä edes aloitettu, koska sillä ei ole lainvoimaista lupaa. Ja se tulee kestää vielä useita vuosia varmaan ennen kuin sillä on lainvoimainen lupa. Ja tämä on niin kuin aivan siis käsittämätön tilanne tällaisen hankkeen kannalta. Ja sitten ehkä vielä lopuksi hieman tällaista ajankuvaa. Eli kaivospuolella niin eri valtioiden ja sitten isommissa maissa niin kuin osavaltioiden houkuttelevuutta kaivosinvestoinneille niin seurataan tällaisen Fraser-instituutin vuotuisen listauksen kautta. Ja tässä Suomi on tyypillisesti ollut aika hyvissä asemissa, on joinakin vuosina mielestäni oltu ykkösenä, aika tyypillisesti siellä top 3. Nyt sitten viimeksi niin on pudottu 13 sijalta, joka on siis jo todella niin kuin surkeata, niin pudottu sijalle 29. Eli tavallaan se, että mitä tässä nyt niin kuin, kaivostoimialaan liittyen on tehty, niin kyllähän se niin kuin näkyy. Tämä on niin kuin konkreettinen
sitten niin kuin toimialan toimijoiden mielipide siitä, että mitä se niin kuin vaikuttaa, mitä se politiikka, mitä on tehty, niin mitä se on vaikuttanut. Ja politiikasta puheen ollen, tuossa käytiin jo hallitusohjelmaa läpi. Tässä on ihan täysin epävirallinen listaus, tai ei nyt välttämättä edes listaus, mutta nostoja siitä, että mitä mielenkiintoisia asioita siellä on. Tässä on paljon hyviä asioita, niin kuin tuossa todettiin, jos saadaan näitä hallitusohjelman asioita eteenpäin, niin ehdottomasti tukevat investointiympäristöä, varsinkin tämä niin kuin luvituksen kokonaisuus on hyvin vahvasti mukana. Mutta realistina se, että kuinka pitkään kestää siinä, että nämä muutokset saadaan tehtyä, täältä löytyy sitten varmasti asiantuntemusta sitä arvioimaan, että kuinka monen vuoden urakka se on ja missä kohtaa nämä muutokset on lainvoimasta tai voimassa olevaa lainsäädäntöä, se jää nähtäväksi. Mutta taas kerran valtion tuki, vaikka se kuinka ikävää olisikin, niin se on asia, jonka voi tehdä nopeasti. Ja siitä me ei päästä niin kuin karkuun, että seuraavan talven aikana näitä valtion tukikysymyksiä joudutaan väistämättä tarkastelemaan, ja olen täysin vakuuttunut, että se ei ole niin kuin ollenkaan mieluisaa myöskään poliittiselle päätöksentekijälle, koska julkinen sana ja kansalaismielipide tuskin tykkää ihan hirveästi siitä, että käytetään isoja rahoja investointien tukemiseen, kun sitä helposti verrataan siihen, että kuinka monta sairaanhoitajaa tai lastentarhaopettajaa sillä rahalla saisi, mutta että se on vaan nyt tietyllä tavalla löydyttävästä kovuutta tai kovaa nahkaa siinä, että asioita pitää uskaltaa tehdä. Eli tosiaan käsillä Suomen kannalta, niin kuin tuossa esimerkiksi EK:n suunnasta tuli esille, mikä se luku oli, 140 jotakin miljardia investointeja, ja tässä on todellakin niin kuin 1000 taalan paikka nyt näitä asioita toteuttaa, ja tuossa yritin miettiä, että mitkä on niin kuin ne avainasiat, mitä tarvitaan, että nämä asiat tai investoinnit Suomeen saadaan, niin kuin äsken todettu, niin luvitus, se, että me ei olla valtion tuessa liian kaukana, ja mä en tarkoita tosiaan sitä, että meidän tarvitsisi pystyä Ranskan ja Saksan ja muiden isojen maiden tukisummiin vastaamaan, mutta se käppi ei saa olla niin kuin liian iso. Siihen pitää löytää joku fiksu tapa katsoa asiaa. Ja sitten ylipäätään se, niin kuin tuossa Riku taisi aikaisemmin todeta, että asioita pitää tehdä yhdessä. Ja meiltä pitää nyt niin kuin yhteiskuntana ja kansakuntana löytyä myös sellaista tiettyä yhteistä tahtoa siihen, että nyt tämä tilanne oikeasti hyödynnetään ja pitää voida ottaa myös hieman riskiä. Ja tähän kun päästään, niin uskon kyllä, että ollaan muutamien vuosien päästä, kun on hankkeet saatu eteenpäin, niin me ollaan hyvin toisen näköisessä tilanteessa ja tosiaan Suomeen saatu vahvaa uutta teollisuutta. En tiedä, onko aikaa kysymyksille, mutta omasta puolestani mielellään voidaan niille jatkaa. Kiitos Matti. Annetaan aplodit tästä. Valitettavasti mä en päästä tässä vaiheessa yleisöä ääneen, mutta mä kutsun tänne lavalle Kika-Vaasa-kollegani Marko Kuokkasen Merinovalta, ja saatte hetken jutustella Markon kanssa. Joo, kiitoksia Anna-Kaisa. Joo, nimi on Kuokkasen Marko ja tulen Merinovasta. Ja tässä sitten seuraavana tulen moderoimaan keskustelua liittyen näihin suuriin investointiin ja meidän kilpailukykyyn. Ja tämä oli tarkoitus, että Matti tekee tällaisen pienimuotoisen kevyehkön avauksen sen keskustelun pohjaksi. Mutta yksi kysymys tässä, kun seurasin sun esitystäni, jossa niin kuin yhden asian tällä hetkellä nostaisit sieltä esille, mikä on se niin kuin kaikista akuutein, mitä nyt pitää parantaa, jotta niitä investointeja todellakin saadaan tänne Suomeen, niin mikä se mahtaisi olla? Niin, kyllä se varmaan tuossa äsken tuli, että se nopeavaikutteisin asia on tämä valtion tukipuoli, valitettavasti, mutta näin se niin kuin on, että sitä tarvitaan. Ja ylipäänsä sitä, että yrityselämä ja valtionhallinto ja paikalliset niin kuin alueet, siis alueiden roolihan näiden hankkeiden kotiuttamisessa on todella tärkeä. Täällä on tehty paikallisesti superhyvää työtä siinä, ja ehdottomasti kiitokset omasta puolestani kollegoille täällä, niin tavallaan, että se yhteispeli toimii. Sitten tämä luvitusasia on oikeasti iso asia, siis se epävarmuus, mikä siihen liittyy, mutta niin kuin sanoin, niin mä pahoin pelkään, että sen asian korjaaminen tai muuttaminen, niin se on aika hidas juttu. Mutta siihen työhön pitäisi totta kai niin kuin käydä nyt saman tien.
Joo, kiitoksia Matti. Ja toivon, että jäät tähän seuraamaan keskustelua ja esittämään myöskin pahoja kysymyksiä sieltä yleisön puolelta. Kiitos Matti. Kiitos. No niin, sitten ruvetaan paneelissa oikein pureutumaan syvälle ja tässä on paneelissa on erikoismiehiä ja jos me aloitetaan vaikka akkumiehestä eli Tuurista, tuletko tänne lavalle ja sitten me tarvitaan siihen tukemaan vetymies eli Herkko. Ja jotta tämä ei menisi pelkästään kahden niin kuin tällaisen akkuvarastointitavan niin kuin väliseksi kaksintaisteluksi, niin otetaan myöskin applikaatioekspertti eli Mikko. Ja Markku, jos sinä tulisi Business Finlandin myötä myöskin tänne lavalle ja kertoilemaan vähän tätä Suomen kilpailukyvystä. Ja toivotaan, että kaikille löytyy mikrofonit sieltä ja jos ei löydy, niin laitetaan mikrofonit kiertämään. Mutta tehdäänkö niin, että jokainen saa kertoa ensin muutaman minuutin itsestään, että kuka on ja mistä tulee ja minkälainen oma hanke on tällä hetkellä meneillään, niin päästään sitten keskustelemaan. Jos sä vaikka Tuura aloitat. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Nimi on Tuur Stenala, toimin Freyr Battery Finlandin toimitusjohtajana, maajohtajana. Freyr Battery on norjalainen, kutsutaan sitä vieläkin startup-yritykseksi, eli yritys, joka haluaa olla mukana tässä akkuarvoketjussa. Meidän idea on se, että me löydetään ne hyvät teknologiat ja meillä on se osaaminen sitten laajentaa ja rakentaa tehtaita ympäri maailmaa, missä me voidaan sitten olla mukana vähentämässä hiilijalanjälkeä ja tuomassa näitä vihreitä ratkaisuja markkinoille. Jotkut kutsuvat meidät tämmöiseksi pieneksi Northvoltiksi ja meidän konsernjohtaja, kun on norjalainen, on joskus sanonut, että joo, että se mitä ruotsalaiset voivat tehdä, niin norjalaiset me voidaan tehdä sitä hieman paremmin. Se on meidän filosofia, ei. Mutta meillä on täällä Suomessa 2 projektia suunnitteilla. Vaasassa mainittiin jo tässä, eli ensinnäkin kennotehdas, eli me halutaan rakentaa isoa kennotehdasta tänne Vaasaan ja myöskin tukemaan sitä halutaan rakentaa myös katodimateriaalitehdasta siihen kylkeen, joka voi sitten toimittaa materiaalia sekä omalle tehtaalle, mutta myöskin markkinoille. Ja se, missä me ehkä erotaan sitten muista tekijöistä täällä Suomessa tällä hetkellä, niin meillä on hieman toisenlainen teknologia. Eli meidän teknologia perustuu niin sanottuun LFP, litium-rautafosfaattiin, mikä tarkoittaa, että meidän teknologiassa me ei ole riippuvaisia koboltista ja nikkelistä, jotka tietysti ovat todella haasteellisia tuotteita tällä hetkellä. Projektin status on sellainen täällä Suomessa tällä hetkellä, että me jätettiin meidän YVA-raportti kesäkuun alussa. Meillä on nyt saatu kommentit ja vastineet siihen, tai ne on jätetty tässä heinäkuun aikana ja syyskuun loppuun mennessä meillä pitäisi olla sitten perusteltu päätelmä ELYltä tähän projektiin ja luotan siihen, että se on positiivinen ja sen jälkeen lähdetään heti hakemaan ympäristölupaa ja niin kuin tuossa kuultiin, niin se on vielä pitkä prosessi ja on kysymysmerkkejä edessä, mutta luottavaisin mielin lähdetään tässä mahdollisimman nopeasti jättämään sitä hakemusta, että me saadaan tämä projekti etenemään, koska niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa mainittiin, niin Freyr tai kaikki rahoitus on kiinni luvituksesta. Ja Freyr on startup-yrityksiä, täytyy tässä niin kuin sanon rehellisesti, me ollaan riippuvaisia markkinoilta, että me saadaan sitä rahoitusta markkinoilta. Eli Freyrillä ei ole omassa taskussa sellaista rahaa, että me voidaan tehdä näitä investointeja, vaan me tarvitaan sitten sitä rahaa markkinoilta ja siihen vaaditaan se ympäristölupa. Eli sitä odotellessaan mennään tässä eteenpäin. Ehkä tämä nyt aluksi riittää näin. Herkko, ole hyvä. No niin, nämä pakolliset tekniset ongelmat alkuun tähän. Herkko P2X Solutions ja meidän yhtiö on rakentamassa vihreän vedyn tuotantolaitosta tuonne Harjavaltaan, että ei olla vielä löydetty työtämme tänne Pohjanmaalle, mutta katsotaan, koska sitten seuraava sinne saadaan syntymään. Ja meillä tosissaan sinne rakentuu 20 megawattinen vihreän vedyn tuotantolaitos ja se on jo ihan käyttökonkretiaa, eli harjakorkeus saavutettiin siellä toukokuussa tänä vuonna ja ensimmäiset sitten niin kuin elektrolyysikomponentit on saapumassa nyt sitten ihan lähiviikkoina sinne saitille. Tässä on paljon puhuttu tästä luvituksesta, niin täytyy nyt ottaa jotakin positiivistakin sen osalta, eli me ollaan saatu ne asiat kyllä
kuntoon siinä hyvinkin mukavasti aikataulussa. Eli meillä on ympäristölupa jo saatu ja se on se lainvoimainen, että jossakin asioissa voidaan saada nämä luvitusasiat hyvinkin menemään. Lähinnä se varmaan liittyy tuohon vetyyn ja siihen, että siinä käytännössä noita päästöjä etu, että tuo akkupuoli on ehkä vähän haastavampi. Mutta on sitten tuosta omalta osaltaan mahdollistanut sen, että me pystytään rakentamaan meidän laitosta. Ja meillä on sitten, tämä täytyy nyt myöskin todeta, että vaikka luvituksesta on puhuttu niin valtion tuista, niin meilläkin se valtion tuki on ollut hyvin keskeisessä roolissa. Eli TEM myönsi meille 26 miljoonaa tukea tälle hankkeelle ja ilmastorahasto on antanut myöskin 10 miljoonan pääomalainan, niin ne on ollut keskeisessä roolissa, että on pystytty rakentamaan ja investoimaan tätä hanketta. Sitten on tarkoitus viedä eteenpäin tätä suomalaista vetytaloutta, että tässä on mainittukin, että Suomihan tähtää siihen 10% eurooppalaisesta vedyn tuotannosta, joka vastaa kapasiteetiltaan noin 6-7 gigawattia, ja meillä on ollut yhtiön tavoitteena se 1 gigawatti siitä sitten rakentaa tässä 10 vuoden aikana, ja seuraava laitos meillä on suunnitteilla tuonne Joensuuhun siinä, ja siitä me ollaan sitten myöskin saatu komissiolta tämmöinen IPCEI-notifikaatio, että ollaan tämmöisessä eurooppalaisessa arvoketjussa mukana, ja siitä sitten laajentamaan näitä laitoksia, eli viedään sitten omalta osaltaan tätä suomalaista vetytaloutta eteenpäin ja konkretisoidaan näitä investointeja. Niin kuin Riku totesi, että investointien kautta tämä vihreä siirtymä syntyy, ja tässä on yksi pieni askel siihen suuntaan. Joo, kiitos. Ole hyvä, Mikko. No niin, nyt palaa vihreä valo. Hei vaan kaikille, mun nimi on Mikko Hankaniemi ja mä tulen tuolta Etelä-Pohjanmaan pääkaupungista, eli Seinäjoelta. Mulla on lämmin suhde Vaasaan, olen ollut yli 10 vuotta täällä töissä. Muutama sana Epecistä, jos ette tiedä mitä Epec tekee. Me ollaan Ponsse-konsernin tytäryhtiö, täysin Ponssen omistama teknologiayhtiö ja ollaan systeemi- ja komponenttitoimittajia hyötyajoneuvoihin ja liikkuviin työkoneisiin. Eli toimitetaan elektroniikkaa ja ohjelmistoja. No, miten meidän tekeminen sitten liittyy esimerkiksi akkuarvoketjuun, niin me pystytään toimittamaan erinäisiä komponentteja nyt esimerkiksi sähköistettyihin ajoneuvoihin. Esimerkkinä näistä voisi mainita ohjainlaitteet, akuhallintajärjestelmät ja sitten erinäiset tehoelektroniikkakomponentit. Tämän lisäksi me pystytään tekemään tällaista järjestelmäsuunnittelua, eli esimerkiksi sähköistämään joku työkone. Jos olette seurannut lehdistöä, niin vuosi sitten lanseerattiin Ponssen teknologiakonsepti, tämmöinen EV1, eli maailman ensimmäinen täysin sähköisellä voimalinjalla oleva metsäkone. No, investoinnista kun puhutaan, mä haluaisin nostaa 2 asiaa tästä. Ensimmäinen on ehkä konkreettisempi ja toinen on sitten ei niin käsin kosketeltava. Mennään tähän ensimmäiseen. Me ollaan tällä hetkellä rakentamassa Seinäjoelle Roveksen teollisuusalueelle Epec Smart Factory 1, eli täysin uutta tehdasta. Meillä on tällä hetkellä tehdas ja pääkonttori myöskin Seinäjoella, mutta ollaan nyt laajentamassa ja tekemässä yli 8000 neliön toimitiloja. Ja tämä ei ole mikään ihan normaali tehdasrakennus, vaan kun me valmistetaan elektroniikkaa, niin tämä tuo erinäisiä vaatimuksia sit meidän tuotantoympäristölle, eli me joudumme ottamaan muun muassa tehtaan puhtauteen huomiota, kun suunniteltiin ja rakennetaan tehdasta ja toki kun toimitaan siellä. Ja tämän lisäksi ajoneuvoteollisuuden erinäiset laatuvaatimukset tuo myös meille sitten vähän erityyppistä tekemistä. Ja tämä investointi on nyt tällä hetkellä noin vähän reilu 20 miljoonan suuruusluokkaa, ja tämän vuoden loppuun mennessä meillä on tarkoitus sitten siirtää kaikki nykyinen toiminta tuolta Seinäjoelta sitten tuohon uuteen tehtaaseen. Mutta tämä ei jää pelkästään tähän, että me investoidaan tehtaaseen, vaan nyt kun ollaan menossa kohti vastuullisempaa toimintaa, niin meidän pitää myös sitten ottaa muut infrarakentajat ja myös kaupunki mukaan. Eli me tarvitaan ja meidän asiakkaatkin jo pyytää, että esimerkiksi meidän jakelukanavat toimii vastuullisemmin.
Tähän liittyy se, että kuinka meille materiaalia toimitetaan. Toimitetaanko niitä esimerkiksi sähkö- tai vetyrekoilla. Ja nämä taas tarvitsee sitten esimerkiksi kuorma-autoille latauspisteitä ja myös vetytankkauspisteitä, koska me tullaan näkemään muutaman vuoden päästä enemmän ja enemmän sähköistettyjä rekkoja ja myös vetykäyttöisiä kuorma-autoja. Tämä toinen investointi, mistä mä haluaisin puhua, niin liittyy tuotekehitysinvestointeihin. Me saatiin, eli Ponsse ja Epec, oltiin yhtenä veturiyritysrahoituksen saajina. Meillä on täällä myös 3 muuta ainakin rollappia esillä, Danfoss, Mirka ja Wärtsilä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että me tullaan muutamien seuraavien vuosien aikana investoimaan noin 25 miljoonaa tuotekehitykseen, plus tämän lisäksi ekosysteemin kautta noin 20 miljoonaa. Ja tämä tarkoittaa nyt käytännössä sitä, että me tulemme palkkaamaan lisää osaajia Suomeen. Ja toki niin kuin muidenkin veturiyritysten kautta, niin tämä lisää ainakin mun mielestä meidän kilpailukykyä vielä entisestään. Kiitoksia Mikko, ja ennen kuin Markku aloitat puheenvuoron, niin mä laitan sulle pienen haasteen lisäkysymyksen siihen perään, että kun olet nyt näiden molempien akkujen ja vetyasioiden perässä ollut tässä muutaman vuoden, niin vastaa samalla sitten semmoinen niin kuin yhdistävä vastaus, että miltä tämä Suomen kilpailukyky nyt näissä molemmissa hankkeissa näyttää? Alright. No aloitetaan Markkujista, ja tässä on nyt taustoja, eli Ruhankylästä, joka on oikeastaan Lapuan ja Seinäjoen puolivälistä sieltä taustat, eli pohjalaisia sinänsä. Mutta niin eli olen teillä töissä veronmaksajilla, Business Finlandi, ja me ollaan ehkä tunnetumpi enempi yritysrahoituksesta, innovaatiorahoituksesta, viennin edistämistä, mutta meillä on myös pieni tiimi, joka katsoo ulkomaisia investointeja Suomeen. Ja mä vedän siinä tiimiä, ja meidän fokus on, voi sanoa, että maailman pelastaminen tai clean tech. Eli perustuu hyvin pitkälle, mitä tässä aikaisemmin puhuttu, niin miten me saadaan maksimissaan tänne puhtaan energian tuotantoon, miten me saadaan se siirrettyä, varastoitua, ja sitten siihen päälle niin arvoketju ja vetyarvoketju, akkuarvoketju ja sitten tietysti iso teollisuus, joka haluaa vähän hiilistää. Ja ehkä tässä, että miksi ulkomaalaisia investointeja, niin suurin piirtein 20% Suomen työikäisistä on ulkomaalaisissa yrityksissä töissä. Ulkomaiset yritykset maksaa noin 20 miljardia vuodessa veroja, erittäin merkittävä myös vienti ja tässä niin kuin R&D. Jos katsotaan ihan näitä, mitä Mattikin näytti, niin käytännössä teknologia akkupuolella tulee hyvin pitkälle ulkomailta. Ja tässä mielessä meidän pitää olla, niin kuin, voi sanoa, että hyvinkin tietoisia, että Suomi on aika pitkälle, voi sanoa, että investointiobjekti. Eli päätökset hyvin pitkälle näistä investoinnista, mitä tänne tulee, tehdään ulkomailla, pääkonttoreissa, rahoittajat. Onneksi meillä on muutamia hyviä kehittäjiä, herkkoja, tiimit, jotka ajaa tätä eteenpäin, mutta tällainen iso murros myös tuulivoimassa, isompi osa investoinneista tulee ulkomailta. Teknologia tulee hyvin pitkälle ulkomailta, eli tässä mielessä niin meidän pitää nyt pitää niin kuin maineesta huolta tästä, voi sanoa, että niin kuin alustasta, osaajista, että ollaan siinä kilpailukykyisiä ja että me ollaan tavallaan pelataan tätä Eurooppa-peliä. Ei tänne kukaan tuo oikeastaan niin kuin Suomen-markkinan takia, mutta Suomi voi olla hyvä tavallaan päänavaus sitten Euroopan markkinoille. No sitten tähän niin, Markus on kysymyksiin, niin kyllä meillä on hyvä tilanne, perustuu hyvin pitkälti tähän, voi sanoa, että uusiutuvaan puhtaaseen sähköön ja että me pystytään se myös sitten, voi sanoa, että toimittamaan eteenpäin, mutta sitten samaan hengenvetoon nämä on todella pitkiä projekteja siitä, että me saadaan joku ilmoitus lehteen, niin voi olla, että siellä on tiimillä tehty alueiden kanssa, Matin tiimin kanssa, monen tiimin kanssa tehty 2-3 vuotta duunia, että on saatu niin kuin siihen vaiheeseen ja on sitten peitottu muutama maa ja paikkakunta. Eli se on niin kuin pitkä duuni siihen ja silloin se vasta työ alkaa. Eli lähdetään luvittamaan ja lähdetään suunnittelemaan ja rahoittamaan. Ja sitten sama hengenveto, että kun nämä julkistettu on hanke, niin silloinhan kaikki muutkin käy siihen kimppuun. Eli on myös hävitty siinäkin vaiheessa kauppoja, kun tavallaan niin on jo tullut tänne, mutta sitten asiakas onkin päättänyt, että ovatkin saaneet paremman tarjouksen. Ja Matti mun mielestä hyvin summasi tässä, että tämä peli muuttui 16.8. viime vuonna ihan täysin.
Ja sen jälkeen tämä tavallaan kilpailu jopa ilmoitetuista projekteista on kääntynyt, voi sanoa, että erittäin brutaaliksi. Eli kyllä tämä on, voi sanoa, että niin kuin all hands on deck, että me saadaan nyt näitä, mitä meillä on, saadaan työstettyä ja sitten mitä meillä on uusia pipelineissa, niin saadaan niitä työstettyä. Että ei meillä helppo tilanne on, mutta kyllä tämä kuitenkin hyvältä näyttää, että työtä on ihan valtavasti. Kiitos. Joo, kiitoksia. Mä tässä katselen tuota kelloa ja koitetaan kiristää aikataulua ja mennään heti suoraan asiaan, niin otetaan tuosta nyt vetymies ensimmäisenä niin kuin piinapenkkiin, niin miltä sitä nyt näyttää? Suomi tulee täyteen tuulimyllyjä ja niin tuntuu, että vetyä tarvitaan vähän niin kuin joka suunnassa, niin teillä on sillä ensimmäinen laitos nyt käytännössä ilmeisesti niin seinät ja katto on valmiina ja kohta laitteistokin on sisällä, että miltä se vedyn tulevaisuus näin toimijan näkökulmasta näyttää? No kyllähän nämä niin tuulivoimainvestoinnit, niin eihän ne tule toteutumaan. Se taisi olla se 280 gigawattia se viimeisin Fingridin luku, jollei me ratkaista tätä niin varastointikysymystä isossa mittakaavassa. Että nyt meillä on pari päivää tässä ollut negatiivisia sähköhintoja ja kukaan investoi sellaiseen, josta ei saa mitään tuottoakaan. Ja kun ei siitä tuulivoimasta tai aurinkovoimasta saa tuottoa, jos ei se tuule eikä paista. Eli kyllähän meillä niin kuin se perustavaa laatu ongelma on siinä, että nämä investoinnit, mitkä sähkön tuotantoon tehdään, niin ne täytyy olla kannattavia ja niistä ei tule kannattavia, ellei se vety ole siinä tukemassa, balanssoimassa. Mä oon sanonut, että vedyn ja tuulen avioliitto on välttämätön, enkä siitä ole vielä luopumassa ja se on vähän vielä semmoista nykytapojen poiketen, niin siitä ei voi ottaa eroakaan. Eli onko se siis tämmöinen järkiavioliitto? Se on juuri sitä nimenomaan, että kummankin osapuolen on hyvä ymmärtää, että tarvitsemme toisiamme ja näin on nyt alettu ymmärtämään. Ja tämä tarkoittaa sitten taas isossa mittakaavassa, niin kuin Suomessa, kun mietitään niin kuin energiajärjestelmää, että meidän täytyy tähän maahan saada jonkinnäköinen säätövoimastrategia, millä me ne kaikki varastot, on se sitten akkua, tuulta, vetyä tai mitä muuta siellä sitten onkaan sen varaston osalta, niin että tämä meidän energiajärjestelmä pysyy jollakin tavalla järkevänä. Jossain vaiheessa tänään sanottiin, että ei maksa yhtään mitään tai maksaa todella korkeasti ja se vaihteluväli tulee kasvamaan. Ja tämä kaikki tapahtuu, ellei me saada tätä jollakin tavalla tätä systeemiä tuohon balanssiin. Eli Rikukin taisi mainita siinä, että se vety on nimenomaan yksi se varastoinnin keskeinen osa siinä ja sitä se tulee olemaan ja täytyy ymmärtää, että se on niin kuin tärkeä meille kansallisesti, mutta sitten se antaa meille myöskin sen valtavan niin kuin vientipotentiaalin joko vedyn tai sitten näiden synteettisten polttoaineiden muodossa. Eli meillä on mahdollisuus siihen nimenomaan nyt sitten tämän sähkön tuotannon kautta, että sitä kautta ehkä sanotaanko vedyn puolella se tukien kriittisyys ei välttämättä ole ihan samalla tavalla siinä pelissä kuin akkupuolella. Tästä oikeastaan niin suorana aasinsiltana tuohon tuuriin, niin kuinka merkittävässä roolissa tämä erittäin edullinen sähkö nyt on siinä teidän tulevissa hankkeissa tänne Suomeen? Kyllä edullinen vihreä sähkö on meille äärimmäisen tärkeä, me tullaan olemaan suuri sähkön käyttäjä, mutta mä haluaisin palata siihen oikeastaan niihin tukiasioihin vielä kerran ja ehkä myöskin pieni lisäys tänne Herkon puheenvuoron, eli hyvä, mutta mä en usko, että me halutaan jäädä siihen, että me ollaan energian vientimaa, vaan me halutaan saada ne isot investoinnit Suomeen, jotka käyttävät tätä energiaa. Ja tässä tullaan sitten takaisin tähän koko problematiikkaan, mikä meillä on, ja tämä kilpailutilanne, mikä syntyi IRAn kautta ja on nyt siirtynyt Eurooppaan. Eli Euroopan maat kilpailevat näistä isoista investoinneista. Se on niin kuin se suurin haaste, mitä mä näen täällä, koska se ei koske ainoastaan akkuarvoketju, se koskee kaikki näitä isoja. Ja mun mielestä on äärimmäisen tärkeää nyt, jos miettii teollisuuspolitiikkaa eteenpäin, että miten me saadaan näitä isoja tehtaita, tehdasinvestointeja tänne, jotka tuovat työpaikkoja, verotuloja, vientituloja mahdollisimman nopeasti. Ja aikaikkuna on aika pieni. Mä sanoisin, että 2-3 vuoden sisällä se ikkuna sulkeutuu, koska sitten nämä tehtaat on rakenteella jossakin Eurooppaa. Ja mä todella toivon hartaasti, että Suomi pystyy kilpailemaan ja saamaan näitä tehtaita tänne. Otetaan yksi kysymys tuonne EPEKin suuntaan. Teillä ilmeisesti lujasti uskoa on, koska niin tehdasinvestointi on tänne Seinäjoen suuntaan tulossa, että mikä on se niin kuin syy, minkä takia se investointi tänne tehdään ja minkä näköisiä haasteita sä näet niin kuin tulevaisuuden kannalta, kun se investointi nyt tänne tehdään, niin mitä siellä on näköpiirissä? Joo, oikeastaan tuohon on suhteellisen helppo vastata, että miksi tehtiin päätös se tehdä Suomeen ja Seinäjoelle, ollaan suomalaisomisteinen yritys, niin eipä tässä nyt sinänsä
juurikaan muita maita katsottu. Toki tulevaisuus sitten voi tuoda tullessaan kaikenlaisia tämmöiset IRA-tyyppiset insentiivit ja muuta voi tarkoittaa sitä, että joskus EPEKillä on useampikin tehdas ja lähellä asiakasta, mutta Suomi on hyvä paikka tällä hetkellä tehdas rakentaa meidän näkövinkkelistä. No toki maailma ei ole aina niin ruusuinen, että jonkunlaisia haasteitahan kasvu, investoinnit niin kuin Suomessa tuo ja meille varsinkin, ja täällä on puhuttu jo paljon esimerkiksi työvoiman saatavuudesta, ja se on meilläkin haasteena, ja lähinnä nyt meidän tapauksessa se menee tuonne niin kuin teknologiaosaajiin, elektroniikka- ja ohjelmistopuolen osaajiin, ja sen puolen koulutusta pitäisi meillä minun mielestä kehittää huomattavasti paljon enemmän. Joo, kiitos. Tuumas voisi alkaa tulemaan tänne klousaamaan tätä keskustelua, mutta ennen sitä yleisöllä olisi mahdollisuus esittää varmaankin muutama kysymys. Mä voin siihen, ei me nyt näihin niin pörssikursseihin pystytä kommentoimaan, mutta siellähän nyt niin viimeisin mitä julkisuuteen näin, niin on Fortumhan, he ovat aloittaneet sitten SSAPn kanssa tällaisen FEED-studin, eli lähtevät tutkimaan vedyn mahdollista hyödyntämistä sitten niin, ja se on kuitenkin kohtuu pitkä prosessi, mutta sinänsä niin kuin positiivinen, että he ovat lähteneet siihen, ja kyllä siinä varmasti tulee olemaan sitten pieni maaottelu myös sitten Okselusundissa, he aloittivat jo hankkeen, ja sitten varmasti joen kummallakin puolella pohdiskellaan, että kuka saa tämän niin kuin nopeiten tehtyä. Tämä on hyvä esimerkki nyt justiin tällaista hankkeesta, mikä tietysti toivotaan, että se Suomen puolelle, ja aikaisemmin puhuttiin vetyverkostosta ja vedyn tuottamisesta, edusta sähköstä, tämän tyyppistä asioista, niin kyllähän nämä niin kuin luo tavallaan mahdollisuuksia siihen, että se hanke myös sitten tulisi Suomeen, mutta päätökset tehdään kyllä Tukholmassa. Kiitos. Oliko vielä? Jos ei, niin eiköhän me Tuumas anneta sulle mahdollisuus closata tämä, ja nyt kun herrat istuu siinä niin kauniisti rivissä, niin pääset ehkä kysymäänkin vielä jotakin heiltä. Ole hyvä. Kiitos Marko. Mulle annettiin alun perin 10 minuuttia, niin mä otin vihon mukaan ja olen kirjoittanut kynäsauhuten. Nyt mulla on 3 minuuttia suunnilleen jäljellä, niin aloitan sillä tärkeimmällä. Lämpimät kiitokset puhujille ja panelisteille. Tässä oli hyvää keskustelua. Voisi kommentoida melkein jokaista asiaa 1 päivän verran. Mutta jos mä aloitan Rikusta, niin puhtaan energian Suomi syntyy investoimalla. Mun mielestä sitten myöhemmin tässä keskustelussa tuli selkeästi esiin, että se investointiikkuna on nyt auki. Selkeästi Jannen esityksessä 140 miljardin edestä, PIA-esityksessä me ollaan 4. sijalla akkuarvoklusterivertailussa, mutta sitten samalla tulee se viesti, että nyt kun se investointiikkuna on auki, niin meidän pitäisi toimia. Ja mitä meidän pitäisi tehdä? On 2 asiaa oikeastaan, mihin mä kiteytän tämän. Nyt äkkiä joku miettimään näitä valtion tukiasioita. Todella nopeasti. Sitten oikeasti tehkää jotain sille luvitukselle, että me saadaan se vielä sujuvammaksi. Se on hyvin menossa, siinä on tehty todella paljon, mutta vielä pystytään tekemään paljon. Ja vielä yksi bonusasia. Riku peräänkuulutti sector coupling-ratkaisuja. Minä peräänkuulutan myös sector coupling-ratkaisuja valtion puolelta, ettei tarvi 100 luukussa juosta. Määritelkää kansallisesti strategisesti tärkeät hankkeet,
perustakaa sen ympärillä iskuryhmä ja ratkaiskaa kaikki ne asiat, jotka siihen liittyy. Siinä ehkä tästä. Kiitokset kaikille.